Hyvää kansanvallan juhlapäivää. Tänä iltana selviää, kuka on Suomen seuraava presidentti. Tervetuloa mukaan tuloslähetykseen. Me taidettiin päästä kuulkaas finaaliin. Tässä käydään tosissaan toiselle kierrokselle. Ja studiossa tutut valtioviisaat kannunvalajat kahden viikon takaa ja itse asiassa monen vuoden ajalta. Sami Borg, tiedämmekö kello 20 uuden presidentin nimen? Ehkä melko varmasti, mutta emme tietenkään täysin varmasti. Kiinnostavaa nähdä, kuinka hyvin kannatusmittaukset osuvat nyt kohdalleen. Paljon riippuu äänestysprosentista. Paula Pokkinen, ehdokkailla itsellään on uskoa riittänyt. Uurastus on jatkunut ihan loppuun saakka. No, ihailtavan kova vaalikunto on ollut molemmilla. He ovat kampanjoineet viimeiseen saakka. Stubb lopetti urakkansa eilen helsinkiläiselle torille ja Haavisto tamperelaiselle huoltoasemalle. Ja kello 20 siis saamme ennakkoäänten tuloksen, liki 2 miljoonaa ennakkoääntä. Käymme vaalijuhlissa, kuulemme ehdokkaiden kommentteja, jossain vaiheessa tietenkin jo tulevan presidentin haastattelun. Ja jos tarpeen, jos tulos on tiukka ja laskenta etenee epätahtisesti, niin otamme käyttöön 9 maissa tuon Ylen tutun ja turvalliseksi osoittautuneen ennusteen. Ja tietysti kuulemme arvioita monelta kantilta. Ja myös te, hyvät katsojat, voitte vaikuttaa siihen, mistä täällä studiossa illan aikana puhutaan. Ja se onnistuu osallistumalla Ylen chattiin etusivumme kautta, eli osoitteessa yle.fi. Tai sitten voitte skannata ruudussa pitkin iltaa näkyvän QR-koodin, ja se onnistuu osoittamalla älylaitteen kamerasovellus siihen QR-koodiin, ja pääsette sitä kautta chattiin. Kysymyksiin ovat vastaamassa politiikan tutkija Johanna Vuorelma Helsingin yliopistosta. Tervetuloa. Kiitos. Sekä johtava tutkija Matti Pesu ulkopoliittisesta instituutista. Hyvää iltaa. Oikein hyvää iltaa. Chattiin on tullut jo kysymyksiä ja siellä on esimerkiksi presidentin kielitaitoon liittyvä kysymys. Johanna, mitä vastaat tähän? Mikä merkitys sillä on? Kyllä presidentin tehtävässä kielitaidolla on merkitystä, koska se on nimenomaan ulkosuhteiden hoitamista, ulko- ja turvallisuuspolitiikan johtamista yhdessä valtioneuvoston kanssa. Eli presidentti hyötyy aika merkittävällä tavallakin siitä, että jos hänellä on laaja kielitaito, hän voi käydä keskusteluja muiden valtiojohtajien kanssa parhaimmillaan samalla kielellä, mieluummin kuin se, että aina turvautuisi englantiin, joka totta kai on se tänä päivänä se diplomatian kieli. Matti Pesu, ehdokkaat ovat olleet kymmenissä tenteissä. Mikä on sinun arviosi, onko kaikki kysymykset jo kysytty? No kyllä pajatso aika tyhjä on, että ollaan keskusteltu eri turvallisuuspoliittisista kysymyksistä, lähialueesta, NATOon ja globaalillekin tasolle. Minusta meillä on aika hyvä käsitys siitä, että missä ehdokkailla on samanlaisia näkemyksiä ja missä niitä vivahdeeroja sitten kenties on. Mutta odotamme edelleen hyviä ja kiperiäkin kysymyksiä chattiin, eli niitä kannattaa laittaa. Ja muistakaa, että chatti jatkuu koko tämän tuloslähetyksen ajan. Tutustutaan sitten illan päätähtiin ja tässä he ovat. Kokoomuksen ehdokas presidentiksi Alexander Stubb. Hän on ensimmäistä kertaa presidenttiehdokkaana Italian Firenzessä Euroopan yliopistoinstituutin professori ja entinen pääministeri. Sekä vihreiden kansanedustaja, vihreiden tukema valitsijayhdistyksen ehdokas Pekka Haavisto. Hän oli edellisen hallituksen ulkoministeri ja oli mukana viemässä Suomea sotilasliitto Naton jäseneksi. Mennään seuraavaksi ehdokkaiden vaalivalvojaisiin ja aloitetaan siinä järjestyksessä, miten ehdokkaat pärjäsivät Ylen presidenttikyselyssä. Ensin Alexander Stubbin vaalivalvojasta Helsingissä, Pikku Finlandiassa. Tervehdys täältä Pikku Finlandiasta, jossa ennakkosuosikin valvojaisiin on virrannut jo 100 päin porukkaa. Ilmavalloissa kimmeltää A ja 8 ja maltillisesti siemaillaan kuplivaa. Alexander Stubb, olette mahdollisesti tänään 13 Suomen presidentti. Onko tämä ajatus ehtinyt hiipiä loppumetreillä mieleen?
No totta kai tässä itse kukin jännittää, mutta mulla on vähän sellainen tunne, että perhe ja kaverit ja koko tämä tiimi tuossa takana jännittää enemmän kuin minä. Et odotetaan nyt vielä noin 25 minuuttia ja katsotaan miten käy. Vaalien ensimmäiseltä kierrokselta jäi ne kuuluisat 1,5 miljoonaa ääntä. Miten olette pyrkineet saamaan ne puolellenne tässä 2 viikon aikana? Olemalla oma itseni ja kertomalla sitä omaa viestiä. Mun mielestä jokainen suomalainen äänestäjä on fiksu, rationaalinen, järkevä, pystyy itse tekemään omasta näkökulmastaan päätöksen ja jokainen annettu ääni on voitto suomalaiselle demokratialle. Olimme pari viikkoa sitten tämän saman pöydän äärellä. Kumpi oli jännittävämpi hetki, se vai tämä tässä nyt? No kyllä varmaan jollain tavalla tämä tässä nyt, että 2 viikkoa sitten meillä oli semifinaali ja päästiin sieltä eteenpäin finaaliin ja nyt on se niin sanottu H-hetki. Me ollaan tehty kovasti töitä viimeiset 6 kuukautta. Mitään en tekisi toisin, on äärettömän ylpeä. On ollut suuri kunnia saada olla mukana näissä vaaleissa. Tämä on voitto suomalaiselle demokratialle ja kaikkien meidän suomalaisten kannattaa olla ylpeä siitä, että voidaan käydä näin reilut, toista kunnioittavat vaalit. Seuraamme tilannetta. Kiitos. Pekka Haavisto viettää valvojaisia. Kulttuurineuvos korjaamolla viettää valvojaisia. Tänään otetaan täyttä tupaa, jos ei olekin jo, eli runsasta 600 ihmistä. Pekka Haavisto. Vajaan puolen tunnin kuluttua voi jo selvitä, onko Suomen seuraava presidentti Pekka Haavisto vai Alexander Stubb. Miltä se tuntuu? Mitä ajattelette juuri nyt? No ajattelen, että tämä tiimi ja ihmiset täällä on tehnyt aivan valtavan vaalityön. Alkaen sieltä kannattajakorttien keruusta kesältä 52 000 korttia kerätty ja nyt viimeisiin tilaisuuksiin Teiskontien nesteellä lauantai-iltana satoja ihmisiä. Eli ollaan tehty aivan mahtava nousujohteinen kampanja ja haluan kiittää kaikkia, jotka on ollut sitä tekemässä. Kyselyjen perusteella te olette kuitenkin altavastaaja, mutta kyselyjen perusteella myös kisa kiristyi tässä loppuvaiheessa. Niin mitkä viime hetken merkit nyt puhuvat sen puolesta, että Pekka Haavistosta voisi tulla Suomen seuraava presidentti? No paras kysely on kyllä tämä äänestys tänään ja uskon, että ihmiset ovat käyttäneet siinä järkeään ja tukeneet niitä ehdokkaita, joita haluavat tukea ja kaikki ovat voineet valintoja tässä yhteydessä. Uskon, että meidän teemamme ovat purreet aika hyvin nyt viimeisinä päivinä. Nyt lyhyesti vielä, miten suuren osan Jussi Halla-ahon ja Olli Rehnin kannattajien äänistä uskotte saaneen itsellenne? No kyllä sieltä tulee näitä. Meillä on tullut toiselle kierrokselle mukaan muun muassa kansalaisvaltuuskuntaan näkyviä poliitikkoja muista puolueista. Kiitän heitä kaikkia, kun sillä on suuri merkitys. Nyt vielä yhdellä sanalla, kuvailkaa jännitystänne. No sellainen 4-10 ollaan asteikolla 8, mutta ehkä parin minuutin päästä se kohoaa 9. Kiitos. Luulen, että Pikku Finlandiassa ja telakalla ollaan kyllä kohta lukemissa 11. Sami, ensimmäisellä kierroksella Stubb oli 1, selkeällä, mutta ei tavattoman suurella erolla. Nyt jäljellä vain 2 ehdokasta ja gallupeissa Haavisto on kuronut hieman eroa umpeen. Kuinka tasainen tämä kisa on? No jos katsotaan näitä 2-vaiheisia presidentinvaaleja, niin kyllähän tämä menee niiden tasaisten kamppailujen joukkoon, että 2 edellistä presidentinvaalia 2012 ja 2018 eivät olleet mitenkään kannatusasetelmaltaan tasaisia. Mutta on todella nyt mielenkiintoista nähdä, että mennäänkö niin täpärälle, kun on menty muun muassa 2000 ja 2006, jolloin Tarja Halonen, kun valittiin, niin jäi 51 ja rapia prosenttiin. Molemmilla kerroilla. Ja katsotaan kertaukseksi tuota Ylen viimeisintä mittausta. Siinä tosiaan 54-46 olivat lukemat ja Pekka Haavisto ikään kuin noussut edellisistä Ylen mittauksista tai Ylen teettämistä mittauksista. Paula, viime päivien kannanotot, tapahtumat, kampanjat, viimeinen tentti, levyraati. Onko jommankumman pottiin satanut lisää ääniä? No Stubb on kantanut ennakkosuosikkin viittaa sieltä viime marraskuun kyselystä saakka ja kyllä se viitta edelleen hänen harteillaan pysyy, mutta Haavisto erittäin ärhäkkänä viimeisissä tenteissä keräsi loppusuoralla rahaa, kiri melkein Stubbin budjetin kiinni ja onnistui saamaan nimekkäitä vaikuttajia taakseen, niin tosi jännä nähdä, näkyykö tämä loppukiri. Mutta tässä on monta tosiaan ristikkäistä tai vastakkaista kehitystä. Sain korviini tiedon, että ennakkoäänet on liki kaikki saatu laskettua, muutama tuhat puuttuu ennakkoäänissä.
naiset äänestävät vilkkaammin, mutta nimenomaan iäkkäät ihmiset äänestävät ennakkoon ja siinä menee ristiin sitten se, että naiset toisaalta kannattavat Haavistoa enemmän, mutta iäkkäät ihmiset kannattavat Stubbia. Että tässä on tämmöisiä ristikkäisiä muutoksia. Joo, kyllä. Näin on. Se on, meillä on näiden vaalien iso kysymysmerkki on tämä äänestysprosentti nyt, että meillä oli tavattoman hyvä ennakkoäänestysaktiivisuus, mutta jos äänestysprosentti nyt esimerkiksi putoaa ykköskerroksesta 5 prosenttiyksikköä jonnekin 70, se tarkoittaa sitä, että meillä on ennakkoääniä kaikista äänistä 2/3, jolloin kyllä tällä ennakkoäänijakaumalla on todella määräävä asema nyt tähän tulokseen. No, 20 minuutin kuluttua olemme asteen verran tai pykälän verran viisaampia, kun saamme ennakkoäänet. Mutta yksi tuttu ja juhlava keskuspaikka tälle illalle, Helsingin kaupungintalon juhlasali. Tervetuloa tänne Helsingin kaupungin talolle. Jännitystä on ilmassa jo täälläkin. Pekka Haavisto ja Alexander Stubb saapuvat tänne kohtaamaan toisensa. Oikein hyvää vaali-iltaa. Ehdokkaat tosiaan ottavat tuon ennakkoäänten mukaisen tuloksen vastaan omiensa luona, mutta täällä kaupungin talolla he kommentoivat tilannetta ensimmäistä kertaa yhdessä 8:30. Ja paikalla on myös iso joukko kansainvälistä mediaa. Heidän ajatuksiaan vaalituloksesta kuulemme hieman myöhemmin tässä lähetyksessä. Täältä kuulemme myös tuloksen varmistuttua ensimmäisen uuden tasavallan presidentin haastattelun. Nähdään 8:30 uutisissa. Niin, ja katsotaan sitten vähän vaaliasetelmia ja myöskin chatista nousseita kysymyksiä. Ari, tässä on tosiaan semmoinen reilu vartti noihin ennakkoääniin ja jännitys on kohonnut molemmissa leireissä. Miten sinä arvioit politiikan erikoistoimittajana tätä 2 viime viikkoa? Miten kahden jäljellä oleva ehdokkaan kampanjointi on mennyt? No tässä oli sellainen asetelma, että toisella kierroksella Pekka Haavisto yritti haastaa Alexander Stubbia, koska Stubb oli etumatkalla ensimmäisen kierroksen jälkeen. Haaviston piti erottautua. Ja hän käytti pääasiassa 2 keinoa haastamiseen, eli tämä ydinaseiden kauttakulku Suomessa ja sitten onko Stubb ollut liian sinisilmäinen Kiinan suhteen. Ja niiden avulla hän yritti erottautua ja saada ääniä. Ja lisäksi sitten puhutteli Olli Rehnin ja myös Jussi Halla-ahon äänestäjiä olemalla huolissaan esimerkiksi Itä-Suomen, Pohjois-Suomen tilanteesta. Johanna Vuorelma, myöskin Venäjästä puhuttiin ehdokkaiden kohtaamisissa ja chatissa on sellainen kysymys, nimimerkki Tuke R kysyy, että miten mahtaa Suomen ja Venäjän suhteiden käydä tai millä tolalla ne ovat, kun uusi presidentti aloittaa työnsä ja toisaalta seurataanko Venäjällä vallanvaihtoa ja mitä sitä ajatellaan? Mehän olemme nyt hyvin poikkeuksellisessa tilanteessa Suomen historiassa, että meillä on tällä hetkellä jäässä meidän viralliset Venäjä-suhteet. Se ei tule muuttumaan tämän presidentin valinnan myötä. Venäjällä seurataan tarkkaan näitä presidentin vaaleja, mutta kumpikaan meidän ehdokkaista ei ole varsinaisesti Venäjän hallinnon mieleen, koska molemmat ehdokkaat edustavat hyvin tiukkaa Venäjä-linjaa ja eivät ole nyt lämmittelemässä Venäjä-suhteita niin pitkään, kun Venäjä jatkaa hyökkäyssotaa Ukrainassa. Ja Ari, oletko samaa mieltä, että tästä vallitsi yksimielisyys tavallaan? Tässä kohtaa ei ehdokkaiden välille syntynyt näkemyseroja, paitsi se Putinin onnittelupuhelu? Kyllä, juuri siinä oli, mutta sekin on vivahde. Eli molemmat ovat tukeneet selkeästi Venäjän hyökkäyssodan jälkeen Suomen NATO-jäsenyyttä ja tukeneet sitä, että Suomen puolustusvoimien pitää saada lisää resursseja. Eli molemmat ovat Suomen ulkopolitiikan valtavirtaa tällä hetkellä. Ja tässä näemme kampanjointikuvaa, eli molemmat ehdokkaat ovat ahkerasti kiertäneet Suomea etelästä pohjoiseen. Onko äänestäjillä ollut erittäin hyvä mahdollisuus päästä lähelle ehdokasta ja ehkä päästä kysymään myöskin oleellisia kysymyksiä? Kyllä, jos on ollut halua, niin on ollut mahdollisuus osua ehdokkaan reitin varrelle. Totta kai varmasti on jossain mustia aukkoja Suomen kartalla, missä ei ole käynyt, mutta hyvä mahdollisuus on olla. Ja nyt kannattaa muuten seurata tämän illan ja lähipäivien ajan sitä, että kun ehdokas tähän asti on ollut käsin kosketeltavana kauppakeskuksissa, niin miten hän lähituntien tai lähimpien päivien aikana muuttuu instituutioksi.
Kyllä. Ja muistakaa, chatti jatkuu, laittakaa sinne kysymyksiä ja kommentteja. Ja yksi asia, mitä on tietysti pohdittu eri puolilla Suomea, on se, että minne päätyvät ne äänet, jotka tavallaan jäivät etsimään sitten uutta kohdetta, kun ensimmäisen kierroksen jälkeen ehdokkaita on jäljellä enää 2. Muun muassa tätä on Lounais-Suomessa pohdittu ja siellä jaossa on noin 100 000 ääntä. Toimittajamme Minna Ruusval on Turun keskustassa yhdessä keskustan äänestyspaikoista seuraamassa. Vieläkö siellä on väkeä, kun vaalihuoneistot pian sulkeutuvat? Täällä Turussa äänestäminen on ollut koko päivän rauhallisempaa kuin vaalien ensimmäisellä kierroksella. Näin kerrotaan tuolta keskusvaalilautakunnasta, mutta aivan hetki sitten pientä jonoakin tänne syntyy, eli edelleen on äänestäjiä liikkeellä. Täällä Lounais-Suomessa meitä jännittää erityisesti se, miten ratkaiseva rooli meillä on, sillä perussuomalaisten Jussi Halla-aholla on ollut mahtava kannatus ainakin Satakunnassa. Ja siellähän hän sai yli 30 000 ja täällä Varsinais-Suomessakin yli 50 000 ääntä ensimmäisellä kierroksella. Noin 100 000 ääntä tosiaan on jaossa täällä ja nyt onkin suuri arvoitus se, ovatko nämä perussuomalaisten äänestäjät lähteneet liikkeelle ja tietenkin kaikki muutkin äänestäjät. Mutta täällä Turussa me jatkamme Pekka Haaviston kannattajien ja myöskin sitten Alexander Stubbin kannattajien vaalivalvojaisiin ja saatte nähdä tunnelmia myöhemmin sieltä. Sami, tällä kertaa en vänkää väkisi äänestysprosenttiennustusta, mutta aika omanlaisensa tämä presidentinvaali kyllä on. Kyllä näin on ja henkilökohtaisesti täytyy sanoa, että on tuntunut ehkä näissä vaaleissa todella vaikealta ennakoida tätä äänestysprosenttia etukäteen. Me tiedämme joistakin aikaisemmista presidentinvaaleista, 2012 vaaleista, että semmoista äänestämättömyyspotentiaalia on kyllä, että silloinhan meillä ykköskerroksella kakkoskerrokselle putosi 4 prosenttiyksikköä äänestysprosentti. Tuossa grafiikka sen osoittaa. 2018 silloin oli vain yksi kierros. Silloin oli vain yksi vielä. Niinistö istuvana voitti suoraan. Tosiaan, ja me ollaan jääty 70% alle vuonna 2018 ja sitten kakkoskierroksella vuonna 2012. Nythän meillä oli erittäin positiivinen kehitys. Näissä ykköskierroksella noustiin 5 prosenttiyksikköä, mutta iso kysymysmerkki on, mihin nyt tullaan kakkoskierroksella. Tämä on yksi niistä asioista, jotka tekevät koko tuloksen ennustelemisen tai ennakoimisen vaikeaksi. Paula, me uumoilimme, että osa väestä kenties jää kotiin, kun oma ehdokas putosi. Eli ketkä siis ratkaisevat tuloksen? Tuossa nuo testamentattavat äänet, joita ei testamentata. No tässä on monenlaisia vastavirtauksia. Voi tosiaan olla, että tämä kaksinkamppailuasetelma innostaa sellaisiakin ihmisiä nyt äänestämään, jotka ekalla kierroksella eivät äänestäneet. Sitten nämä illan yhdet ratkaisevat äänet ovat nämä Halla-aholta, Olli Rehniltä ikään kuin perinnöksi jääneet äänet. Lähtevätkö he äänestämään ja kenelle sitten nimensä kirjoittavat? Ja sellainenkin kiinnostava ikään kuin vastavirta tässä on, että voi olla myös niitä tähän nyt jäljellä olevaan kaksikkoon tyytyväisiä ihmisiä, jotka ajattelevat, että siellä on 2 arvoliberaalia kaupunkilaista, hyvin samankaltaisia, tulipa kumpi vaan, niin kelpaa itselle. Ja muistutetaan, että niitä sohvalle jääneitä ensimmäisellä kerroksella oli 1 miljoonaa, eli siellä on myös aikamoinen potti, jos heitä on saatu innostettua, eli liikettä moneen suuntaan mahdollisesti. Menemme Pikku-Finlandiaan, siellä Stubbin vaalijuhlat. Kristiina Kokko, ennakkoäänet on laskettu aivan muutaman minuutin kuluttua. Kuinka todennäköistä on, että jo niistä saadaan osviittaa vaalien lopputuloksesta? No nyt vielä me emme pysty sanomaan, että meidän on kerta kaikkiaan odotettava ennakkoääniä ja sitten ihan niitä vaalipäivänkin ääniä. Eli asia on vielä hyvinkin auki ja sehän tässä se jännittävin momentti onkin, että ei sitä kukaan voi varmaksi sanoa ennen kuin se tulos sitten tuohon ruudulle rävähtää. Ennakkoäänestys on ollut poikkeuksellisen vilkasta. Mitä siitä voi päätellä nimenomaan teidän kampanjan
näkökulmasta? No joo, mielestäni se on ollut mielenkiintoista ja onkin sitten tarkemman analyysin aika, kun näemme, että miten ennakkoäänet jakautuvat ja kuinka sitten ennakkoäänestyksessä on äänestetty. Ja siinä varmasti riittää sitten politiikan asiantuntijoille paljon purettavaa ja pohdittavaa vaalien jälkeisinä päivinä. Vaalipäivän äänet siis voivat ratkaista. Minkälaisia hiljaisia signaaleja vaalikentiltä on tullut nyt viime päivinä? No kyllä aika moni on etsinyt vielä omaa ehdokastaan, eli kyllä niin kuin esimerkiksi vaikkapa Google-haut osoittavat sen, että molempia ehdokkaita on etsitty aivan viime päiviin saakka ja vielä moni pohtii valintaansa. Ja toki sitten ennakkoäänestyksen korkea luku kertoo siitä, että osa tiesi jo heti ketä äänestää ja osa sitten jäi vielä asiaa pohtimaan. Nähtäväksi jää. Kiitos. Kiitos. Ja jos joku täällä Pekka Haaviston valvojassa jännittää, niin ei varmaan ainakaan kaikkein vähiten Pekka Haaviston kampanjan vetäjä. Kampanjapäällikkö Ville Hulkkonen, niin mitä ajattelet vajaan 10 minuutin kuluttua, niin voi jo ratketa, mikä on tämä vaalin tulos, niin mitä ajattelet juuri nyt? No kieltämättä noin jäljellä olevat 10 minuuttia tuntuu nyt aika suhteettoman pitkiltä verrattuna siihen vajaan 10 kuukauden kampanjaan, joka on tehty. Mieletön määrä duunia, ihan mahtava meininki kesästä alkaen. On ollut iso ilo olla mukana tässä. No olet kiertänyt viime päivinä nyt Haaviston mukana Keski-Suomessa ja Savossa ymmärtääkseni huoltoasemilla, niin millaisia merkkejä siellä on näkynyt vaalin lopputuloksesta? Ollaan kierretty yli 50 huoltoasemaa kampanjan aikana. Huoltoasemilta ollaan jatkettu DJ Pexin klubeille. Viime päivinä, viime viikkona seisomapaikkojakaan ei ollut jaossa huoltoasemilla ja muuallakaan. Että kyllä kaikki ne ihmiset, jotka on tulleet paikalle, niihin tietää, että tässä kampanjassa on ollut tällä kertaa jotain tosi erityistä. Ihan lyhyesti vielä, niin mitä odotat, että lävähtää taululle kohta, kun ennakkoäänet tulevat, niin yhdellä lauseella? Noste on tuntunut kampanjassa 2 viikon ajan. Voitettiin silloin ensimmäisen kierroksen vaalipäivä ja ollaan menty koko ajan lähemmäs vaalivoittoon. Kiitos. Niin, ennakkoäänten tulo on siis vajaat 10 minuuttia ja otetaan muutama poiminta chatista äänestykseen liittyen. Nimimerkki Aamu 2018 kirjoittaa: äänestys jatkuu, kunnes kaikki vaalihuoneistossa olevat ovat äänestäneet. Saako ennakkoääniä kertoa, jos äänestys on yhä jossain kesken? Ari. Kyllä saa kertoa, eli ennakkoäänet tulevat tiedoksi noin kello 20.00. Sitten siinä on 30 sekuntia päälle tai minuutti päälle. Ja se on totta, että kaikki, jotka ovat olleet jonossa äänestämään kello 20.00, eli silloin kun vaalihuoneisto sulkeutuu, he saavat äänestää rauhassa loppuun. Eli kyllä, joku saattaa vielä äänestää, kun ennakkoäänten tietoja kerrotaan. Sitten täällä nimimerkki Markeliini 19 kysyy: pohdimme tänään, voidaanko teoriassa presidentti nimittää vaikkapa 1 äänen erolla vai pitääkö eron olla prosentuaalinen ehdokkaiden välillä? Johanna. Ei tarvitse olla prosentuaalinen, että kyllä se 1 äänen erokin riittää. Siinä tilanteessa, jos olisi täsmälleen sama äänimäärä ehdokkailla, niin silloin Suomessa on se systeemi, että silloin arpa määrää, että kumpi valitaan. Eli se voi todella, ei tyypillisesti Suomessa niin pieniä ne erot ole olleet, mutta periaatteessa niin teoreettisesti se voisi olla, että menisi niin tiukalle. Tässä tuli vastaus myöskin nimimerkin Elkku 2010 kysymykseen, koska hän kysyi juuri tätä, että voisiko olla 50-50 äänten tasaan meneminen. Sitten täällä on myöskin tämmöinen Joel Saarikoski kysyy: jos jompikumpi presidenttiehdokkaista menehtyy äkillisesti, valitaanko toinen ehdokas automaattisesti vai järjestetäänkö uudet vaalit? Minun käsitykseni on se, että jos ollaan toisella kierroksella, niin silloin jäljelle jäänyt presidenttiehdokas tulee valituksi presidentiksi, koska toinen ei pysty ottamaan tehtävää vastaan. Ja sitten täällä on Johannalle täsmäkysymys. Juhan Lustig, kysymys Johanna Vuorelmalle: mitkä ovat olleet sinulle näissä vaaleissa 3 suurinta yllätystä ja miksi? Nyt 3 pointtia tästä tiiviisti. No, ensimmäinen yllätys on ollut se, että
että meillä sellainen perinteinen presidentintekijäpuolue, eli sosiaalidemokraatit, niin on ollut näissä vaaleissa kuitenkin aika vaisun tuloksen sai. Olisin ehkä olettanut, että olisi ollut kovempi kamppailu näiden suurien puolueiden välillä. Sitten toinen ehkä sellainen yllätys on ollut se, että meillä se asetelma itse asiassa on ollut hyvin sellainen, mitä me ennakoitiin. Eli tässä voi sanoa, että yllätys on ollut, että yllätystä ei ole varsinaisesti tullut. Ollaan menty hyvin johdonmukaisesti sen kuvion perusteella, mitä alun perin odotettiinkin. Ja kolmantena vielä sitten se, että jonkunlainen yllätys on ollut myös se, että meillä äänestysprosentti on ollut niin korkea. Eli on verrattuna aikaisempiin vaaleihin tässä viime vuosina, niin ollaan itse asiassa menty ylöspäin, mikä on erittäin positiivinen asia. Ja mitä suomalaiset sitten tässä ajassa presidentiltä odottavat, mikä on vaikuttanut kansalaisten äänestyspäätöksiin, mikä on ollut helppoa tai vaikeaa? Kävimme kysymässä sitä ja tässä vastauksia pohjoisesta etelään. Kerro, minkälaisen presidentin Suomi nyt tarvitsee? Suomi tarvitsee rauhaa rakentavaa arvojohtajaa. Maailmalla tilanne mikä on, niin semmoinen jämäkkä, mutta kuitenkin niin kuin tavallaan sovitteleva, että ei niin kuin liian kärkäs. Vahvan ja viisaan, älykkään ja Suomen kansan puolella oleva. Sauli on jättänyt niin isot saappaat perittäväksi, että mä ainakin haluaisin samankaltaista arvojohtajuutta. Valinta ei ollut vaikea näiden kahden välillä. Millaiset asiat ratkaisi valinnan? Valinnan ratkaisi se kokemus ja luotettavuus, presidentin olemus. Kaksi hyvää ehdokasta ja molemmissa on hyviä puolia. Lopulta oli helppo päättää. Ja mikä sen päätöksen ratkaisi? No, pienet asiat, mitä on jäänyt mieleen, kun on katsonut tänne. Kokemus ja henkilön, niin kuin, minkälaisena hän on näyttäytynyt tähän saakka ja jotenkin se vaikutelma, joka hänestä on syntynyt ja sitten semmoinen luottamuksen tunne, että okei, tämä ihminen varmasti kykenee nyt sitten meillä presidenttinä toimimaan seuraavat vuodet. Vaalikoneen perusteella. Se pelasti. Ja koska ollaan totuusbisneksessä, niin tarkistimme heti tuossa äsken keskustelussa esiin nouseen asian. Eli Paula, jos ehdokas kuolisi, niin mitä tapahtuisi? Joo, tarttui korvaan tuo äskeinen vastaus ja nopeasti täältä selviteltiin. Niin jos olisi todellakin sellainen tilanne, että tässä toisella kierroksella ennen valinnan julistamista, missä hetkessä vaan toinen ehdokkaista sitten estyisi olemasta ehdolla, niin presidentinvaalit pitäisi järjestää kokonaan uudelleen. Tämä teoreettinen kuvio, mutta nyt kello käy kohti ennakkoääniä 3 minuuttia vajaat. Ja ennakkotieto kertoo, että muutama tuhat ennakkoääntä on laskematta parin miljoonan äänen potista. Sami, paljonko eroa tulee olla ennakkoäänissä, että tilanne olisi selvä? No, täysin selvä, niin sanoisin näin, että tämmöinen, jos se on 55-45 tai enemmän sitten se ero kuin se 10 prosenttiyksikköä, niin sitten tietysti riippuu vielä äänestysprosentista, mutta jos nyt oletetaan vaikka, että 75% olisi äänestysprosentti, niin kyllä siellä tavattoman paljon jää sitten kurottavaa sinne vaalipäivän ääniin. Tullaan näihin sitten tarkemmin, kun nähdään, mikä se ennakkoäänijakauma on. No, Paula, ensimmäisellä kierroksella Stubb sai 880 000 ääntä, Haavisto 836 000 ääntä, eroa 46 000. Nyt jaossa kotijavailla iso joukko ääniä ja äänestämättä jätti 1,2 miljoonaa, eli 1,5 miljoonan yli täytyy ääniosuuden suunnilleen mennä, jotta Kyllä, ja jokainen ykköskierroksella ansaittu ääni pitää tällä kierroksella ansaita uudelleen, eli sekin kisa täytyy siellä käydä. Ja sellainen havainto vielä noista ennakkoäänistä, että siellä tosiaan on yli 200 000 naisten ääntä enemmän kuin miesten ääntä. Ja kyselyjen perusteella me tiedämme, että Haavistoa kannattavat enemmän naiset ja sitten Stubb on taas aika vahvasti miesten suosikki, niin tämä voi kyllä varmasti jonkunlaisen vaalin matemaattisen mutkan myös Samin papereihin tuoda. Ja toisaalta juuri sitten niin, että ennakkoäänestäjät ovat keskimäärin hieman vanhempaa väkeä, jolloin he saattavat olla Stubbin kannalla. 40 sekunnin kuluttua olemme tästä viisaampia ja
Ehdokkaat valmiina omiensa joukossa omissa valvojaisissaan, omissa vaalijuhlissaan. Onnea molemmille tasapuolisesti 0,5 minuuttia ennakkoäänten tuloon, eli 2 miljoonaa ennakkoääntä. Ja tuttuun tapaan kannatusprosentit ilmestyvät tuohon alalaittaan. Onnea molemmille tasapuolisesti. Kiitos työstä ja uhrautumisesta demokratiaa hyväksi. Ja sama ensimmäisen kierroksen ehdokkaille, jotka nyt seuraavat ihan muina kansalaisina omalla sohvalla sitten vaalin tulosta. Ja odottelemme muutaman sekunnin ja sitten saamme ennakkoäänten tuloksen. Ja ennakkoäänissä Alexander Stubb 52,7%, Pekka Haavisto 47,3%. Anteeksi, meidän pitäisi olla haastattelussa. Tulee, mä hoidan. Alexander Stubb, minkälainen tulos tämä on? Oikein hyvä alku tälle illalle. Katsotaan miten käy sitten, kun kaikki äänet on laskettu. Odotitteko enemmän? En odottanut mitään muuta kuin, että saadaan tulos ja hyvältä näyttää. Yli 5 prosenttiyksikön etumatka, sitä on jossain pidetty riittävänä takamaan voitto. Onko tuo riittävä, jotta voitte huokaista tämän illan osalta? Asiantuntijat voi päättää sen, että hyvältä toi tällä hetkellä tuntuu, mutta tuossa on vielä paljon ääniä laskemaan. Mikä ratkaisi sen, että ennakkoäänissä tällainen äänivyöry? Anteeksi? Mikä ratkaisi sen, että ennakkoäänissä tällainen äänivyöry? Hirveän vaikea sanoa. Tämä on jälleen kerran mun mielestä näissä vaali-illoissa niin kannattaa ottaa tilanne maltilla ja rauhassa. Lasketaan kaikki äänet ja katsotaan, miten pitkä se riittää. Ajatteletteko, että vaalipäivän äänet voivat vielä muuttaa tulosta? Oikeastaan tällä hetkellä mä en ajattele mitään muuta kuin kiitollisuutta. Tämä on ollut demokratian suuri voitto Suomessa ja mä äärettömän ylpeä kaikista suomalaisista, jotka äänestävät. Olette Ylen suorassa lähetyksessä, Pekka Haavisto. Mitä sanotte tuloksesta? No, hieman takamatkalta lähdetään, mutta tämä on mahdollista vaalipäivän äänissä vielä saada kiinni. Eli jännitys tulee säilymään loppuun asti. Naiset ovat äänestäneet teitä hyvin ennakkoon, niin miten sanoisitte, onko nyt jo peli menetetty, kun Stubbin johtoasema on tuollainen? No ei peli ole menetetty, koska varmasti äänestyspäivä on tuonut meille lisää ääniä, mutta kun on riittävästi lisää, niin se nähdään tässä illan ääntenlaskun kestäessä, että täytyy odottaa loppuun asti nämäkin vaalintulokset. Miten sanoisitte, mikä nyt ratkaisee? Esimerkiksi perussuomalaisten kannattajat lähtevät yleensä urnille paremmin vaalipäivänä ja heissä on enemmän kokoomuksen äänestäjiä. Analysoikaa vähän, mikä tilanne on? No en lähde analysoimaan, jätetään se tilastotieteilijöille ja politiikan tutkijoille. Niitä on nyt tuolla paljon TVn ääressä. Mitä tästä kampanjasta on jäänyt tähän mennessä käteen? No minusta on ollut erittäin hyvä kampanja, nousujohtainen kampanja. Se näkyy viimeisinä päivinä, että on tehty erittäin hyvää tulosta ja valtava määrä ihmisiä on tullut tilaisuuteen. Eli on saatu tehokas kampanja aikaa ja kiitos kaikille, jotka ovat sitä olleet tekemässä. Kiitos. Ja tässä siis tilanne ennakkoäänissä 52,7, Haavistolla 47,3. Stubbin äänisaalis reilu 1 miljoona ääntä ja Haavisto jäi reilut 100 000 alle. Ja tarkennus vielä, että tuo laskentaprosentti tällä hetkellä se on arvio, koska me emme tiedä vaalipäivän äänien määrää eli kokonaisäänestysprosenttia. Sami, ensimmäiset arviot. No ihan ensimmäiseksi kiinnostavaksi menee. Olen laskenut eri äänestysprosenttivaihtoehdoilla näitä vaalipäivälle tarvittavia jakaumia. Ja jos nyt oletamme, että äänestysprosentti olisi 75, niin tuo Haaviston kannatus on nyt 47. Hänen pitäisi saada varsinaisen vaalipäivän äänistä noin 55%, jotta hän voittaisi, siis 75% äänestysprosentilla. Peli menee sitä hankalammaksi Haavistolle, mitä matalammaksi äänestysprosentti menee. Että jos on 70, se on 56-57%. Kyllä siinä kovasti on kirittävää. Tosi jännäksi menee. Eli kirittävää on, mutta tilanne ei ole Haaviston kannalta mahdoton. Paula,
Tämä oli yksi niistä skenaarioista, mitä ehdimme pohtia. No tämä on aika odotettu näkymä. Tilanne on kireämpi kuin yhdessäkään kannatuskyselyssä. Sekin tyypillistä tietysti kakkoskierroksen vaaleille. Haavistolle varmaan nyt on merkittävää esimerkiksi se, että ovatko nuoret lähteneet vaalipäivänä liikkeelle, koska siellä hänen kannatuksensa on jonkin verran ollut suurempaa kuin Stubbin. Mutta 3. kerta Haavistolla ei aleta ajatusten lukijoiksi, mutta sanotaan nyt kuitenkin, että kyllä siellä saattaa jo mielessä kiiriä se ajatus, että nyt Tässäkö meni niin tämä lähelle, oli? mutta sittenkin niin kauas. Ari esittelee tulosta hieman lähemmin alueittainkin. Kyllä, katsotaan miten tämä ehdokkaiden kannatus jakautuu alueellisesti. Ja tässä on kannatus, eli Suomi näyttää alueittain täältä, eli Alexander Stubb on ollut suositumpi ehdokas kuin Pekka Haavisto lähes kaikissa muissa maakunnissa paitsi Pirkanmaalla ja Keski-Suomessa ja Ahvenanmaalla. Eli tässä on heidän kannatuksensa nyt kun äänistä on laskettu kohta 60%, niin Stubb on suositumpi ehdokas ollut tuolla sinisellä olevalla alueella. Ja katsotaan sitten suurissa kaupungeissa tätä tilannetta, mikä siellä on. Eli tässä näin. Alexander Stubb on ollut suositumpi ehdokas Espoossa sekä sitten Vantaalla ja Lahdessa ja Porissa. Ja Pekka Haavisto on Helsingissä suositumpi ehdokas, kuten myös Tampereella, Oulussa, Turussa, Jyväskylässä ja Kuopiossa. Eli tämä on suurten kaupunkien osalta tilanne ja katsotaan sitten vertailua ensimmäiselle kierrokselle. Eli Haavisto on pitänyt tuon suosituimman asemansa Helsingissä, kuten myös Alexander Stubb Espoossa ja sitten Pekka Haavisto puolestaan Tampereella. Tämä siis tilanne suurimmissa kaupungeissa. Ja jatketaan täältä. Chatista kysymyksiä on tullut ja Johanna Vuorelma, täällä on kysymys asiantuntijalle Abu Turab nimimerkiltä, että näkyykö ehdokkaiden puoluetausta heidän kampanjassaan ja sen onnistumisessa? Tämä on erittäin hyvä kysymys. Presidentinvaalit on sellainen vaali, jossa usein se puoluetausta sieltä hämärtyy ja näissä vaaleissa on käynyt juuri näin, eli aika vähän on näkynyt sitä puoluetaiston vaikutusta. Yhtäältä sen takia, että presidentin vaali on henkilövaali ja toisaalta sen takia, että meillä tällä hetkellä on niin vahva ulko- ja turvallisuuspolitiikan konsensus, että siellä ei puolueiden välillä itse asiassa ole hirveästi ideologisia eroja. Eli vaikka se näkyisi, niin tällä hetkellä ulko- ja turvallisuuspolitiikka näyttää siltä, että siellä on puolueiden välillä niin aika lailla samat linjaukset, mitä tulee Venäjä-politiikkaan, mitä tulee tähän Itämeren turvallisuuteen. Sitten on tämmöisiä äänestysteknisiä tai tekninen kysymys. Hauakoira kysyy kysymys studioon. Saako äänestyslippua kuvata? Onko se laitonta? No somessa olemme kyllä nähneet, että ihmiset ovat lippujaan siellä esitelleet. Mitä Ari sanot tähän? Niin käsitykseni on se, että äänestyslippua ei hylätä, vaikka sen kuvaisi, mutta mitään ylimääräistä periaatteessa siellä äänestyskopissa ei saisi tehdä, mutta eihän sitä kukaan tiedä, oletko kuvannut äänestyslippusi, kun olet siellä äänestänyt ja vetänyt sen verhon kiinni, että tämä on vähän siinä niin kuin hämärän rajamailla, mutta ei tietenkään sen takia kenenkään ääntä hylätä, jos hän somessa julkaisee kuvan, ketä hän äänesti. Kyllä, mutta äänestyslappuun ei saa laittaa mitään muita. Ja Pia, sellaista kysyttiin chatissa myöskin, että jos Pekka Haaviston numero on se 10, että onko se 1 väkäsellä vai pelkkänä suorana viivana, niin hylätäänkö jompikumpi, niin ei hylätä kumpaakaan. Vaalijohtaja Arto Jääskeläinen on sanonut aiemmin, että sekä 1 väkäsellä että suoralla viivalla molemmat hyväksytään. Vaikka äänestysvaalihuoneistojen edessä onkin ne ohjeet siitä, mutta tietysti jokaisella on persoonallinen käsiala ja pääsee, että numerosta saa sitten selvää. Tässä kysytään myöskin, Petteris, alkaako poliisi ja adjutantit heti seuraamaan ja turvaamaan nyt tänään valittua presidenttiä? Tästä varmaan puhutaan illan aikana myöskin näistä käytännöistä sitten, mutta mitä Ari vastaa tähän? Kun vaalin voittaja astuu Helsingin kaupungintalosta tänään ulos ja lähtee omaan tilaisuuteensa vaalijuhliin, vaalivalvojaisiin, niin siitä lähtien hän huomaa, että siellä on turvallisuusjärjestelyt muuttunut ja häntä turvataan suurin piirtein samalla tavalla kuin nykyistä tasavallan presidenttiä.
Tästä illasta se alkaa. Niin. Ja sitten täällä on vielä Miksu 1960 kysynyt, ehdokkaat lupaavat asioita. Miten presidentti Sauli Niinistön antamat lupaukset ovat toteutuneet? Muistaako Johanna, mitä Niinistö on aikoinaan luvannut? Niin pitäisi palata niihin vaalilupauksiin. Meillähän ei presidentinvaaleissa tyypillisesti ole samalla tavalla niitä vaalilupauksia kuin eduskuntavaaleissa tai kuntavaaleissa. Siellä enemmän hahmotellaan niitä ulko- ja turvallisuuspolitiikan suuria linjoja. Eli nyt jos yritän palata ajassa sinne 2012 vuoteen ja niihin vaaleihin, niin ei kyllä tule mieleen mitään sellaista lupausta, joka olisi jäänyt lunastamatta tässä 12 vuoden aikana. Mennään tässä vaiheessa iltaa Pikku Finlandian eli Alexander Stubbin vaalivalvojaisiin. Marianne Heikkilä, Marttaliiton pääsihteeri, olet ensimmäisen kerran mukana vaalikampanjassa. Politiikassa on joskus nokittelua, mutta kun olet seurannut kampanjaa, minkälainen ilmapiiri mielestäsi tässä kampanjassa on ehdokkaiden välillä ollut? No ilahtuneena on seurannut sitä, että tässä on ollut hyvin rehti ja toisia kunnioittava ilmapiiri, että ei ole onneksi ollut sellaisia takavuosien vastakkainasettelua tai nokittelua. Totta kai heissä on tässä viime metreillä syntynyt näitä eroavaisuuksia, mutta heidän molempien kampanjatiimit mielestäni ovat kunnioittaneet toista ehdokasta. Ja se on näinä some-kiusausaikoina niin todella iso arvo, että voidaan nähdä myös ne vahvat ja hyvät puolet siinä toisessa vastaehdokkaassa. Ajat ovat hyvin erilaiset nyt kuin 6 vuotta sitten, kun valittiin presidenttiä. Voidaan puhua kriisiajoistakin. Minkälaista viestiä toivoisitte, että arvojohtana presidentti vie ihmiselle? No mä toivoisin ja uskon, että koko Suomen kansa toivoo, että kuka sitten valitaankaan, niin hän on vahva arvojohtaja myös vakauttajana, diplomaattina, rauhanrakentajana, siltojen rakentajana ja näkee sen sekä niin kuin globaalin tilannekuvan että suomalaisen tilannekuvan ja pystyy niin kuin luomaan rauhaa ja yhteiskunnan kokonaisturvallisuutta. Et se on tosi tärkeää. Meillä on korkea maanpuolustustahto ja esimerkiksi naiset haluaa olla vapaaehtoisessa maanpuolustuksessa ja uskon, että presidentti pystyy turvallisuutta vahvistamaan arvojohtajana. Kiitos. Haaviston tukijoina on paljon julkisuuden henkilöitä ja yhden heistä elämän Venäjän hyökkäys Ukrainaan pani uusiksi. Näyttelijä Ville Haapasalo, olit Venäjällä tähti, mutta nyt sinua on sanottu siellä jopa petturiksi. Koska vastustat sotaa, niin mitä sanot siitä, miten näissä presidentinvaaleissa Venäjästä tuli iso teema? Mitä ajattelet siitä, miten Venäjästä on täällä nyt puhuttu? No totta kai, siis se mua lähinnä kummastuttaa, että venäläinen valtion propaganda on saanut niinkin paljon suomalaisessa mediassa niin kuin näkyvyyttä. Mutta kyllä Venäjä valitettavasti siitä tulee meidän tulevaisuudessa, meidän ulkopolitiikassa edelleen tärkeämpi asia. Mitä tarkoitat, että on saanut näkyvyyttä propaganda täällä? No siitä on paljon kirjoitettu Venäjän syöttämää tietoa, mitä Venäjä syöttää siellä länteen ja meillä on sitä paljon kirjoitettu. No sano se, että nyt on esimerkiksi Venäjän kanssa tehtyjä virheitä käsitelty näissä vaaleissa, mitä ehdokkaat on tehnyt, niin mitä ajattelet tästä keskustelusta? Kaikki me ollaan tehty virheitä jossain vaiheessa elämää. Ja kuka olisi osannut odottaa, että maailma kääntyy tällaiseen suuntaan? En minä ainakaan. Ja mitä sanot siitä, että vaalitulos näyttää nyt tuolta, niin minkä takia sinä lähdit tukemaan julkisuuden henkilönä Haavistoa, etkä esimerkiksi Stubbia? No ehkä siis tärkeä asia oli siis ulkopolitiikka, koska ulkopolitiikka on ollut aina tärkeää, mutta nyt vielä sen merkitys korostuu ja tässä mä luotan Pekkaan. Kiitos. Kiitos. Ja tässä vaiheessa muistutus ja kannustus, että tuolta meidän verkkosivuiltamme löytyvät nämä kaikki tiedot, mistä mekin kerromme, mutta vielä tarkemmin siellä pääsee itse sukeltamaan syvemmälle ja tutkimaan tulosta äänestysalueen, vaalipiirin, kaupunkien tarkkuudella. Eli teitä on varmaan siellä 1,5 miljoonaa ihmistä nytkin yhteisellä erinuotio äärellä, niin hyvä tapa on myös ottaa tietokone läppäri syliin ja tutkia sitten samanaikaisesti itse myös näitä tuloksia ja me yritämme tietysti kertoa parhaamme. Ja seuraavaksi koitamme kertoa hieman ja katsoa analyysiä alueittain, eli katsotaan suuret kaupungit. Tällä hetkellä siis oletettu laskentaprosentti noin 60 ja tilanne tuo Stubbin johto. Vaalipäivän ääniä sinne ei vielä ole juuri ehtinyt kertyä. Sami, huomioita.
No siis tässä, kuten ykköskierroksellakin, niin Haavisto on viemässä tässä siis Helsingin, Tampereen hyvin niukasti tällä hetkellä Oulun näiden ennakkoäänten perusteella. Turun, Jyväskylän, Kuopion, näitä yliopistokaupunkeja ja sitten muissa kaupungeissa Stubb johdossa. Näissä kaupungeissahan asuu hyvin suuri osa äänioikeutetuista, onko peräti 2/3. Kyllä vaali hyvin pitkälle näissä kaupungeissa tullaan ratkaisemaan. Itse asiassa olen tuolta tietojärjestelmästä vähän katsonut sitten ihan pienimpien kuntien äänestysprosenttia. Siellä muutamia jo löytyy ja näyttää siltä, että näissä maaseutumaisissa kunnissa äänestysprosentti on kyllä laskemassa aika merkittävästikin 5-10 prosenttiyksikköä. Keneltä se on pois? Voi olla, että ne ovat näitä myös Stubbilta pois, joka selittäisi tätä ennakkoääniä ja kaumaa ja sen poikkeamista tuosta kannatusmittauksesta. Ja suurissa kaupungeissa ja nuoremmat ihmiset käyvät innokkaammin äänestämässä vaalipäivänä, joka juuri näin. Sitten sataisi. Ja tämä itse asiassa lisää nyt tämän varsinaisen vaalipäivän laskennan jännittävyyttä ja kiinnostavuutta. Ja suurista kaupungeistahan me emme saa äänestysprosentteja vielä. Siihen kuluu vielä aikaa. Juuri. Minä poimisin tuolta esimerkinomaisesti Oulun. Se oli Oulun vaalipiiri oli se paikka, jossa Olli Rehn ja Jussi Halla-aho olivat suosituimmat ehdokkaat. Kiinnostavalla tavalla nyt näyttäisi, että heidän äänensä jakautuvat kahdelle kandidaatille, eli Stubbille ja Haavistolle hyvin tasavertaisesti. Ja kun Sami sukelsi sinne pienempiin paikkoihin, niin minäkin kurkistelin täältä tulospalvelusta sellaisia kiinnostavia, nopeita havaintoja, että näyttää selvästi siltä, että Stubb olisi voittamassa Pohjanmaalla. Siellä on esimerkiksi Kauhavalla yli 70% hänen takanaan, toki vasta osa laskettu. Ja sitten taas Lapissa useita paikkakuntia, Kemi, Kittilä, Kolari, jotka olisivat kääntymässä Haavistolle. Ja Ari jatkaa pylväittensä ääreltä. Katsotaan tarkemmin sitten tuota tämän hetken tilannetta. Eli tässä ovat nämä kannatuspylväät. Eli Alexander Stubb 52,7% ja sitten Pekka Haavisto on 47,3%. Ja nyt on laskettu siis vajaa 2/3 äänistä. Ja sitten katsotaan näitä äänimääriä. Eli Alexander Stubb 1,072 000 ääntä, Pekka Haavisto 961 000 ääntä. Eli tuossa on eroa jo joltisenkin verran. Eli jos katsotaan tuota tilannetta ja sitten katsotaan vielä näitä prosenttiosuuksia, niin Haavistolla on kirimistä tässä tilanteessa. Sitten äänestysprosentti ratkaisee, kuinka paljon sitä kirivaraa on. Mutta tuossa on nyt se vajaa tai reilu 100 000 ääntä eroa tällä hetkellä. Jatketaan. Chattiin on tullut paljon tähän äänestämiseen liittyviä ja tilanteeseen liittyviä kysymyksiä. Johanna Vuorelma, miten vastaisit kysymykseen, onko kukaan tullut näin suuren ennakkoäänten jälkeen vielä ohi? Nyt spekulaatiota illan kulusta. No tähän on vaikea vastata. Siis kyllähän tässä se perusasetelma on se, että tässä tilanne näyttää monella tapaa aika todennäköiseltä Stubbin suhteen, eli hänen ennakkoäänien määrä ja toki myös se, että hän lähti ennakkosuosikkina tähän asetelmaan. Aikaisemmin ei löydy sellaista tilannetta suoran kansanvaalin aikana, että olisi tultu ohi sellaisesta altavastaajan asetelmasta. Meillähän on ollut se tilanne, että aina se ensimmäisen kierroksen voittaja on valittu sitten presidentiksi toisella kierroksella. Eli vastaus on se, että ei ole tultu ohi. Ja sitten Matti Pesu on liittynyt taas tänne pöydän päähän. Niin täällä kysytään, että kumpi ehdokkaista omaa vahvemmat diplomaattiset taidot? Mitä sä oot ulkopolitiikan asiantuntijana? No molemmat on toiminut ulkoministereinä, joka on, voisi sanoa, niin kuin Suomen päädiplomaatti. Suomen kasvot maailmalla kansainvälisissä kokouksissa, kokoontumisissa, niin molemmat on näissä peleissä kyllä niin kuin hyvin kokeneita ja oletan, että kummallakaan niin ei homman hoitaminen diplomaattisesta taidosta jäisi vajaaksi. Sitten täällä kysytään, että
kuka kouluttaa presidentin armeijan ylipäällikön tehtäviin tällaisessa maailmantilanteessa? Eihän siihen varsinaista mitään virallista koulutusta liity, mutta sehän on jatkuvasti sitä tiedonvaihtoa ja tiedon siirtoa. Eli tässä tapauksessa puolustusvoimat on ihan keskeisessä roolissa. Kannattaa ottaa aina maltilla ja rauhassa nämä vaali-illat. Mä olen äärettömän ylpeä siitä, että on saanut olla ehdolla. Tämä on ollut hieno rehtikampanja kaikin puolin. Me olemme puolin ja toisin toisiamme kunnioittaneet sekä ensimmäisellä kierroksella että toisella. Että odotetaan nyt vielä, miten nämä äänet lähtee tuosta liikkumaan rauhassa ja maltilla. Iltalehden vasta valmistuneen ennusteen mukaan voittaisitte Pekka Haaviston lukemin 51,8, 48,2, niin miltä tämä kuulostaa? No ehkä näissä vaaleissa, kun tämä on niin sanottu first past the post, niin riittää myös 50,1, että katsotaan nyt miten nämä menee ja tietysti näitä erilaisia arvioitahan on aikaisemmin ollut, tullut, että ehkä se tarkin taitaa olla se Ylen arvio, joka tulee 9 olettaisin. Nyt on 5% kaula kilpailijaan. Uskotteko, että tämä äänestyspäivä voi vielä sitä kuraa umpeen? Tässä on vaikea niin oikeastaan uskoa, mitä pitäisi tietää. Sen on ymmärtänyt, että vaalipäivän äänet pitäisi olla Pekalle 60-40, jotta se kääntyisi, mutta tästä en ole itse ihan varma, sain vaan tuosta äsken siitä kuulla. Mikä oli ensimmäinen reaktio, kun näit tuon? Ja jatketaan vielä näillä chattikysymyksillä. Täällä nimimerkki Poika Saunoo kysyy, miten tiukka tilanteen pitäisi olla, että tänä iltana ei voitaisi julistaa voittajaa, vaan täytyisi odottaa tarkastuslaskentaa. No nyt ei näytä siltä, että ihan näin täpärällä tässä vaiheessa ollaan, mutta mitä tähän vastaat? No kyllähän Suomessa kyllä se pystytään tyypillisesti kyllä se voittaja siinä julistamaan, mutta totta kai siis tarkastuslaskenta kuuluu kuitenkin, että siellä joka tapauksessa aina lasketaan äänet aina vielä uudelleen. Eli tänään on hyvin epätodennäköistä, että olisi tilanne, jossa ei voitaisi julistaa voittajaa illan aikana. Joku Matti, kysyin sinulta hetki sitten näistä diplomaattisista taidoista, niin täällä myöskin kysytään, Maaksa nimimerkki kysyy, kumpi ehdokkaista olisi mieluisampi Yhdysvalloille? Mä luulen, että Yhdysvallat kyllä kunnioittaa hyvin vahvasti Suomen vaalitulosta ja tuskin heillä tässä on mitään selvää niin preferenssiä. Molemmilla kandidaateilla on hyvät suhteet Yhdysvaltoihin ja nyt viimeksi Haavisto ulkoministerinä piti aika tiivistä yhteyttä hänen kollegansa Antony Blinkenin kanssa ja Stubbilla on pitkä transatlanttisen suhteiden historia, joten oletan, että Yhdysvalloilla käy kumpi tahansa kandidaatti vallan hyvin. Ja Yhdysvalloilla itselläänkin on presidentinvaalit tämän vuoden marraskuussa. Kuka siellä sitten tulee valituksi, niin miten se vaikuttaa Suomen ja Yhdysvaltain suhteessa? Voi vaikuttaa hyvin perustavanlaatuisesti. Eli jos sanotaan, että Donald Trump voittaa, hänellä on hyvin erityyppiset käsitykset liittolaisuuksista, Euroopan turvallisuudesta, kuin esimerkiksi Joe Bidenilla. Mitään niin kuin vääjäämätöntä Suomen ja Yhdysvaltain suhteiden romahdusta Trumpin uudelleenvalinta ei tarkoittaisi, mutta siinä tilanteessa jouduttaisiin kyllä niin kuin varautumaan hyvinkin dramaattisiin käänteisiin. Ja nyt siirrytään takaisin tuonne pikku Finlandiaan, eli Alexander Stubbin valvoja, siis Stubb on jo kaupungintalolla, mutta tuolla on nyt haastattelussa ehdokas Mika Aaltola ensimmäiseltä kierrokselta. Mika Aaltola, meneekö titteli oikein, jos sanon ulkopoliittisen instituutin johtaja? Totta kai menee oikein. Palasin heti vaalien jälkeen takaisin sorvin ääreen. Olette täällä Alexander Stubbin vaalivalvojaisissa. Kannatatteko häntä presidentiksi? Stubb on vanha ystäväni, jonka tunnen vuosien varrelta. Erityisesti noista akateemisista tutkimuskuvioista, niin ilman muuta olen täällä tukemassa. Mutta Suomi saa hyvän presidentin joka tapauksessa. Jos Stubb valitaan, kokoomuksella on tulossa pitkä ja tukeva ulkopoliittinen värisuora. Miten se tulee näkymään Suomessa? No kansahan näistä asioista päättää. Tietysti valta on Suomessa selkeästi liikkeessä ja ihmiset ovat äänestäneet nyt sitten pääministeripuolueen ja sen jälkeen... Tuleeko se muuttamaan linjaa, näkymään linjassa? En tiedä, en mä usko, että se vaikuttaa niinkään. Että Suomessa on aika vahva kansallinen konsensus ulkopolitiikan linjasta tällä hetkellä ja
Ja se omistajuus on aika pitkälle sitten presidentillä, että kuinka tuota konsensusta käyttää, kuinka sitä käyttää niin kuin kansan johtamiseen. En usko, että se vaikuttaa paljoakaan, mutta tietenkin se on asia, joka kannattaa huomioida, eli se vaikuttaa siihen dynamiikkaan jatkossa. Haasteitahan maailmalla on paljon edessä ja toivottavasti Suomi kohtaa ne aika yhtenäisenä. Eli jäätte tekin seuraamaan, miten käy. Kiitos. Kyllä, kiitos. No niin, vihreiden entinen puheenjohtaja Maria Ohisalo, niin Stubb johtaa. Näyttääkö siltä, että Haavisto on nyt häviämässä nämä vaalit vai miten arvioitte tätä tulosta? No nyt tietysti jännitetään ihan loppuun saakka, todella jännä ilta tulossa. Me kysytään siitä, että kun Ylen kyselyjen perusteella Haaviston menestys ei ole nostanut viime kuukausina vihreiden puoluekannatusta, sen sijaan Jussi Halla-ahon suosio näyttää nostaneen perussuomalaisten kannatusta, niin harmittaako se, että Haavisto on pitänyt etäisyyttä puolueeseen? Tämä kampanja on nyt jo muuttanut Suomea avarakatseisemmaksi ja mä haluan kiittää jokaista ihmistä, joka on tullut mukaan tähän puoluerajat ylittäen. Pekka on kiertänyt ympäri Suomea, tavannut tuhansia ihmisiä. Todella monet ihmiset on intoutuneet mukaan. Kyse on yhtä puoluetta suuremmasta ilmiöstä ja mun mielestä tässä on sitä samaa kuin vuonna 2012 Pekka-ilmiössä ja kiitos kaikille vielä. Kysytään kuitenkin vielä siitä, että kun vihreät valitsi edellisessä hallituksessa, jossa Maria Ohisalo oli ministerinä, niin salkut niin, että Pekka Haavisto pääsi ulkoministeriksi. Niin jos presidentin paikkaa ei nyt tule, niin onko vihreät uhrautunut aika paljon sitten Pekka Haaviston menestyksen eteen? No Pekka on kiistatta tämän maan kovimpia diplomaatteja ja tehnyt todella tärkeää työtä viime vuosina. Paitsi viime hallituksessa, niin vuosikymmeniä ennen sitä en pidä tätä mitenkään huonona valintana. Kiitos. Kiitos. Ja pöytämme on saapunut Matti Vanhanen, moninkertainen eli ex-puhemies, ex-pääministeri, ex-valtiovarainministeri, ex-puoluejohtaja ja etujärjestöjohtaja. Ja olette ollut mukana tässäkin leikissä. Arvionne tilanteesta juuri nyt? No, vaalithan järjestetään sen tähden, että ei koskaan etukäteen tiedetä, mikä on tulos. Mutta selvän loppunousun Haavisto on saanut aikaa, mutta tietysti vaalipäivänä pitäisi saada aika reipas enemmistö, jotta tilanne kääntyisi, mutta varmaan se kohta selviää. No, palataan vähän tähän keskusteluun, mitä vaalikampanjojen aikana on käyty. Mihin Suomi suuntaa? Kovin NATO-painotteista tämä keskustelu on ollut. Unohtuiko esimerkiksi EU? No, kyllä se unohtui siinä mielessä, että jos ajatellaan Unkarin toimintaa, mahdollista pakolaisten vastaanottoon liittyvää yhteisvastuuta, yhteisen velanottamista, asioita, jossa paineita tulee 6 vuoden aikana olemaan, että mahdollisesti jopa unionin perussopimusta ehkä muutettaisiin ja unionin luonne lähtisi muuttumaan. Se on kuitenkin kansallinen kysymys, vaikka kuuluu eduskunnalle ja hallituksella, niin tällaiset niin kuin Suomen kansalliseen asemaan liittyvä aihe, että siinä olisi ehkä toivonut vähän enemmän keskustelua, mutta on näitä aiheita tässä ollut ihan yllin kyllin. Toki ja samanaikaisesti kuvissa näemme, Pekka Haavisto on tuonne kaupungintalon juhlasaliin saapumassa ja kuulostelemme, onko hänellä aikaa pysähtyä tuohon toimittajajoukon eteen, sieltä jo huudellaan kysymyksiä. Takamatkalla ollaan. Ja tietysti äänestyspäivän äänet sitten ratkaisee, että katsotaan, jos sieltä mitään suurta muutosta ei tule, niin vähän jäädään jälkeen. Vieläkö uskotte? No pieni, tuossa tilastotieteilijöiden kanssa puhuttiin, siis teoreettinen mahdollisuus on olemassa. Iltalehden ennakkoäänten jälkeen valmistuneen ennusteen mukaan lopputulos tulee olemaan 51,8-48,2 Alexander Stubbin hyväksi. Miten kommentoit? No voittaa kaikki gallupit. Eli gallupit olivat tällä toisellakin kierroksella näyttävät olevan pielessä. Eli tämä on paras tulos kaikkiin galluppeihin verrattuna. Oliko tämä pettymys vai myönteinen yllätys? No sanotaan, että on tehty vaalityötä loppuun asti ja aika hyvä tunnelma on ollut viimeisinä päivinä. Että ehkä sellainen viimeisten päivien nostotunnelma tuli tuolta nousu. Kysymys on varmaan siitä, että ketkä on sitten viimeisenä päivänä lähteneet liikkeelle, että muuttuuko tuo asetelma tuosta yhtään. Missä vaiheessa olette valmis tunnustamaan Alexander Stubbille tappionne? Kohta menemme uutisiin, mutta Matti Vanhanen, jatketaan tuosta EU-kysymyksestä ja monesta muusta kysymyksestä, jotka eivät välttämättä kuulu presidentin toimivaltaan. Presidentti Niinistöllä on ollut halu tulkita tämän maan turvallisuus hyvin laajasti. Onko kansalaisilla haikailu kuitenkin vahvaa johtajaa?
Kyllä tuntuu olevan, että on, mutta parlamentaarisen järjestelmä on kuitenkin hyvä pitää kiinni siitä, mikä meidän järjestelmä on. Ja uskon, että kunhan arki koittaa, niin tähän taas palataan. Mutta selvästikin kaipuuta tämmöistä vahvaa johtajaa kohtaan on. Matti Vanhanen, me palaamme tähän keskusteluun ja erilaisiin lautaskiistoihin, joita mahdollisesti tulevaisuudessa on tulossa. Siirrymme kohta TV-uutisiin. Tulosseuranta jatkuu koko ajan, kärkiehdokkaat haastattelussa ja me palaamme uutisten ja urheilun jälkeen tänne studioon. Näkemiin hetkeksi täältä. Hyvää vaalipäivän iltaa uutisista. Suomalaiset valitsevat tänään uuden tasavallan presidentin. Vaalihuoneistot ovat sulkeutuneet puoli tuntia sitten ja samalla julkaistiin ennakkoäänten tulokset. Ennakkoäänten perusteella ja mukana on jo hieman tämänkin päivän ääniä. Kokoomuksen ehdokas Alexander Stubb johtaa niukasti. Hän on saanut 52,6% äänistä. Valitsijayhdistyksen ja vihreiden Pekka Haavistoa on äänestänyt 47,4% suomalaisista äänioikeutetuista. Äänistä on nyt laskettu lähes 72%. Ja nyt siirrämme lähetyksen hetkeksi Helsingin kaupungintalolle, missä molemmat presidenttiehdokkaat ovat haastateltavina. Alexander Stubb, teillä on tällä hetkellä 52,6% äänistä. Joko uskallatte juhlia voittoa? No en mä vielä uskalla, mutta totta kai se näyttää hirveän hyvältä. On ollut suuri kunnia saada olla ehdolla näissä tasavallan presidentin vaaleissa ja erityisesti näin reilun, rehdin ja toista kunnioittavan kumppanin kanssa, kuten Pekan ja aikaisempien ehdokkaiden, että katsotaan sitten myöhemmin, missä vaiheessa voisi juhlia. Just nyt näyttää ihan hyvältä. Tilanne on kuitenkin vielä edelleen auki. Kuinka paljon teitä tällä hetkellä jännittää? No kyllähän se tietysti jännittää, mutta sitten toisaalta niin tässä vaiheessa ne ei oikeastaan itse voi tehdä enää mitään. Katsoa vaan noita prosenttilukuja, kun ne menee joko ylös ja alas ja sitten kun 100% on laskettu äänistä, niin tiedetään missä mennään. Pekka Haavisto, kun vähän yli 70% on laskettu äänistä, teidän osuutenne on 47,4%. Vieläkö teillä toivo elää? No täytyy ensin huomata, että tämä taitaa olla parempi kuin mikä Gallup-luku, mitä on toistaiseksi nähnyt. Eli jotain tässä on tapahtunut, jonkinlaista äänestäjien aktivoitumista. Pieni toivo elää sen osalta riippuen, millaiset äänestäjät on lähteneet sunnuntaina liikkeelle, mutta kyllä tämä on kova takamatka otettavaksi kiinni. Aivan, teillä on kiistatta loppukirja onnistunut, niin kuin itsekin sanoitte, verrattuna noihin viimeaikaisiin kyselyihin. Mitä siinä vaalikampanjan ihan viime hetkillä tapahtui, jotta olette näinkin optimistinen vielä näillä numeroilla? No siinä lähti selvästi liikkeelle sellaiset ihmiset, jotka eivät ehkä puhuneet niin paljon ulko- ja turvallisuuspolitiikasta, vaan olivat huolissaan suomalaisten tilanteesta, köyhyydestä, eriarvoisuudesta, alueiden eriarvoisuudesta. Ja tämä näkyy näillä kampanjakiertueilla erittäin vahvasti, että ei kysytty niin paljon rajasta enää eikä Venäjän hyökkäyssodasta Ukrainaan, vaan hyvin tavallisista arjen asioista. Alexander Stubb, mitä te arvelette? Mihin kysymyksiin tämä vaali lopulta ratkeaa? No kyllähän nämä on hirveän pitkälti aina henkilövaalit ja meillähän oli siinä mielessä tässä toisella kierroksella hyvä tilanne, että meillä oli 2 kokenutta ulkopolitiikan ammattilaista ja sitten jokainen ihminen punnitsee ihan omasta näkökulmastaan, että kumman näkisi tässä tilanteessa paremmaksi tasavallan presidentiksi. Tiedän kerran mä päädyn vaan siihen ajatukseen, että meidän kannattaa suomalaisina olla hyvinkin ylpeitä siitä, että me kykenemme näin vaikeassa maailmanpoliittisessa tilanteessa käymään näin reilut vaalit. Tämä on hyvin harvinaista nykypäivän aikana ei tämä oikeastaan ratkennut mihinkään muuhun kuin reiluun kilpailuun ja jomman kumman on valitettavasti näissä tilanteissa voitettava. On ollut Pekan joukkue, on ollut Aleksin joukkue, mutta tämän jälkeen on vain Suomen joukkue. Pekka Haavisto, mitä te haluatte? Päättyy tämä nyt miten tahansa. Haluatte lausua teitä äänestäneille suomalaisille? No, haluan tietysti kiittää valtavan paljon sekä vaalityöntekijöitä, kaikki, jotka sieltä lähtivät kannattajakortteja keräämään kesällä ja tekivät aivan mahtavan kampanjan. Ja viimeiset päivät jäävät kyllä ikimuistoisesti mieleen, kun ei enää väki mahtunut tilaisuuksiin ja porukka oli paljon liikkeellä. Mutta myöskin haluan kiittää Alexander Stubbia ja hänen tukijoitaan ja kannattajiaan erittäin reilusta kilpailusta ja oikeastaan kaikkia vaalien eteen työtä tehneitä, myöskin näiden 7 muun ehdokkaan osalta. Suomalainen demokratia pohjaa siihen, että ihmiset valitsevat ehdokkaansa ja lähtevät tekemään hänen eteensä kampanjaa ja sitä todella tässä tehtiin. Mutta te vielä varmuuden vuoksi te ette vielä tunnusta ikään kuin tappioitanne tällä
tällä hetkellä? No siellä katsoin asiantuntija Sami Borgin kommentteja ja hän sanoi, että vielä pieni mahdollisuus on olemassa, niin kuuntele häntä mielelläni, mutta melko selvältä peli näyttää. Katsotaan milloin tämä sinetöityy. Kun nyt pieni mahdollisuus vielä on olemassa, niin Alexander Stubb, kysyn teiltä, raksuttaako päässänne tällä hetkellä, että olisiko sittenkin vielä jotakin pitänyt tehdä tai jokin tori käydä? Ei raksuta, että kyllä tässä tehtiin ihan kaikki voitava 6 kuukauden aikana ja niin mitään ei olisi voinut tehdä ikään kuin toisin. Olen ylpeä siitä, mitä meidän tiimi sai aikaiseksi. Mä oon ylpeä myös Pekan tiimistä ja haluaisin kiittää häntä henkilökohtaisesti ja koko hänen joukkuettaan ja 7 ehdokasta, jotka oli aikaisemmin mukana. Tämä oli kunnioittava, hieno kamppailu ja voitto suomalaiselle demokratialle. Pekka Haavisto, ylsittekö te kampanjassanne mielestänne parhaimpaanne? Saitteko näytettyä ja sanottua sen, mitä pitikin? No kyllä hyvin pitkälle sen kampanjan kestäessä. Kampanjahan on pitkä ja siinä tulee erilaisia vaiheita, niin sen kestäessä kyllä ehtii saada näitä. Ja sitten tämä uuden sosiaalisen median, josta meillä molemmilla on nyt kokemuksia tullut, että siellä on kaikkien vanhojen päälle tullut Instagramit ja Exat ja TikTokit ja kaikki nämä. Uskon, että on tavoitettu nyt myöskin nuoremman polven suomalaisia uudella tavalla tässä kampanjassa. Ja nämä sosiaalisen median kampanjat on tulleet kyllä jäädäkseen, että kampanjat ovat muuttaneet tässä muotoaan selvästi. Kiitos. Jäädään seuraamaan vaalilaskennan kehittymistä ja päätöstä. Kiitos. Jännitämme edelleen. Kiitos. Kiitos. Ja tervetuloa takaisin tänne vaalitulosurheilun pariin. Kerrataan hieman tulosta. Kaikki ennakkoäänet on laskettu ja vaalipäivän ääniäkin sinne alkaa kertyä. Ja Pekka Haavisto ikään kuin kipuaa kymmenykseltä lähemmäs Alexander Stubbia, mutta riittääkö se? Se on sitten toinen asia. Sami, sinun arviosi tällä hetkellä. Niin, kyllä tällä hetkellä näyttää siltä, että varmaan noin vähän yli puolet vaalipäivän äänestä on laskettu. Ja Stubb on siinäkin niukasti edelleen Haavistoa johdossa, että kyllä tässä ihmeitä pitää itse asiassa tapahtua, jos Haavisto pystyy vielä koko pelin kääntämään voitokseen. Vaalipäivän äänten osalta itse asiassa uskon, että pieniä mahdollisuuksia vielä on, mutta se koskee vain vaalipäivän ääniä, joita semmoisella 70% äänestysprosentilla tulee olemaan sitten vain 1/3 kaikista äänistä. Ja vaalipäivän äänestys on tosin jäänyt vaisummaksi ilmeisesti niillä Halla-aho-Rehn alueilla. Eli sieltä ei sitten Stubbille periydy niin paljon kuin mitä kenties oletettiin. Joo, tässä on noin joka toisesta vaalipiiristä jo äänestysprosentti tiedossa ja näyttäisi siltä, että se yleislinja on tuolla Itä- ja Pohjois-Suomen vaalipiireissä. Siis tässä vaalissa tietenkin laskennallisia nämä vaalipiirit, niin 5 prosenttiyksikköä jäädään ykköskierroksesta, mikä tarkoittaa sitä, että äänestysprosentti voisi olla juuri sinne asettumassa sinne noin 70. Mutta eli se hintelä pieni mahdollisuus, mikä Haavistolla on, niin se olisi siinä, että Helsinki, Uusimaa, täällä äänestettäisiin kovin vilkkaasti ja täällä Haavisto sitten saisi todellisen äänivyöryn, kyllä. Ja ehkä vielä niin, että täällä nimenomaan esimerkiksi nuoret lähtisivät äänestämään. Kyllä. Siirrymme Stubbin vaalijuhlaan. Siellä puoluejohtaja pääministeri Petteri Orpo haastattelussa. Petteri Orpo, näyttää todennäköiseltä, että Alexander Stubb valitaan. Te haastoitte hänet Lappeenrannan puoluekokouksessa puheenjohtajana 2016. Jos hänet valitaan, minkälaiset välit Suomen presidentillä ja pääministerillä tällä hetkellä on? Meillä on Aleksin kanssa aivan erinomaiset välit ja se, että minulla oli todella tärkeää se, että nimenomaan hän oli meidän ehdokas, koska hän on erityisesti ulkoturvallisuuspolitiikan, puolustuspolitiikan kysymyksissä niissä asioissa, joita tasavallan presidentti johtaa. Hän on vahvimmillaan, hän oli paras kandidaatti ja nyt tämä näyttää todella hyvältä. Loppuun asti odotellaan, mutta... Eli ei jäänyt hampaankoloon. Anteeksi? Eli ei jäänyt hampaankoloon siitä, että haastoitte hänet aikanaan. Ei, kyllä ne on kaukana takana ja varmaan kaikki näkee ja on nähnyt sen, että välit on mutkattomat ja sitä me tarvitaan. Mitä kokoomus tuolla, sanotaan nyt jos Stubb valitaan, tukevalla ulkopolitiikan värisuoralla haluaa ja aikoo tehdä? No kyllä me halutaan huolehtia Suomen ja suomalaisten turvallisuudesta, rakentaa sitä NATO-Suomea. Ollaan integroimassa Suomea nyt lopullisesti länteen
pitää huolta meidän puolustuksesta, meidän raja- ja sisäisestä turvallisuudesta. Mutta mä haluan muistuttaa sen, että Suomessa ulkoturvallisuuspolitiikkaa tehdään ja on tehty yhdessä hyvin laajalla parlamentaarisella yhteisymmärryksellä ja näin tehdään jatkossakin. Me kannamme vastuutamme toki. Kiitos. Näin siis kokoomuksen puheenjohtaja pääministeri Petteri Orpo, ja siihen liittyen otamme chatista Markku Suorasen esittämän kysymyksen, miksi Suomessa ei ole varapresidenttiä, olisiko tämä joskus mahdollista? Tähän on luonnollinen selitys. Niin, Suomessa ei ole varapresidenttikäytäntöä. Syitä siihen en tiedä ihan tarkkaan miksi, en ole siihen perehtynyt, mutta Suomessa presidenttiä sijaistaa pääministeri. Näin kävi esimerkiksi 80-luvun alussa, kun Mauno Koivisto pääministerinä sijaisti sitten presidenttinä Urho Kekkosta, joka sairastui. Sitten täällä on kysytty myöskin, voiko presidentti istua 3 kautta? 2 peräkkäistä tietysti, mutta... Niin, eli Suomessa on se määritelmä, että presidentti voi istua pelkästään 2 peräkkäistä kautta, mutta nyt tässä on painoarvo sanalla peräkkäistä. Eli kyse on nimenomaan siitä, että ei voi valita 3. peräkkäiselle kaudelle. Ja ennen kuin mennään vaalivalvojaisiin, Ari, ihan tiiviisti muutama sana kokoomuksen värisuorasta. Mitä se tarkoittaa? Niin, eli jos Alexander Stubb tulee nyt valittua presidentiksi, niin kokoomuksella säilyy edelleen värisuora ulkopolitiikassa, eli presidentti, pääministeri, ulkoministeri ja myös puolustusministeri ovat kokoomuslaisia. Eli 90-luvun lopulla syytettiin SDP:tä ulkopolitiikan värisuorasta tai sitä arvosteltiin. Nyt kokoomuksella on ollut jo tämän hallituksen ajan tällainen tilanne ja se edelleen jatkuu. Kyllä. Ja me jatkamme chatin perkaamista, mutta nyt mennään Töölön korjaamolle Pekka Haaviston vaalivalvojaisiin. Pekka Haaviston tukijoihin kuuluu pitkäaikainen ulkoministeri ja SDP:n entinen kansanedustaja Erkki Tuomioja. Pekka Haavisto on sanonut, että hän ei ole yhtään punainen, niin miten se on vaikuttanut teidän ajatuksiin ja onko se rokottanut Pekka Haaviston suosiota SDP- ja vasemmistoliiton kannattajien keskuudessa? Punainen on vain nimityssana yhdelle värille. Sen, mitä minä tunnen Haavistoa hyvin pitkältä ajalta, on ihan riittävän punavihreätä minulle. Eli tämä ei vaikuttanut teidän siinä, että lähdette tukemaan Haavistoa? Kyllä. Kysytään siitä, kun tuossa äsken puhuttiin, että juuri lähetyksessä siitä, että kokoomus on saamassa värisuoran. Heillä on pääministeri, ulkoministeri ja jos Stubb nyt voittaa, niin uudelleen presidentin paikka tulee kokoomustaustaisen ehdokkaalle. Niin millainen merkitys tällä asialla on? Ja vielä lisäksi puolustusministeri. Kyllä siellä on merkitystä. Minusta monipuolueen maassa olisi hyvä, että ei olisi tällaista värisuoraa. Presidenttihän on tietysti politiikan ja puoluepolitiikan ulkopuolella, ja presidentti Niinistö on ihan kiitettävästi pitänyt tästä roolista kiinni, pitänyt yhteyksiä kaikkiin puolueisiin, eduskuntaan, valiokuntiin ja niin edelleen. Ja mä toivon, että hänen seuraajansa noudattaa samaa linjaa. No, näyttääkö siltä, että tähän olisi tulossa sitten muutos? No en tiedä, sehän jää nähtäväksi sitten. No, mitä sanotte siitä, että tämän hetken tulostilanteen perusteella voiko Haavisto vielä nousta voittoon? No se vaatisi kyllä pienen ihmeen ja sitten virheitä ääntenlaskussa, että näistä tapahtuisi, mutta koko ajan muuttuu tasaisemmaksi. Kiitos. Muuttuu hiljalleen tasaisemmaksi ja koska peli on näin tiukka, niin olemme päättäneet turvautua kuitenkin tuohon Ylen vankkaan ja vakuuttavaan ennusteeseen. Sen saamme ulos parin minuutin kuluttua. Ja kerrataan kaupungit, maaseutu, pienet äänestysalueet, Helsingin suurimmat alueet valmistuvat hyvin epätahtisesti ja se jollain tavalla heijastuu aina kunakin hetkenä näkyvään tulokseen. Hieman eri lailla kuin kuntavaaleissa tai presidentinvaaleissa, vähän epämääräisemmällä tavalla. Ja nyt meillä on riittävä määrä ääniä eri puolilta. Meillä on oletus äänestysprosentista ja sitten ikään kuin täytetään kummankin ehdokkaan muki tai siilo siihen astisessa suhteessa loppuun saakka ja näin saadaan ennuste lopullisesta tuloksesta. Se on matemaattinen, siinä ei ole mitään korjauskertoimia. Sami, ennusteen käyttö on aika perusteltua nyt. Kyllä se on ja itse asiassa tällä hetkellä vaalipäivän äänissä Haavisto on mennyt Stubbin ohi hyvin niukasti, mutta pitää muistaa, että kaikista äänistä ennakkoääniä on 2/3 ja varsinaisen vaalipäivän ääniä vain 1/3. Siellä jännittyneenä jo
odotetaan reilun minuutin päästä saamme tuon ennusteen ruutuun. Se ilmestyy samalla tavalla kuin tuo tulosnauha siellä tällä hetkellä on tuonne ruudun alalaitaan. Ja tässä on tietysti sellainen jännittävä asetelma myös, että me emme tiedä äänestysprosenttia, eli tässä on vielä pieni spekulaation vara siinä, että minkä kokoiseksi se nousee ja siksikin tuo ennuste on hyvä ottaa nyt käyttöön. Joo, muutamista vaalipiireistä puuttuu vielä, että kyllä se alaspäin suuntaa katsotaan mihin asettuu. Mutta esimerkiksi Helsinki, Uusimaa, ne puuttuvat, ne saattavat tuoda Haavistolle lisää ääniä ja olla kovinkin vilkkaita, koska siellä vaalipäivänä äänestetään enemmän kuin ennakkoon. Monia eri suuntaan vaikuttavia tekijöitä. Ja koska ennusteeseen luotamme, niin uskallamme sanoa, että aika varmasti kohta tiedämme, kuka on Suomen seuraava tasavallan presidentti. Juuri näin. Parikymmentä sekuntia. Jälleen onnea molemmille tasapuolisesti ja kiitos hienosta työstä. Ja Ylen ennusteen mukaan Suomen seuraava presidentti on Alexander Stubb 51,4% kannatuksella ja Pekka Haavisto olisi saamassa 48,6%. No niin, Alexander. Onnittelut Suomen 13 presidentille. Kiitos Pekka. Tämä on ollut rehti, hieno kisa. Mä oon ylpeä, että mä oon saanut olla sun kanssa näissä vaaleissa ehdolla ja kiitos hyvästä kisasta. Kiitos ja menestystä työhösi. Kiitos. Siinä tuli onnittelut Alexander Stubb. Näyttää siltä ja niinhän se on. Teistä tulee Suomen tasavallan 13 presidentti. Mitäs siihen sanotte? Elämäni suurin kunnia ja tasavallan presidentin tehtävä on ihmistä suurempi tehtävä ja se, että ensin sai olla ehdolla näissä vaaleissa, tehdä niinkin hyvän kampanjan Pekan ja 7 muun ehdokkaan kanssa ja sitten loppupelissä vielä saada voittaa, niin tunne on rauhallinen, maltillinen, nöyrä, mutta totta kai samalla olen äärettömän onnellinen ja kiitollinen siitä, että suomalaiset ovat näin sankoin joukoin äänestäneet ja pääsen tasavallan presidentin tehtävää tekemään. Kysyn vielä niin, että kun te viime vuosikymmenen puolivälin jälkeen jätitte suomalaisen politiikan pölyt taaksenne, olisitteko voinut tuolloin kuvitella, että palaatte Suomeen Sauli Niinistön seuraajaksi? Ei ollut niin sanotusti elämän suunnitelmissa, mutta joskus elämässä pitää ottaa vastaan se, mikä tulee ja olla eräänlainen fatalisti ja uskoa, että kun tekee sydämensä pohjasta asioita, jonka itse uskoo ja on arvoilleen uskollinen, niin hyviä asioita tapahtuu. Mutta jos tuo kysymys olisi esitetty todellakin 6-7 vuotta sitten, niin vastaus olisi ollut, että en usko. Pekka Haavisto, te olette jäämässä nyt toiseksi. Tämä oli 3. yritys tähän tehtävään. Mitä ajattelette nyt? No ajattelen tietysti, että tämä oli erinomainen vaalikamppailu 9 ehdokkaan kesken. Vaikeassa ulko- ja turvallisuuspoliittisessa tilanteessa käytiin erittäin asiallinen kampanja, hyvät keskustelut. Suomi tarvitsi näitä keskusteluja ja oli ilo Alexander Stubbin ja hänen tiiminsä kanssa sitten haastaa tätä toista kierrosta ja käydä intensiivinen kamppailu tässä toisen kierroksen kestäessä. Uskon, että Suomi saa nyt hyvän tasavallan presidentin. Alexander Stubb on kokenut osaava henkilöitä tehtävää hoitamaan ja pulinat pois. Kuinka karvas pettymys tämä teille henkilökohtaisesti on? No en ajattele politiikkaa voittojen ja pettymysten kautta, vaan usein sitä kautta, että se on tietty intohimo osallistua yhteiskunnalliseen vaikuttamiseen. Eri tehtäviin valitaan eri ihmisiä ja olen oman poliittisen uran aikana nähnyt nousuja, laskuja, voittoja ja pettymyksiä. Tärkeintä on, että vaalit on käyty hyvässä hengessä ja Suomi saa hyvän johtajan ja kansa pysyy yhtenäisenä. Alexander Stubb, te seuraatte tietysti tässä tehtävässä todella Sauli Niinistöä, huippusuosittua 2 kauden presidenttiä ja tilanteessa, jossa Venäjä käy Euroopassa sotaa, minkälaisen paineen tunnette niskassanne? Lähtenyt siitä, että ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa, puolustuspolitiikkaa tehdään yhdessä. Sen takia on puhunut paljon siitä, että on yhdistävä tekijä. Lähden myös siitä, että nyt on uuden aikakauden alku, ihan niin kuin tasavallan presidentti Sauli Niinistö sanoi 4. päivä huhtikuuta, kun meistä tuli Naton jäsen.
Meillä on uusi kansainvälisen politiikan tilanne, jossa sääntöjä haastetaan, instituutioita haastetaan. Meillä on naapurissa sota, Venäjä käyttäytyy aggressiivisesti, mutta me olemme myös uuden aikakauden edessä, koska me olemme sotilaallisesti liittoutuneet ja me olemme Naton jäsen. Rauhallisin, maltillisin mielin olen varma siitä, että me suomalaiset, kuten aina ennenkin, pärjäämme historian saranakohdissa. Niin pärjäsimme 1917, 1944 ja 1989. Me pärjäämme tänäkin päivänä ja uskon vahvasti siihen, että seuraavien vuosien aikana niin Suomi jatkaa kulkuaan ja tulee olemaan edelleen maailman paras maa. Haluan vielä yhden asian tähän sanoa ja se on se, että nyt tietysti tämä vaalikamppailu ei ole vain ollut rehti, toista kunnioittava ja hyvä demokratian voitto, mutta me olemme puhuneet paljon sodasta, konflikteista, Natosta ja puolustuksesta. Tasavallan presidentin päätehtävä on kuitenkin rauha. Tasavallan presidentin päätehtävä on ylläpitää rauhaa Suomessa ja pitää huolta siitä, että me emme koskaan sotaan ajaudu. Vaikeat ajat edessä. Pekka Haavisto kysyy vielä teiltä, onko teillä neuvoja tulevalle tasavallan presidentille? Kokemusta on teilläkin. No, uskon, että ne neuvot tässä vaalitaistelun tiimellyksessä on annettu moneen kertaan ja niihin palattu ja niitä käyty läpi. Ainoa neuvoni on oikeastaan kuulla edeltäjiä. Meillä on Sauli Niinistö, Tarja Halonen hoitaneet menestyksellä tasavallan presidentin tehtäviä ja se on tehtävä, johon ei oikeastaan ulkopuolelta pysty neuvoja antamaan, mutta ne, jotka siinä tehtävässä ovat olleet, niin niitä kannattaa kuunnella. Mutta sanon kyllä ihan suoraan, että aion myös Pekka Haavistoa mielellään kuulla. Kiitos teille molemmille. Kiitos. Ja tähän kohottautuneeseen tunnelmaan sopii hyvin muistuttaa, että tänään on sovintosunnuntai ortodokseilla. Mutta hämmästyttävän tiukka vaali. Tällaista ei ole presidentinvaaleissa taidettu nähdä. Ei näin tiukkaa lopputulosta, jos saamme tähän ruutuun että tämän historiakuvion näiden aiempien presidentinvaalien tuloksista, niin huomaamme, että tämä ennuste nyt siis 51,4 Stubbille ja Haavistolle 48,6, niin se on todella tiukin, mitä meillä tässä nykymuotoisten presidentinvaalien kakkoskierroksella on. Haluaisin tähän yhteyteen sitten tuoda senkin vielä, että jos kansalaiset miettii, että minkä takia tämä tulos poikkeaa tai ennuste poikkeaa näistä kannatusmittauksista, niin nähtävästi meillä on kaksi pääsyytä siihen. Se on se, että äänestysprosentti laskee nyt ykköskierroksesta 4-5 prosenttiyksikköä hyvin todennäköisesti, ja Haaviston kampanjan loppukirja on toinen pääselitys, ja sehän näkyy jo itse asiassa myös kannatusmittauksissa. Ja uutisena voin kertoa, juuri korvaani kuiskattiin, että äänestysprosentti on 70,7%, eli 4,3 prosenttiyksikköä pudotusta aiempaa. Hyvin tyypillistähän on, että kun valitaan kahdesta, niin prosenttiyksiköiden ero ei tule olemaan kovin suuri. Näin kävi EU-kansanäänestyksessä ja hyvin monessa näissä vaaleissa, mutta tavattoman tiukka vaali. Tiukka kisa ja kannattajat ovat kahtia jakautuneet. Voi sanoa, että kansa on kahtia jakautunut, mutta kuten kandidaatit tuossa itse sanoivat, niin kisa on ollut hyvin toisia kunnioittava ja nyt tietysti yksi ensimmäinen tehtävä, mitä uusi presidentti työkseen itselleen ottaa, on saada koko kansa taakseen. Tuli mieleeni, että Stubb joskus itse sanoi haastattelussa, että kun hän oli pääministeri, niin siinä työssä raskainta oli se, että kaikki halusivat hänen epäonnistuvan. Presidentin työssä yleisesti suomalaiset kuitenkin haluavat presidentin onnistuvan, joten tämmöinen kansan kokoaminen ei liene mahdotonta. Ja ennuste pääsi hyvälle tuntipalkalle, hylkäsimme sen saman tien, palasimme takaisin reaalilaskentaan, eli varmistimme tuon ennusteen avulla sen, että tulos tulee aika tarkkaan pysymään tuossa. Olemme nyt reaalilaskennassa, tilanne 51,7, Stubbille, Haavistolle 48,3 ja menemme vihreitten vaalijuhlaan, siellä puheenjohtaja Sofia Virta. Ja täällä vihreiden valvoissa vielä hurrataan, mutta ilmeet menivät aika vakaviksi, kun äsken tuo ennuste tuli. Mutta vihreiden puheenjohtaja Sofia Virta, Pekka Haavisto on yrittänyt presidentiksi nyt 3 kertaa, niin mitä näistä yrityksistä jäi käteen?
Aivan ensimmäiseksi haluan onnitella Alexander Stubbia, joka on Suomen tuore presidentti. Toivon, että Suomi seisoo yhteneväisesti hänen takanaan. Mutta olen äärettömän ylpeä Pekasta, kaikista ihmisistä, jotka täällä tänäänkin on paikalla ja ollut tekemässä kampanjaa. Tämä on ollut upea kampanja, toivoa luova kampanja ja tiedän ammattipoliitikkona, että se vaatii aika paljon itsestään antamista. Pekka on antanut valtavasti omasta elämästään, kokemuksestaan ja osaamisestaan ja itse ajattelen, että Suomi olisi sitä nyt tarvinnut, mutta nyt saamme varmasti Alexander Stubbista erinomaisen presidentin myös Suomeen. No, olisiko vihreiden pitänyt tehdä jotain toisin? Pekkahan teki kansanliikkeen kampanjan, niin kuin tänään näkyy. Täällä on ihmisiä ihan eri puolueista, eri väestöryhmistä. Ja sitä Suomi tarvitsee, yhteneväisyyttä yli puoluerajojen. Hän on myös vihreiden tukema ehdokas. Ja johdat tosiaan oppositiopuoluetta, niin mistä se kertoo, että kokoomus on voittanut nyt putkeen eurovaalit, kuntavaalit, aluevaalit, eduskuntavaalit ja nyt presidentinvaalit? No varmasti kokoomuksen viesti siinä tapauksessa puhuttelee suomalaisia. Meillä on demokratia, jota me kunnioitamme ja he ovat saaneet paljon ääniä ja menestystä, mutta kyllä uskallan näin vihreiden puheenjohtajana eduskunnassakin tänä keväänä haastaa välillä heidän ajatuksia ja sitähän se on. Me tarvitaan moniäänisyyttä ja nöyrästi otetaan tulos vastaan, niin kuin Pekkakin tuossa upeasti osoitti, että rakentavasti ja hyvässä yhteishengessä jatketaan. Kiitos. Kyllä. Onnistuin saamaan täältä halausten ja onnittelujen keskeltä tulevan presidentin puolison Susan Ines Stubbin. Aivan ensimmäiseksi onnittelu teillekin. Mitä mielessä nyt pyörii? Olen todella kiitollinen tästä mahdollisuudesta palvella Suomea ja suomalaisista ja se on iso kunnia. Presidentin puolisona, minkälaisen roolin haluatte ottaa? En tiedä vielä. Katsotaan, miten... Jos voisitte sen yksin päättää, haluaisitteko jatkaa työtänne tavalla tai toisella? En ole päätynyt. En tiedä vielä, mitä minä tekisin. Se on iso päätös ja täytyy ymmärtää paremmin, mitä se tarkoittaa tässä roolissa. Tässä on vielä muutama viikko aikaa. Onko jotain tiettyjä asioita, teemoja, joita haluaisitte nostaa esiin keskusteluun tai vaikuttaa? Joo, esimerkiksi perheiden hyvinvointi ja ihmisten yhteen tuominen musiikin ja urheilun kautta, koska mä pidän molempia. Ja sitten syrjäytyneiden ihmisten kanssa työskentely, se olisi kiva. Onnea vielä kerran. Kiitos. No niin, Johanna Vuorelma siirtyy myös tähän pöytään. Pätevyys, kokemus, osaaminen, puoluekanta, arvot. Näillä äänestäjät ilmeisesti tätä ovat puntaroineet omaa päätöstään. Johanna Vuorelma, minkä sinä nostat merkittävimmäksi? Jos kysytään suomalaisilta, niin meillähän äänestäjät sanovat, että se kaikkein merkittävinen on tämä ulko- ja turvallisuuspoliittinen osaaminen ja kokemus. Mutta se on tietenkin, kun kysytään ihmisiltä, että mikä siellä on merkittävin. Todellisuudessa kuitenkin siellä on valtava määrä erilaisia tekijöitä, jotka vaikuttavat. Tässä tilanteessa, jossa ulko- ja turvallisuuspoliittinen linja näiden ehdokkaiden välillä on ollut niin samankaltainen, niin on vähän niin kuin jouduttukin hakemaan sitten sellaisia tekijöitä, jotka eivät varsinaisesti liity poliittisiin kysymyksiin. Meidän pitää tehdä tästä tutkimusta vaalien jälkeen. Mehän aina vaalien jälkeen tarkastellaan sitä, että minkälaiset tekijät siellä on. Yhtäältä on se, mitä äänestäjät itse sanovat, mutta toisaalta on myös sellaisia tiedostamattomia asioita, jotka myös vaikuttavat. Ja jos on 3 tai 4 miljoonaa äänestäjää, niin voisi kärjistäen sanoa, että henkilövaalissa voi olla saman verran perusteita äänestää. Ihmiset valitsevat hyvin omaperäisin perustein. Ja juhlavasta tunnelmasta huolimatta muistutan siitä, että ensimmäisellä kierroksella nostatimme jonkinlaisen myrskyn pohtimalla Pekka Haaviston avoimen homoseksuaalisuuden vaikutusta äänestäjiin. Ja yllättävästi sitten tuli tutkimustulosta ja palautetta siitä, että sillä on yllättävän suuri vaikutus. Eli elämme konservatiivisemmassa maassa kuin mitä kuvittelemmekaan. Tutkimusten mukaan tosiaan siellä on sellainen 30-40%, jotka vastaavat, kun kysytään, että mitkä tekijät vaikuttavat omaan äänestyspäätökseen, niin puolison
sukupuoli on sellainen. Sehän perinteisesti on nimenomaan sellainen konservatiivinen arvo. Eli jos ihminen ajattelee konservatiivisesti ja asettuu siihen konservatiiviseen arvomaailmaan, niin tämä voi olla yksi niitä tekijöitä. Sitten voi olla sellainenkin tekijä, että onko ehdokas käynyt armeijan. Sekin on perinteisesti sellainen kysymys, joka nimenomaan puhuttelee konservatiivisesti orientoitunutta äänestäjää. Ja Suomi on, kuten sanoit, meillä on aika vahva konservatiivinen vire suomalaisessa yhteiskunnassa. Se ei välttämättä näy niin vahvana Helsingissä tai muissa suurissa kaupungeissa, mutta kun mennään niiden ulkopuolelle, niin se voi olla se hyvin vallitseva vire ja siellä. vastaavasti myös Pekka Haaviston viehätyksen yksi osa oli tällainen yleisedistyksellisyys, johon sisältyy sitten myös tällainen liberaalius tai edistyksellisyys. Yes, kyllä. Ja se voi olla myös, pitää muistaa, että meillä on Suomessa paljon vähemmistöjä. Ja sellaisessa tilanteessa, jossa meillä on ehdokkaana vähemmistöä edustava ehdokas, niin se voi olla myös syy äänestää ehdokasta. Eli on kyse sitten seksuaalisesta suuntautumisesta tai jostain muusta vähemmistöryhmästä, niin se myös puhuttelee osa äänestäjistä. Tähän voi ehkä vielä sen sanoa, että mikään lakihan ei Suomessa velvoita presidentin puolisoa millään tavalla. Eli periaatteessa hän voisi pysyä vaikka tyystin syrjässä julkisuudelta, mutta tässä vaalissa niin molemmat kandidaatit ovat tuoneet puolisonsa tai puolisot itse ovat astuneet julkisuuteen ja ikään kuin esiintyneet aikakauslehtien kansissa ja niin edelleen. Ja Kyllä. Pian pöytä jatkaa keskustelua. Chatissa on kysytty monenlaisista aiheista ja yksi on vaalikeskusteluissa esiintyneet teemat, tietysti ulko- ja turvallisuuspolitiikka, NATO-asiat tosi vahvasti esillä, mutta on myös kysytty, että miksi ei vaikkapa ilmastonmuutoksesta tai muista tämmöisistä muista kuin varsinaisesti presidentin toimivaltaan kuuluvista aiheista. Matti Pesu, miksi tällaisten teemojen painoarvo on jäänyt vähän vähemmälle? No ajanriento, eli Euroopassa käydään sotaa, Suomesta on tullut NATO-jäsen. Nämä kysymykset on vaan pinnalla ihmisten mielissä ja ne on teemoja, joissa presidentillä on konkreettista valtaa. Presidentillä voi olla myös valtaa diplomaattisissa kysymyksissä ja arvojohtajana, mutta ehkä se ajat ohjaa hyvin vahvasti tämän kovan turvallisuuden asialistaan. Sauli Niinistö piti ilmastonmuutosta ja tätä teemaa kuitenkin esillä. Oliko Arilla tähän joku täydentävä kommentti? Että ilmastonmuutoshan on myös turvallisuuspoliittinen kysymys. Eli kun ilmastonmuutos tekee joitain asuinsijoja kelvottomiksi, sieltä lähtee ihmiset siirtolaiseksi ja Sahelin alueelta Afrikasta lähdetään pyrkimään todennäköisesti aika paljon Eurooppaan. Ja se tarkoittaa sitä, että meidän tämä siirtolaisuus-asia pitää ratkaista ja se paine on entistä suurempi. Nyt kun ollaan reaalilaskennassa ja katsotaan tosiaan 51,7, Stubbille 48,3, Pekka Haavistolle, niin kuin toinenkin pöytä totesi, niin tämä on tiukempi kuin ehkä gallupit ennakoivat. Onnistuiko Haavisto tässä kampanjan loppukirissä vai mikä Matti Pesu, mikä ratkaisi tämän tuloksen? No paha sanoa ihan mikä ratkaisi, että selvästi Haavistolla oli hyvä loppukiri, jos katsoo näitä viimeisimpiä Gallup-tuloksia, mutta ei sitten ihan riittänyt. Että varmaan on koko joukko kysymyksiä, jotka sitten niin kuin äänestäjien valintaan vaikutti, mutta ehkä tässä niin kuin jo hyvissä ajoin spekuloitiin, että asetelma saattaa suosia porvariehdokasta ja näin nyt käy. Ja muistetaan, että kannatuskyselyt eivät ennakoi vaalitulosta, vaan ne kertovat sen kannatustilanteen sillä hetkellä, kun ne tehdään. Ja Haavistolla on ollut selkeästi tässä loppukiri. Mutta niin kuin puhuttiin, niin ajan riento, tämä turvallisuuspoliittinen tilanne, tuleva NATO-presidentti, näin muun muassa Alexander Stubb on pitänyt tätä teemaa vahvasti esille ja hän on profiloitunut tällaisena lännen miehenä, jos näin voidaan sanoa. Niin kyllä, siis Stubbhan sanoi jossakin tilanteessa, että seuraava presidentti keskittyy hyvin paljon NATOon ja sitten totta kai myös EU on siinä sivussa sen verran, kun se presidentille kuuluu, mutta siis se, että selkä on käännetty Venäjälle, koska Suomella ja Venäjällä ei tällä hetkellä ole poliittisia suhteita. Presidentti ei ole missään tekemissä Venäjän presidentin kanssa. Stubb oli tiukemmalla linjalla muun muassa suhtautumisessa Venäjään ja muutenkin, niin uskotko, että tämä oli yksi ratkaiseva tekijä? No ehkä mä sanoisin, että kaikilla ehdokkailla oli, jos ajatellaan yleistä Suomen
pidemmän ajan turvallisuuspoliittisen linjan niin hyvin tiukat Venäjä-kannat. Et en ehkä usko, että ne erottuvat enemmän kuin nyansseja. Että tuskin se Venäjä itsessään on ollut ratkaiseva kysymys, koska just kaikki ehdokkaat oli hyvin samantyyppisiä kannoilla. Kiitoksia Matti Pesu ja muistakaa, että chatti jatkuu edelleen koko lähetyksen loppuun asti. Katsotaan sitten tätä tulosta vielä hiukan tarkemmin. Eli tässä on koko maan tilanne, kun äänistä on laskettu 98%. Alexander Stubb saamassa 51,7% äänistä, Pekka Haavisto 48,3%. Ja sitten äänimäärässä Stubb reilu 1,5 miljoonaa ääntä. Ja tuossa nyt on tuo suunnilleen 100 000 ääntä sitten erona Haaviston ja Stubbin välillä. Ja tällä hetkellä tuo ero, mikä on ääniosuuksissa, on tällaisen suoran kansanvaalin tiukempia eroja toisella kierroksella. Ja äänestysprosentti siis 70,7. Se on 4,3 prosenttiyksikköä vähemmän kuin ensimmäisellä kierroksella. Eli todella vilkas ennakkoäänestys ei tarkoittanut sitä, että sitten vaalipäivänä oltaisiin oltu myös runsaasti äänestämässä. Ja jatkamme täältä pöydästä sitten uuden tilanteen, uuden tulevan arjen pohdiskelua. Seuraamme on saapunut Elina Valtonen, kokoomuslainen ulkoministerimme ja pöytään on palannut Matti Vanhanen, ex-pääministeri, ex-puhemies, ex-puoluejohtaja ja niin edespäin. Elina Valtonen, ulkoministerin kannalta, kuinka kuvittelette, että työ alkaa uuden tasavallan presidentin kanssa? No kyllä mä uskon, että aika vauhdikkaasti saa nähdä, joutuuko itsekin hommaamaan kuntopyörän takaisin tuonne omalle työpaikalle, työhuoneeseen. Ei, mutta siis täytyy sanoa, että molempien kanssa olisi kyllä yhteistyö sujunut erittäin hyvin, molemmat erittäin kokeneita. Mutta ehkä tähän maailman aikaan ja tietenkin kun Alex puoluetoveri on ja hyvin pitkältä ajalta tunnen, niin kyllä tässä ajassa nuo kansainväliset kontaktit on kyllä kultaankin kalliimpia. Ihan käytännössä, kuinka usein teillä on ollut neuvonpitoa, tiedontasausta nykyisen presidentin Sauli Niinistön kanssa? No kyllähän meillä erittäin usein sitä on. Tietysti on TP-UTVAn kokouksia säännönmukaisesti. No sitten meillä on tasavallan presidentin ja ulkoministerin ihan virallisia kokouksia säännöllisesti. Ja sitten tietenkin, kun aina jotain tapahtuu ja nyt valitettavasti viime kuukausina on aika paljon tapahtunut, niin sitten nopeastikin. Teidän pääministerikaudellanne, Matti Vanhanen, kuinka tiivistä se ihan käytännössä se yhteydenpito oli? No se yhteistoiminta hallituksen ja presidentin välillä tapahtui käytännössä niin, että tietysti esikunnat, kabinetit keskusteli jatkuvasti. Pääministeri tapasi presidentti Halosen viikoittain pääministerin huoneessa ennen presidentin esittelyä. Noin puolen tunnin, 3 vartin tapaaminen ilman mitä esityslistaa. Se oli vapaamuotoista tietojen vaihtoa. Ja ymmärtääkseni samana päivänä presidentti tapasi ulkoministerin presidentin linnassa. Eli se on tiivistä ja sen lisäksi tietysti on puhelin ja muut välineet käytössä. Ja se on yksi osa tällaista suomalaista perintöä ulkopolitiikan konsensuksesta. On ja se varmaan vaihtelee henkilöistä riippuen se tapa, millä tapahtuu, mutta että perustuslakihan velvoittaa nämä tahot keskinäiseen yhteistoimintaan ja ellei yhteisymmärrystä löydy, niin tarvittaessa eduskunta ratkaisee kiistan. Mutta perustuslaki ei anna muotoja, valtiosääntö ei anna tarkkoja muotoja esimerkiksi tähän yhteydenpitoon ja aikanaan EUn myötä jouduimme uudenlaiseen tilanteeseen. Tuli lautaskiistoja siitä, onko EU-politiikka, onko se ulkopolitiikkaa vai onko se Euroopan sisäpolitiikkaa, kuka edustaa. Silloin päädyttiin sitten siihen, että pääministeri edustaa EU-politiikassa. Elina Valtonen nyt NATO-Suomi. Tässä tulee uudenlaisia tilanteita, käytänteitä, joita ei ole määritelty. Tuleeko eteen lautaskiistoja? No ei tässä lautaskiistoja tule eteen. Mun mielestä oikein hyväkin asetelma tämä on myös meidän niin kuin perustuslain hengen kannalta se, että siinä missä pääministeri johtaa EU-politiikkaa, niin tasavallan presidentti ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa ja on esimerkiksi NATO-huippukokouksissa tietysti Suomen delegaation vetäjä. Ja se takaa ainakin sen, että laaja-alaisesti Suomen päättäjät tapaa kansainvälisiä kollegojaan ja keskeisiä liittolaisiaan
Koska jos olisi niin, että meillä olisi pääministeri vetämässä sitä NATO-delegaatiota, niin silloin kyllä presidentti jäisi väistämättä aika syrjään. Mutta mielestäni tämä on toiminut erittäin hyvin ja tietenkin tässä nyt matkan varrella sitten asioita voidaan tarkastella, mutta en ole nähnyt, että tästä perustuslain hengestä nyt olisi mitenkään kovinkaan suurta tarvetta keskustella edes. Mutta pieni, jos nyt ei lautaskiista, niin kynäkiista meinasi tulla, että kuka allekirjoittaa sopimusta Yhdysvalloissa, onko se ulkoministeri vai puolustusministeri? No eipä siinä kyllä mitään kiistaa ollut, kun itse kutsuin puolustusministerin mukaan allekirjoittamaan sopimuksen, kun tapasin ulkoministeri Antony Blinkenin meidän kokouksessa siellä ja tässäkin asiassa niin tiivis yhteistyö ulko- ja turvallisuuspolitiikassa. Tietysti tämä puolustusyhteistyösopimus on semmoinen, että meillä juuri ulkoministeriössä valmistellaan siihen liittyvää hallituksen esitystä. Se saadaan tässä kevään aikana eduskuntaan, mutta sitten taas vastaavasti puolustushallinto tässä ihan käytännön työssä toki vastaa sen sopimuksen toimeenpanosta. No muistutetaan lyhyesti vielä EU-laajeneminen. Se saattaa muuttaa perusteita kovasti. Perussopimuksia pitää mahdollisesti uusia. Tästä ei ole juuri puhuttu. Ei, vaalikampanjassa siihen aika vähälle osalle, johtuen siitä, että se on tietysti ensisijassa hallituksen ja eduskunnan aihetta, mutta mikäli sitä lähdetään muuttamaan, niin se tietysti vaikuttaa unionin luonteeseen ja silloin kyllä kansallista merkitystä ja perussopimuksen vahvistaa myös Suomen tapauksessa eduskunnan ratifioinnin jälkeen tasavallan presidentti, että ei presidentti siitä täysin sivussa ole. Mutta voisi sanoa, melkein voisi toivoa, että 6 vuoden aikana se ei tule eteen, koska siinä ei ole helppoja valintoja tehtävissä. Ehkä tästä yhteistoiminnasta vielä on tärkeää, että se toimii myös NATO-asioissa niin, että myöskään huippukokouksessa ei esimerkiksi eduskunta aseteta koskaan tapahtuneen tosiasian eteen, vaan että on olemassa järjestelmä, jossa hallituksen kautta eduskunta saa informaation ja itse toivoisin kyllä, että tästä tehtäisiin myös kirjaus johonkin. Muutenhan tässä maailma ei ole odottanut meidän presidentinvaaleja ja uudella presidentillä tulee olemaan lähiviikkoina tarve kyllä niin kuin päivittää tietonsa, saada ulkoministeriöstä ja puolustusministeriöstä ja suojelupoliisista ja muusta tilannepäivitys ja usko, että hän ottaa kyllä kovan kurssin tässä. Joka ilman suunnalla on kyllä, tapahtumia. Kiitoksia tästä keskustelusta. Kiitos. Ja menemme Turkuun. Siellä Turussa paikalliset vihreät ovat kokoontuneet valvojaisiin Kauppatorin laidalla sijaitsevan ravintolaan. Ollaankohan siellä nyt sitten Kallella Kypärin paikalla? Minna Ruusa. Täällä Turun keskustassa riemu repesi kello 20 aikaan, kun tuli nuo ennakkoäänet. Vähän oli porukka ensin, että uskaltaako tässä iloita, mutta kyllä iloittiin kovasti tässä seurueessa, mutta sitten vähän rauhallisemmin on otettu sen jälkeen. Tässä on kampanjan hengetär, entinen kansanedustaja ja nykyinen kaupunginvaltuutettu Janina Andersson. Minkälainen kampanja tämä 3. Haaviston kampanja sinulla on ollut? Täytyy sanoa, että oli ihanaa olla kaupungilla ja se olo, kun selvästi yli puolet turkulaisista ajattelee, että Pekka on numero 1. Ja meillä oli koko ajan sellainen olo, että kaikki mitä me kohdattiin oli sellaiset, että ne ymmärsivät, että Pekka on hieno ihminen, hieno, lämmin, aito ihminen. Juuri sellaista me tarvitaan kriiseissä. Täytyy vaan toivoa, ettei Suomi kohtaa kriisiä lähiaikoina, koska hän olisi ollut siihen kun tehty. Ja kyllä varmaan Alexander Stubbkin siihen pystyy ja hän on oppinut nyt paljon Pekalta matkan varrella. Niin, tässä oli sellainen riakas tunnelma, mutta nyt ehkä sitten vähän rauhoitutaan. Miten nyt kokoatte joukkonne? No, täytyy vaan sanoa, että vaaleja tulee ja vaaleja menee. Tämä meni niin tiukille, että oli jo semmoinen olo, että hei, Pekasta tulee presidentti. Mutta nyt täytyy ehkä uskoa siihen, että ei tällä kertaa nyt tullut. Mutta hyvä Suomi on saanut tämän prosessin ja tämän keskustelun, joka varmasti on vienyt meitä ihmisinä lähemmäs toisiamme ja ymmärrystä ehkä lisännyt. Mä toivon, että tämä on oikeasti tehnyt meistä parempia ja inhimillisempiä ihmisiä. Konsta Weber on ollut tässä varsinaisena kampanjapäällikkönä. Mitä tästä kampanjasta voi ottaa sitten jatkoon
jatkoon mukaan teidän jatkosuunnitelmiin? No ainakin se, että on ollut tosi positiivinen meininki. Just vähän niin kuin Janina sanoi, että kun kohdataan ihmisiä kaduilla, niin ne, jotka Pekkaa äänesti ja kannattajakortin kirjoitti, niin ne kyllä oikeasti halusi nimenomaan Pekkaa kannattaa. Niin tavallaan se lämpö, joka tulee siitä, kun itse kohtaa ihmisiä, niin tavallaan kun tietää, että ehdokas on diplomaattinen, lämmin tyyppi, niin tavallaan se välittyy sitten myös niistä kohtaamista niin ihmisistä. Niin se jotenkin, että sen ottaa mukaan muihin kampanjoihin, niin se on tärkeä juttu. Mikä on se ehkä syynä, että Haavisto oli sitten niin suosittu Turussa? No ehkä tämä Pekan tyyli sopii meille. Hän on tosi semmoinen sivistynyt herrasmies ja turkulaiset on tällaisia. Me ollaan semmoisia, sellaisia ehkä vähän kansainvälisiä ja sivistyneitä ja Pekka istuu juuri turkulaiseen sielun maisemaan. Mitä sinä ajattelet? No niin kuin Martti Suosalo sanoi, niin Pekka on aina tyylikkäänä. Hiukset on aina mintissä ja tyyli on kunnossa ja turkulaisetkin tunnetaan niin kuin tyylikkyydestä kuitenkin tämän syvän sivistyksen ja lämpimän sydämen lisäksi. Näin jatkuvat täällä vaalivalvoissa. Teillä kuitenkin niin kuin tällaiset kiitokset jatkuvat vielä kampanjaväen kesken. Kyllä ja edelleen me ollaan iloisia, että tämä ei ollut semmoinen surullinen juhla, vaikka oltaisiin oltu vielä iloisempia, jos Pekka olisi presidentti. Näin, täällä juhlat jatkuvat ja me jatkamme täältä Turun ryhmän kanssa seuraavaksi sitten voittajan bileisiin, eli tuonne lähelle Stubbilaan kahvilaan. Lähes kaikki äänet alkavat olla lasketut. Ja äänestysprosentti siis 70,7. Puidaan sitä hieman. Eli ensimmäisen kierroksen ennätyksellisestä 75 pudottiin hieman ihan hyvä lukema, mutta vaalipäivä jäi kuitenkin nyt selvästi vaisummaksi. Joo, tämähän on tämä varsinaisen vaalipäivän äänestysaktiivisuus 24 ja rapiat, niin se on kyllä historiallisen heikko. Suomi on varmaan maailman ainoa maa, jossa varsinaisena vaalipäivänä käy äänestämässä harvempi kuin joka 4. äänioikeutettu, kun mietitään tätä äänestysprosenttia. Tämä oli muuten itse asiassa myös pieni viesti siitä, että näitä äänestysaikajärjestelyjä voitaisiin Suomessa miettiä. Tuossa nyt kertauksena äänestysaktiivisuus presidentinvaaleissa tällä nykyvaalitavalla ensimmäisellä kerralla into suuri. Siinä oli kaikenlaista vapautumisen ja uuden mahdollisuuden hyödyntämistä ja edelleen sitten tiukkoja vaaleja ja sitten pudottiin. Ehkä tässä nyt sitten pudottiin semmoiselle presidentinvaalien normaalille tavalle, mutta avaako tämä sitten jälleen keskustelua esimerkiksi sähköisestä äänestämisestä? Voi olla, että avaa, mutta tosiaan on se, että meillä on ollut pari nettiäänestystyöryhmää oikeusministeriössä ja tällä hetkellä tietoturvasyistä ja näistä erilaisista hybridiuhkista johtuen, niin se asia on ihan perustellusti minun mielestä jäissä. Ja todettakoon ääneen, että olemme tietenkin olleet kuulolla ja seuranneet koko ajan, tuleeko jotakin häirintää, tuleeko jotain hybridiuhkia ja toistaiseksi mitään tällaista ei ole. Kyllä. Tässä äänestysaktiivisuus sitten eri vaalipiireissä. Jos hihkaisen tähän väliin vielä sen verran, että verrattuna esimerkiksi eduskuntavaalien äänestysprosenttiin, joka oli 72, niin sillä tavalla voidaan olla kyllä vähän murheellisia tämän toisen kierroksen äänestysaktiivisuudesta, koska näihin vaaleihin on kuitenkin liittynyt tällainen selvä innostus. Kyllä. Niin olisi luullut, että se säilyy siellä lähempänä 75, mutta nyt päästetään Sami noitten vaalipiirikohtaisten. Joo, jos saadaan vielä ne vaalipiirikohtaiset äänestysaktiivisuustiedot tuohon ruutuun. Saammeko vielä lyhyesti siinä tuo? Niin, tässä on tietysti hurjan paljon nyt näitä vaakapalkkeja, mutta sen verran haluan tässä todeta, että eniten tätä pudotusta on ollut kyllä juuri niissä vaalipiireissä, missä eduskuntavaalien vaalipiireissä, missä uumoiltiinkin, eli perussuomalaisten ja keskustan kannatuksen vahvoissa vaalipiireissä. Eniten äänestysprosentti laski ykköskierrokselta Vaasan vaalipiirissä 6,2 prosenttiyksikköä, ja sitten meillä on näitä yli 5 prosenttiyksikön pudotuksia Satakunnassa, Savo-Karjalassa, Oulun vaalipiirissä ja Lapin vaalipiirissä. Eli todellakin juuri näitä perussuomalaisten ja keskustan vahvoja vaalipiirejä. Joku voi myös laskea korrelaatiota pakkasasteisiin, mutta taisi olla ensimmäiselläkin kierroksella varsin kylmää. Ja täältä pakkasista mennäänkin sitten hetkeksi etelän lämpöön. Moni pakenee osaksi talvea Espanjaan ja äänestäminen ei siellä hirmuisesti ole innostanut, mutta Fuengiroolassa on silti vaali-illan huumaa.
Täällä Fuengirolassa asuu 30 000 suomalaista ja osa heistä on kerääntynyt tänne ravintola Kukkoon tänä iltana. Täällä siis voi kerätä paljon ääniä ja sekä Stubb että Haavisto on käynyt täällä nimenomaisessa ravintolassa kampanjoimassa. Nämä vaalit tuntuvat kyllä innostavan ihmisiä. Mikä täällä on nyt tunnelma? No meillä on täällä hyvä tunnelma. Me ollaan saatu huippupresidenttiä, jolla on itsellä myös ulkosuomalaista taustaa ja siten varmasti osaa ottaa huomioon Suomen aseman yhtenä globaalina tekijänä niin suuressa maailmassa, eurooppalaisena valtiona. Arvaan, että sullakaan ei ollut mitään vaikeuksia löytää ehdokasta, vai? Ei, kyllä se oli alusta saakka selvä ja mun mielestä se oli hieno tämä tulos, että Suomi ei ole punainen eikä vihreä, vaan sinivalkoinen, että siitä kannattaa olla kaikkien ylpeä. Mutta hyvän vastuksen Haavisto antoi, mutta parempi voitti. Eli mikä sai tekemään juuri tämän päätöksen? No kyllä se, niin kuin tässä paljon puhutaan, että onko se henkilövalinta, mutta kyllä ainakin mulla, niin kuin, mä menin puoluekantaa edellä ja sitten kun vielä löytyi hyvä mies sieltä takana, niin mikä sen parempaa. Ja nyt saatiin todella mahtava presidenttipariskunta myöskin edustaa Suomea tuolla ulkomailla. Mikä ratkaisi sun kannan? No aika lailla samoilla, että samoja arvoja kuin Stubb, niin jaan ja tietysti puoluekanta on ehdottomasti loistava. Ja molemmat täytyy sanoa, että kun me ollaan saatu nauttia molempien presidenttiehdokkaiden vierailut täällä ja molemmat teki hyvän vaikutuksen ja kilpailu oli loistava, mutta olemme hyvin onnellisia siitä, että Stubb on meidän maamme isä nyt. Täällä tuntuu olevan kaikki aika samaa mieltä teidän kanssa. Täällä on champagnepulloja, boksautelluja. Ja champagne taitaa olla kavaa. Kaavaa tietysti, kun Espanjassa ollaan. Millä mielellä te nyt jatkatte illanviettoa, kun teidän ehdokas on voittanut? No ihan sillä, millä yrittäjän pitää, eli ajoissa nukkumaan ja huomenna hommiin, että pidetään Suomi iskussa. Joo, juhlat oli tässä. Kiva ilta kaiken kaikkiaan, mutta paluu arkeen. Että sääliksi käy niitä tulevan presidentin turvamiehiä, että pitää olla aika hyväkuntoisia kavereita, että pysyy Aleksin perässä. Kiitoksia teille ja hyvää iltaa. Kiitos samoin. Ja keskustelu jatkuu täällä studiossa. Lisää asiantuntijoita on liittynyt. Seuraamme Hybridikeskuksen johtaja Teija Tiilikainen, tervetuloa. Kiitos. Ja Matti Pesu ulkopoliittisesta instituutista edelleen täällä. Teija, mitä voidaan sanoa vaalien sujumisesta? Ainakaan mitään näkyvää tai julkisuuteen noussutta tietoa vaalihäirinnästä. Onko sitä ollut? Ei ole tullut tietoa mitään sellaista merkittävää suoranaista ulkovaltoja näihin vaaleihin kohdentamaa häirintää. Toki Venäjä on kyllä käyttänyt nämäkin vaalit hyödykseen oman disinformaatiokampanjansa edistämiseksi. Eli on kyllä kerrottu näiden kärkiehdokkaiden tai toisen kierroksen ehdokkaiden jyrkistä Venäjä-kannoista, pidetty kantoja epäsopivina ja jälleen kerran muistutettu siitä, että Suomen NATO-jäsenyys oli ikään kuin Suomi hyppäsi Yhdysvaltojen kelkkaan ja sillä tavalla luotu tätä väärää mielikuvaa valtioiden välisen huonon suhteen alkuperästä. Minkälaisessa murroksessa Suomen tasavallan presidentin rooli on nyt, kun Alexander Stubb on aloittamassa virkakauttaan, niin mihin kaikkeen presidentin pitää varautua? No, Euroopan ja Pohjois-Euroopan turvallisuustilanne on semmoinen, että vähän niin kuin sattuu ja tapahtuu. Jos ajatellaan viime kesänä aloittanutta hallitusta, niin siinä ei kauan mennyt, kun sitten Venäjällä oli tämä Wagnerin kapina. Ja ei voida täysin sulkea pois sitä, että Venäjä haluaisi jollain tavalla testata nyt, kun meillä on uusi presidentti, lähtee jonkinlaista koepalloa. Ei ole mitenkään kirkos kuulutettua, mutta jännitteet tuottaa kaikenlaisia yllätyksiä. Ja toki sitten on vielä niin kuin pidemmän aikavälin Suomen uusi turvallisuuspoliittinen linja, jonka betonoimista presidentti nyt sitten jatkaa. Mitä sanot Teija tähän? No juuri näin. Eli kyllähän tällainen murroskohta myöskin sit ulkopoliittisessa johtamisessa saattaa tarjota houkutuksen, yrittää testata jotenkin sitä johtamista. Toimiko täällä sitten päätöksenteko entiseen malliin vai voisiko siihen jollakin tavalla kenties lyödä kiilaa tai sitä hankaloittaa. Mutta uusi presidentti varmaan ei ole mitään perehtymiskautta, eli joutuu sitten suoraan kovan paikan eteen. Sekä Euroopan unionissa että Natossa tehdään vaativia päätöksiä, Suomellekin vaativia päätöksiä, miten nämä rivit kestävät, kuinka yhtenäisinä toimijat pysyvät. Ja sitten tietysti tämä kuluvan vuoden
kuluvan vuoden muutkin vaalit muissa maissa. Eli se yhteydenpito ja diplomaattinen jatkuvuus nyt sitten, että se sujuu saumattomasti, niin se on tietysti tällaisessa tilanteessa ihan ensiarvoisen tärkeää, vaikka valta täällä vaihtuu. Valta on vaihtumassa ja mennään nyt tulevan presidentin Alexander Stubbin vaalivalvojaisiin Pikku Finlandiaan. Alexis Andrus, olet Keskustan nuorten entinen puheenjohtaja ja muun muassa Olli Rehniltä kodittomaksi jääviä keskustalaisten ääniä on pähkäilty kohta 2 viikkoa. Millaista pohdintaa, keskustelua keskustan sisällä käytiin tästä? Kyllä keskustan sisällä oli mun mielestä aika paljon, aika laajaakin keskustelua siitä, että mihin suuntaan ihmiset lähtevät. Osa otti kantaa, osa itse tein päätöksen silloin ensimmäisen kierroksen jälkeen, että otan kantaa sen puolesta, mikä on mielestäni paras ehdokas. Aika vaisua on osan osalta ollut, mutta etenkin entiset poliitikot on ottanut tosi paljon tähän kantaa, että kumman puolella ovat. Tulos on nyt kuitenkin yllättävänkin täpärä. Ratkaisivatko juuri nuo keskustalaisten äänet vai mikä? Mä sanoisin, että keskustalaisten äänet on saattanut olla aika isossa kuvassa tässä. Itse ajattelin, että perussuomalaiset lähtisivät kuitenkin äänestämään, mutta kun äänestysprosentti laski, niin luulisin, että nämä protestiäänet, jotka on yleisesti ottaen perussuomalaisten ääniä on jäänyt antamatta ja keskustalaiset on tämän vaalin nyt ratkaissut. Eli enemmän merkitystä saattaa olla niillä, jotka jäivät kotiin. Varmasti näinkin voi ajatella. On tosi vaikea sanoa niiden puolesta, jotka eivät näissä vaaleissa äänestäneet, mitä he olisivat tehneet. Aina kannattaa äänestää. Tuossa puhuttiin äsken kokoomuksen ulkopolitiikan värisuorasta. Minkälaisia odotuksia on siitä? Tässähän kokoomuksella on todella iso vastuu. Ja uskoisin, että tärkeää on nyt huomioida se, että erilaiset näkökulmat yhteiskunnassa tulevat huomioiduksi. Se on mun oma viestini, että huomioidaan erilaiset näkökulmat. Kun vastuuta on, sitä kuuluu käyttää hyvin. Ja täytyy onnitella kokoomusta oikein oivista vaaleissa taas tällä kerralla. Kiitos. Kiitos. Loistavaa. Ja vaalijuhlasta menemme kaupungin talolle. Siellä toisen ehdokkaan haastattelu. Pekka Haavisto, valtava määrä suomalaisia luotti äänensä teille, mutta se ei riittänyt. Mitä ajattelette nyt? No ajattelen tietysti, että takana on hyvin intensiivinen vaalikampanja. Mukaan tuli suuri määrä ihmisiä alkaen sieltä kannattajakorttien keruusta jo kesältä ja sitten suuri määrä tilaisuuksia kierretty eri puolilla maata. Ja kun eilen tulin viime yönä tuolta Tampereelta 2.30 bussilla, kampanjabussilla Helsinkiin, niin ajattelin kyllä, että kaikki on tehty. Ja ei vaan niin, että itse olen tehnyt kaikkini ehdokkaana, vaan kampanjaorganisaatio ja tukijat ovat tehneet kaikkensa. Se ei vaan tällä kertaa riittänyt voittoon. Tuossa aiemmin sanoitte, että ette ole pettynyt, mutta miten kuvaatte sitä tunnetta, joka teillä nyt on? No kyllä se tunne tulee sieltä, ajattelee sitä koko kampanjaan osallistuneiden ihmisten kautta, eli tietää mikä valtavan määrä työtä siellä on takana, siellä on vapaaehtoistyötä, siellä on kampanjan lahjoittaneita ihmisia ja eilen vaikka Lahden torilla kun pyörittiin, niin kyllähän siellä tajusi, että kun tulee kirjeitä ja tulee Jumalan siunaustoivotuksia ja tulee kaikkea mahdollista, niin ihmiset ottavat tämän hyvin henkilökohtaisesti ja toivovat tietysti, että heidän ehdokkaansa voittaa ja uskon, että se tunne monella siellä sydämessä sykkii. Pekka Haavisto, tosiaan melkein 1,5 miljoonaa henkilökohtaista ääntä poliittisessa vaalissa. Kysyn niin, että miten teidän poliittinen uranne jatkuu? No poliittinen urani jatkuu niin, että tiistaina menen eduskuntaan ulkoasiainvaliokunnan kokoukseen. Olen kansanedustaja. Teen tietysti kansanedustajan työtä jatkossakin nyt. Sitä vähän verotti tämä vaalikampanja tässä välissä. Tiedättekö te jo tällä hetkellä, että aiotteko te olla jossakin vaalissa vielä mukana? No en tiedä, jos tänään kysytään, että oletko jossain vaalissa joskus mukana, niin varmaan ensimmäinen vastaus on, että ei vähään aikaan eikä ehkä koskaan, koska vaalityö nyt kun tehtiin eduskuntavaalien päälle presidentinvaalit, niin vaalityö vaatii aina veronsa ja se on työläs prosessi, johon tässä hyppää, niin nyt jos elämä voisi vähän aikaa sujua ilman vaaleja, se olisi oikein hyvä. No tätä voi tulkita varmaan niin, että eurovaalit eivät ainakaan kiinnosta kesällä. No erilaisia tulkintoja, mutta nyt ei kyllä ole varmaan minkään vaalien aika. Mitä arvelette, mihin tämä vaali lopulta ratkesi? No kyllä presidentinvaali on henkilövaali. Suomalaiset tekivät valintansa ja pulinnat pois. Toinen ehdokas sai tässä enemmistön ja toisella kierroksella se on kovaa peliä ehdokkaiden välillä ja uskon, että molemmat kampanjaorganisaatiot tekevät tässä parhaansa. Toisen kierroksen vastaehdokkaanne
taktiikka oli se, että hän ei juuri lähtenyt teitä haastamaan. Hankaloittiko tämä jotenkin teidän tehtävänne? No ehkä joissain kysymyksissä totta kai voisi ajatella, että semmoinen piristävä keskustelu ja vähän väittelykin edesauttaa, mutta tietysti kun ulko- ja turvallisuuspolitiikasta puhutaan, niin silloin itse olen ainakin ylpeä siitä yhtenäisyydestä, joka meillä oli NATO-jäsenyyttä haettaessa, ja Suomen kansa niin kuin näytti voimansa siinä, että jostain asioista voidaan olla yhtä mieltä kansalliseen turvallisuuteen liittyen. Ja kun näissä vaaleissa paljon puhuttiin ulko- ja turvallisuuspolitiikasta, niin siellä ei niitä repeämiä niin hirveästi voi viljellä. Niitä käyttää kyllä sitten ulkopuolisesti myöskin hyväkseen. Tuossa kampanjassa nostitte vähän problemaattisena esiin sen tosiseikan, että Stubbin tullessa valituksi Suomessa ulko- ja turvallisuuspoliittinen dominanssi säilyy kokoomuksella. Heillä on paitsi presidentin myös pääministerin, ulkoministerin ja vielä puolustusministerinkin salkut. Miksi se olisi ongelma? No tietenkin poliittisessa päätöksenteossa on tärkeää se, että eri puolueiden kautta voi kasvaa toimijoita ja tekijöitä ja sillä tavalla on tärkeää, että ne asemat vaihtelee ja siinä tulee poliittista vaihtuvuutta ja kun puolustus- ja ulkopolitiikasta puhutaan, niin se on politiikka, jossa kaikkien päättäjien pitää jollain tavalla olla mukana. Ehkä silloin se ei saa ainakaan leimaantua niin kuin yhden puolueen kysymykseksi. Hyvin lyhyesti vielä tähän loppuun. Kuinka luottavainen nyt olette siitä, että Alexander Stubb tulee Suomea johtamaan hyvin? No, uskon, että jokainen, joka presidentinvaalissa oli ehdokkaana ensimmäiselläkin kierroksella, oli pätevä näihin tehtäviin ja oli tätä tehtävää miettinyt. Ja totta kai presidentillä on paljon opeteltavaa siinä uudessa tehtävässään. Siinä on paljon tietoa, jota vain presidentti saa, paljon luottamuksellista tietoa. Ja uskon, että sitten kun siihen tehtävään valitaan, niin siihen myöskin kasvetaan. Paljon kiitoksia. Kiitos. Haaviston tukijoihin kuuluu myös entinen oikeusministeri, entinen keskustalainen poliitikko ja entinen kansliapäällikkö Hannele Pokka. Keskusta ja vihreät ovat vanhoja kiistakumppaneita, olleet monissa asioissa äärilaidalla. Oliko helppoa vai vaikeaa asettua julkisesti Pekka Haaviston tueksi? Tämähän on kuitenkin henkilövaali, niin kuin kaikille meille, jotka olemme ehdokkaamme valinneet. Ja molemmat ehdokkaathan tässä vaalissa saivat kannatusta yli puolueen rajojen ja oli pakkokin saada. No, mitä sanotte tästä vaalituloksesta? Mitä se kertoo Suomesta? Vaalituloshan oli yllättävän tiukka ja ehkä kertoo enemmän siitä, kumman kannattajat innokkaammin käyvät äänestämässä. Tässä Stubbin kannattajat ilmeisesti käyvät enemmän vaaliurnilla. Kampanjat olivat erittäin hyviä. Vielä tarkemmin, niin mikä nämä vaalit ratkaisi? Ratkaisuthan Suomessa nykyään tapahtuu suurissa kaupungeissa, mutta ilokseni huomasin, että Lappi ja Helsinki olivat Pekka Haaviston kannalla. Kiitos Hannele Pokka. Niin, pieni pohdinta siitä, miksi Pekka Haaviston urakointi ei aivan riittänyt. Hän kävi ilmeisesti ehdokkaasta kaikkein pisimmän kampanjan. Kyllä. Nyt en ole ihan varma, jos mietitään näitä kaikkia 9. Esimerkiksi Olli Rehnin kampanjoinnilla toki spekuloitiin ainakin jo pidempään, mutta ehkä sellainen havainto, että tosiaan 3. kerta Haavistolla 12 vuotta sitten puhuttiin tällaisesta Haavisto-ilmiöstä ja kyllähän tämä tulos nyt selvästi on kuitenkin eniten ilmiö, jos ajattelee, että vastassa oli kokoomuksen rasvattu monet vaalit voittanut koneisto, niin yllättävänkin hyvä tulos. Pahoittelen, joudumme kiirehtimään tuonne kaupungin talolle siellä kansainvälisen lehdistön haastateltavana Alexander Stubb. Weapons and a road towards EU and NATO membership, that's probably the best deterrent that we can do. So strong support to Ukraine. May I assume that you're referring to candidate Trump's statements on NATO? I'm very proud of the way in which we've conducted the elections here in Finland. It's been very constructive, very positive, and in many ways very respectful. It's been a victory, I think, for liberal democracy. The reason for that is that for us, foreign security policy is existential. We fully understand that we cannot have tough debates on foreign security policy, especially not in this world political situation.
I've lived in the United States, I've studied in the United States, and I'm fully aware that American presidential elections are slightly different in nature. I've been following them from the time when Bill Clinton was elected. I'm sure that we all agree on the fact that NATO is the strongest military alliance in the world. Collective defense is based on Article 5. I personally feel that we in Finland have 3 locks that keep us secure. One is a strong defense as part of the alliance, including, by the way, 2.3% of GDP defense spending this year. Secondly, our NATO and EU membership, and thirdly, our defense cooperation agreement, DCA agreement with the United States. The US is a very close ally of ours, and I predict and believe that that alliance will continue. Gentleman standing in here. Hello, Peter Oliver from CGTN Europe. Congratulations. Thank you. Finland traditionally has a history of being able to have that dialogue with Russia, with Moscow. You're going to be involved as the first Finnish leader, first Finnish president of setting out their plans within NATO. How do you see Finland operating within NATO? Is there a chance that you could be the voice within NATO that has the chance to be able to speak for the alliance to Moscow on behalf of the alliance with the backing of the alliance? I don't see our NATO identity through Russia as such. If the question was what kind of a NATO member would I like to see Finland as, the starting point is that I want to see Finland in the core of NATO, that we are a security provider, not a security consumer, that we have a steadfast and strong support defense in the alliance with our 1,340 kilometer long border with Russia. We have no limits to our NATO membership. We have now decided to participate in 2 key operations during peacetime, one here in the Baltic Sea and the other one in the air in Romania and Bulgaria. There are a lot of expectations on us as a NATO member, and the international media will know that we have one of the strongest defenses in Europe, and in that sense, we are a security asset to NATO. Of course, we'll have a more detailed discussion and decisions in the NATO summit in July this summer in Washington, D.C. We are a new member. We're now participating in roughly 400 working groups. We will play our part. Don't worry about that. Short question here in front. Täällä kaupungintalon alakerrassa on parhaillaan käynnissä kansainvälinen lehdistötilaisuus kansainvälisille toimittajille. Tännehän on akkreditoitunut noin 70 toimittajaa eri maista ja heistä noin vajaa puolet on täällä paikan päällä. Loput lienevät sitten vaalivalvojaisissa. Se 2 kysymystä, mitä ehdin tuossa Alexander Stubbille kuulla, molemmat koskivat Venäjää tavalla tai toisella. Haluttiin tietää, milloin on oikea aika rakentaa diplomaattisuhteita Venäjälle tai toisaalta, miten tuore presidentti voi nyt NATO-maan edustajana kontaktoida Venäjää. Mutta me palaamme tänne vielä hetken kuluttua takaisin ja silloin kuulemme muun muassa, miten Alexander Stubbin vaalivoittoon on suhtauduttu länsinaapurissamme Ruotsissa, eli nähdään pian. Erdogan a few times. Kansainvälinen lehdistötilaisuus jatkuu. Teija Tiilikainen, Matti Pesusen, mitä ehditte tuossa kuulla, niin varmasti melko ennalta arvattavia kysymyksiä ja teemoja, joihin Stubb kansainväliselle medialle joutui vastaamaan. Joo, juuri näin. NATO-jäsenyys kiinnostaa, Suomen Venäjän suhteiden historia kiinnostaa. Nämä oli kaikki aika oletettavia asioita ja kysymyksiä. Kyllä vaan. Suomi on tietysti ja Suomen presidentti on tullut kansainväliseen julkisuuteen henkilönä, joka paitsi on käynyt keskustelua silloin, kun ajat vielä sen sallivat, niin Venäjän johdon kanssa, mutta myöskin tulkinnut Venäjän toimia ja politiikkaa kansainväliselle yleisölle, muille
valtiojohtajille. Eli tässä nyt sitten Alexander Stubbin kohdistuvat nämä odotukset myös sieltä kansainvälisten toimijoiden suunnalta. Toimia tällaisena Venäjän tulkkina laajemmalle yleisölle. Kyllä, presidentti johtaa ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa yhdessä yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa. Millä tavalla Stubb tulevana presidenttinä joutuu tämän oman paikkansa, asemansa ottamaan tavallaan, sementoimaan tämän oman roolinsa? Niinistö on ollut hyvin vahva, vaikutusvaltainen, hyvin suosittu johtaja. Ihan avainkysymys. Eli perustuslakihan on muodollisessa mielessä suht selvä, mutta sitten siinä on aika iso harmaa alue ja nyt miten tämä harmaa alue voimatasapaino siinä kääntyy on tosi mielenkiintoista seurata. Eli Niinistö saavutti hyvin vahvan valta-aseman. Se ei millään tavalla tullut annettuna, vaan aika tarkkoina harkittuina liikkeinä. Eli Stubbilla on nyt niin kuin olennaista, että minkälaisen suhteen hän toki muodostaa valtioneuvostoon, mutta sitten laajemmin eduskuntaan, mediaan ja minkälainen kansantuki Stubbille, niin tämä on toinen hyvin olennainen kysymys. Ja kuvissa näemme, että Alexander Stubb on kaupungintalolla Jyrki Haran ja Marja Sannikan haastattelussa. Mennään sinne. Alexander Stubb noin tunti sitten varmistui, että te nousette seuraavaksi tasavallan presidentiksi. Teitä on viety haastattelusta toiseen sen jälkeen. Joko alatte itse käsittää, mitä on tapahtunut? Kyllähän tässä tietysti käsittää sen vastuun ja sen painolastin, joka harteille laskeutuu siitä, että on Suomen tasavallan 13. presidentti erityisesti tässä maailmanpoliittisessa tilanteessa. Sen voi luvata, että tulen tekemään kaikkeni joka ikinen päivä sen tehtävän eteen ja haluan jatkaa Suomea yhdistävänä tekijänä. Vastuu tuntuu harteilla tällä hetkellä. Kysyn vielä niin kuin Ylen politiikatoimittaja Ari Hakahuolta tuossa alkuillasta jo totesi, että toinen näistä ehdokkaista muuttuu tämän illan päätteeksi instituutioksi. Onko siinä jotakin kauhistuttavaa? Kunhan sitä institutionalisoidu, niin kaikki on hyvin. Eihän siinä mitään kauhistuttavaa ole. Sitä ymmärtää sen vastuun, joka tasavallan presidentin tehtävään kuuluu. Ja täytyy muistaa, että vaikka olemme nyt puhuneet paljon sodasta, konflikteista, Natosta ja puolustuksesta, niin tasavallan presidentin päätehtävä on kuitenkin rauhan ylläpitäminen Suomen maassa. Ja sen tulen tekemään, sen lupaan. Alexander Stubb, suomalaiset ovat olleet hyvin tyytyväisiä Sauli Niinistöön edellisten 12 vuoden ajan. Miten kuvaisitte sitä, että kuinka linja tulee nyt muuttumaan? Miten teidän linjanne poikkeaa hänen linjastaan? Sauli Niinistö on ollut meille erinomainen tasavallan presidentti. Hän on luovinut vaikeassa maailmanpoliittisessa tilanteessa. Täytyy muistaa, että hänen aikakaudellaan meillä oli Krimin valtaus Venäjän puolelta ja erityisesti tietysti Venäjän hyökkäyssota Ukrainaan. Hän vei meidät Suomen kansan tuella NATOon. Tietysti tulen jatkamaan hänen perinnetään. Haluaisin jatkaa Sauli Niinistön linjalla, mutta samalla on ymmärrettävää, että nyt alkaa myös uusi aikakausi siinäkin mielessä, että me olemme NATOn jäsen, me olemme sotilaallisesti liittoutuneet ja kylmän sodan jälkeinen aikakausi on päättynyt. Eli se tuo myös muutoksen tasavallan presidentin tehtävään myös ylipäällikkyyteen, koska me tulemme integroimaan meidän puolustuksen NATOon. Jokainen tasavallan presidentti tuo tehtäväänsä tietysti oman kokemuksensa, oman asiantuntemuksensa ja oman persoonansa, mutta jos 6 tai 12 vuoden päästä voin katsoa taaksepäin ja sanoa, että oli lähelläkin sitä tehtävän suoritusastetta, jonka tasavallan presidentti meille teki 12 vuoden aikana, niin olisin erittäin tyytyväinen. Kaikkeni tulen antamaan. Te astutte virkaan tuossa pari viikon kuluttua maaliskuun alussa. Kertokaa, mikä ymmärrys teillä on siitä, mitä tässä sanotaan nyt ennen sitä tapahtuu? No suht hyvä ymmärrys tietysti, kun on ollut 8 vuotta valtioneuvoston jäsen ja työskennellyt 2 tasavallan presidentin kanssa, niin ymmärtää proseduurit ja miten asiat tästä etenee. Tulen varmasti saamaan aika paljon niin sanottua luokiteltua tietoa, briefiä. Paljon liittyy proseduureihin, mutta myös maailmanpoliittiseen tilanteeseen ja sitten siitä se lähtee, valmistaudutaan virkaan astujaisiin 1.3. ja tietysti tavoitteenani on olla mahdollisimman hyvä Suomen tasavallan 13. presidentti. Mihin ryhdytte heti virka-astujaisten jälkeen ensimmäiseksi? Sen me näemme sitten 1.3. Nyt tässä on ihan hyvin aikaa niin sanotusti vetää happea, rauhoittua ja katsoa, mihin keskitytään seuraavien viikkojen aikana. Te otatte tämän tuloksen vastaan yhdessä perheenne kanssa. Tietysti kysyn niin, että oletteko te
vaimonne kanssa jo ratkaisseet sen, minkä aseman hän tulee ottamaan rinnallanne? Eiköhän se ole se vaimo, joka itse tämän asian niin sanotusti ratkaisee, mutta se on ilman muuta selvää, että olemme asiasta keskustelleet jo silloin, kun lähdin tähän kisaan mukaan, niin me puhuimme paljon siitä, että hänellä on oma ammatillinen identiteetti. Olen äärettömän ylpeä hänen urastaan ja siitä, että olemme pystyneet myös erottamaan nämä kaksi uraa toinen toisiamme tukien. Mutta nyt tietysti hän joutuu sitten itse tekemään päätöksen, että miten kykenee tai pystyy jatkamaan, koska tasavallan presidentin puolison tehtävä on suuri tehtävä, kuten me olemme nähneet Jenni Haukion osalta tässä vuosien varrella. Sillä on paljon merkitystä ja katsotaan, mitä sitten hän kykenee oman työelämänsä siihen yhdistämään. Kiitos. Kiitos. Kiitos haastattelusta. Kiitos. No niin, ja tervetuloa takaisin tänne kaupungintalon alakertaan. Lehdistötilaisuus kansainväliselle medialle on nyt päättynyt. Se oli hyvin napakka ja sitä oli tässä seuraamassa vieressäni oleva toimittaja Soili Huokuna. Olet Sverigesradion toimittaja ja asunut vuosikymmenet Ruotsissa. Kuinka paljon nämä vaalit on kiinnostanut länsinaapurissa? No kuule, nämä on kiinnostanut tosi paljon sekä lehdistöä että yksityisihmisiä, koska voi sanoa, että 2 vuotta sitten, kun Venäjän hyökkäyssota Ukrainassa alkoi, niin Suomi tuli yhtäkkiä näkyväksi tämän NATO-prosessin myötä Ruotsissa. Yhtäkkiä Suomesta uutisoitiin tosi paljon ja sanottiin, että pikkuveljestä tuli isoveli. Ja myöskin eduskuntavaalit kiinnostivat ja nyt tietysti kiinnostusta herättää tämä presidentin rooli siellä kuningaskunnassa, koska Ruotsissahan ei ehkä aikaisemmin ole oikein sisäistetty sitä, että presidentillä oikeasti on valtaa monessakin asiassa, erityisesti ulkopolitiikassa ja turvallisuuspolitiikassa. No minkälainen kuva ruotsalaisilla on tulevasta presidentistä Alexander Stubbista? No mun käsitys on se, että Alexander Stubb on aika tuttu mies ruotsalaisille. Hän on esiintynyt paljon Ruotsin mediassa ja NATO-prosessin aikana häntä haastateltiin Ruotsin ajankohtaisohjelmissa. Hänelle soitettiin Italiaan ja kysyttiin, että mitä mieltä Alexander Stubb on tästä asiasta. Ja tietysti, koska hän on kaksikielinen ja ainakin puoliksi suomenruotsalainen, se, että hän puhuu äidinkielenään ruotsia tai yhtä hyvin ruotsia kuin suomea, se tietysti helpottaa kommunikaatiota ja hänen olemuksensa myöskin on sellainen, että se tulee hyvin läpi ruudussa. Eli kyllä hän on aika tuttu kasvo aikansa seuraaville ruotsalaisille. Iso kysymys, mutta lyhyt vastaus. Mitä Alexander Stubbin valinta tekee Suomen ja Ruotsin välisille suhteille? No kun haastattelin häntä marraskuussa, hän sanoi näin, että Suomen ja Ruotsin avioliitto on hiukan niin kuin vaipunut unholaan tässä viime aikoina, kun niin paljon kansainvälisiä kysymyksiä, mutta hän aikoo todellakin korostaa tätä pohjoismaista yhteistyötä ja on sitä mieltä, että Ruotsin ja Suomen yhteistyö on niin kuin äärimmäisen tärkeää tässä tilanteessa tänä päivänä. No niin, ja nähtäväksi jää, tekeekö Alexander Stubb perinteisesti ensimmäisen valtiovierailunsa länsinaapurimaahan, eli Ruotsiin. Ja täältä tulospöytä toteaa, että Alexander Stubb otti hyvin presidentiaalisen ilmaisutavan käyttöön. No kyllä, puhe oli selvästi vakavaa ja harkittua ja niin kuin hän itsekin sanoi, niin vastuu tuntuu harteilla. Vaikka tuossa kuultiin länsinaapuria, niin ehkä itänaapuriin liittyen tuli mieleen sellainen asia, että vaikka Stubb astuu virkaansa vasta maaliskuun alussa, niin hän aletaan perehdyttää tuohon työhön ikään kuin samantein. Hänestä tulee tietyllä tavalla turvaluokiteltu ihminen. Hän saa pääsyn kaikkiin sellaisiin salaisiin tietoihin, joihin vain kourallisella suomalaisia on pääsy, tai ainakin hänet vihitään tiedon lähteisiin. Ja itänaapuriin eli Venäjään liittyen, vaikka nämä vaalit on käyty tosi turvallisesti läpi, niin kuin Teija Tiilikaisiltakin kuulimme, niin on kyllä kiinnostavaa seurata, että miten ja millä tavalla Venäjä testaa uutta presidenttiämme. Ja Sami, käännetään vielä sellainen uusi kulma tuohon tulokseen. Siinä voi nähdä tietynlaisen suomalaisen yhteiskunnan, tätä nykyyhteiskunnan kahtiajaon, eli ikään kuin tällaisen vasemmisto-oikeistojaon. Kyllä. Ja nythän kun meillä oli 2 arvoliberaalia ehdokasta, niin mielessäni tämä nimenomaan korostuu tässä kakkoskierroksella. Viittaan tässä siis Ylen viimeisimmän kannatusmittauksen tuloksiin näistä äänestysaikomuksista, kun katsotaan vastaajien puoluekannan mukaan sitä, ketä he aikoivat äänestää, niin Pekka Haavistollahan on verrattuna Stubbiin se ongelma, että siellä on ainoastaan yksi suuri puolue enemmistö kannattajia takana, eli SDP. Vihreät ei ole suuri puolue. Vihreistä ja vasemmistoliittolaisista lähes kaikki luultavasti äänestivät
Haavistoa tässä, mutta demareista kuitenkin siis se Stubbia tuollainen 5%. Sen sijaan, jos katsotaan että Stubbin vahvuuksia, niin selvästi suurin osa kannattajista tai lähes kaikki kokoomuksesta, keskustasta 2/3, RKP:stä 70%, perussuomalaisista 75%, kristillisdemokraatista 92% sanoi olevansa Stubbin takana tässä teidän viimeisessä mittauksessa. Eli kyllä tässä nyt tämmöinen jako vasemmistoon ja oikeistoon, se näkyy aika voimakkaasti ja haluaisin muistuttaa myös siitä, että mitä meidän hallitukset ovat olleet nyt. Sipilän hallitus, käytännössä porvarihallitus, sitten tuli Rinteen ja Marinin hallitus, punavihreä vetoinen ja nyt sitten taas porvarihallitus. Eli meillä on ollut myös täällä yleispolitiikan puolella tämmöistä selvää niin kuin uudelleen järjestäytymistä tälle vasemmisto-oikeisto-ulottuvuudelle. Kyllä se nyt näkyy tässä vaalituloksessa sillä tavalla, että Haavisto lähti niin kuin aika pitkältäkin takamatkalta, onnistui pääsemään tosi lähelle, mutta ei riittävästi. Ja ehkä vielä tällaista keskusta-oikeisto, keskusta-vasemmisto-jakoa, eli se ei ole niin jyrkkä niin kuin perinteinen vasemmalle oikealle. Siis juuri näin, ja yleensähän presidentinvaaleissa nimenomaan pyritään ajamaan sinne poliittiseen keskustaan vasemmisto-oikeisto-ulottuvuudelle, jotta saadaan maksimoitua sitä omaa äänimäärää. Meillähän oli paljon esimerkkejä tältä kakkoskierrokselta, kuinka ehdokkaat pyrkivät kosiskelemaan juuri poliittisen keskustan ääniä. Ja me siirrymme pikku Finlandiaan, siellä puolustusministeri Antti Häkkänen. Vieressäni on kokoomuksen varapuheenjohtaja, puolustusministeri Antti Häkkänen. Tässä kisassa on ollut monia käänteitä. Kesällä peli oli vielä ihan auki. Ilmoittaudutte myös puolueen presidenttiehdokkaaksi. Millä silmin katsotte tulosta nyt? Kyllä se vaalikampanjan tulos näkyy taululla. Porukka yhtenäisenä kampanjassa mukana ja myös yli puolueen rajojen Aleksilla oli väkeä mukana. Pekka Haavisto teki myös hyvän kampanjan ja näkyy hänelläkin aika hyvänä tuloksena. Mutta olen aika iloinen siitä, että nämä kärkiehdokkaat nyt pystyvät tässä näin hyvässä sovussa käymään tämän kampanjan. Tämä on merkki myös muualle maailmalle, miten demokratia näin hienosti hoidetaan. Vaalitulos oli kuitenkin jotakuinkin täpärä. Yllättikö, että se oli näin täpärä ja mitä ajattelette siitä? No henkilövetoiset vaalit voi mennä tälleen täpäräksi. Siinä niin kuin korostuu myös henkilöiden erot. Se on ihan selvä, että keskusta-oikeistolaisilla puolueilla on ollut selvä enemmistö jo pidemmän aikaa Suomessa vaalituloksissa ja siinä mielessä oli ennakoitavaakin, että varmaan Aleksin linja ja persoona ja muut saattaa vetää enemmän. Eli tiukaksi meni, mutta näin se on presidentinvaaleissa aiemminkin mennyt. Millaista yhteistyötä odotatte TP-UTVassa presidentin ja keskeisten ministerin välillä? Lähdetään rauhassa liikkeelle ja kuten tuossa Aleksikin kuvaili, niin vahvasti asioihin yhdessä perehtyen ja sen jälkeen tehdään linjauksia ja isänmaan asiaa edistetään. Kiitos. Ja jatketaan täällä Chat Cornerissa yleisökysymysten perkaamista. Täällä on kysytty paljon rahasta ja siitä, että kuinka paljon vaalibudjetit ovat vaikuttaneet ja on myös kysytty, että eikö presidentiksi pääse kuin isolla rahalla, niin mitä sanot Johanna politiikan tutkijana, kuinka paljon rahaa merkitsee kampanjoinnissa? Kyllä vaalibudjeteilla on merkitystä. Mehän eletään sellaista politiikan todellisuutta, jossa politiikka on hyvin medioitunut. Se tarkoittaa sitä, että politiikan näiden ehdokkaiden vaaleissa niin pitää näkyä siellä mediassa ja heidän pitää saada siellä mahdollisimman paljon sitten sitä näkyvyyttä, mikä toki tarkoittaa sitten kustannuksia. Eli tarvitaan resursseja siihen vaalikampanjan käyntiin. Ja me nähdään Suomessakin se trendi, että ne vaalibudjetit ovat kasvamaan päin. Se tietenkin on demokratian kannalta osittain ongelmallista, koska me totta kai halutaan sinne mahdollisimman laajasti ehdokkaita, myös sellaisia, joilla ei ole vaalibudjettia sitten käyttää. Ja ehdokkaat kiersivät pitkin maata ja sekin maksaa. Matkustaminen, yöpyminen, kaikki maksaa. Ja mainonta maksaa ja presidentin vaalithan on sellainen, että siinä ei ole ylärajaa, mitä voi lahjoittaa kampanjaan. Eli siis kun yksittäisistä ihmisistä puhutaan, niin sehän on yksi, että jos haluaa tukea voimallisesti, niin voi tukea voimallisesti. Kohta otetaan yhteys ulkomaille kirjeenvaihtajiimme, mutta sitä ennen puhutaan hetki Natosta tai Suomen asemasta NATO-jäsenyyden seurauksena. Suomesta on tullut vähän tämmöinen Venäjän reunavaltio, niin miten näette tämän asemoinnin? Olemmeko 4. Baltian maa vai enemmän
Viides Pohjoismaa. Niin, tämä on hyvin kiinnostava ja relevantti kysymys nyt tässä maailman ajassa, että Suomi haluaa identifioitua hyvin vahvasti nimenomaan sinne Pohjoismaihin. Sehän näkyy pelkästään jo siinä, että miten tämä Naton esikunta tai komentokeskus, että mihin Suomi kuuluu. Me olemme tällä hetkellä osa sitä samaa, missä Brunsumia, missä on Baltian maat. Ja sitten se Norfolkin esikunta olisi kuitenkin sen pohjoismaisen identiteetin kannalta tärkeää, koska siellä on Norja. Ja tässä mielessä niin se sellainen turvallisuuspoliittisten näkökulmien painottaminen ja sitten yhtäältä näiden identiteettipoliittisten näkökulmien painottaminen meidän turvallisuuspolitiikassa on tällä hetkellä sellainen, joka tulee olemaan presidentin pöydällä. Ja uskoisin, että meidän presidentti Stubb pyrkii hyvin vahvasti tuomaan nimenomaan tätä pohjoismaista identiteettiä ja ehkä ottamaan jossain määrin etäisyyttä siihen tulkintaan, että Suomi asetettaisiin siihen nimenomaan Venäjän rajamaaksi ja tällaiseksi reunavaltioksi. Itse asiassa tuossa kansainvälisten toimittajien tuossa haastattelussa hän viittasi tähän. Hän pyrki sanomaan, että me emme määrittele itseämme NATO-jäsenenä Venäjän kautta. Ja siitä puheen ollen, niin lähdetään nyt kirjeenvaihtajakierrokselle. Käymme Moskovassa, Brysselissä ja Washingtonissa ja kaikille kolmelle, jotka ovat tuolla linjoilla, niin sama kysymys, eli miten tiivistä tai väljää yhteydenpitoa Suomen tulevalla presidentillä on nyt edessä. Aloitetaan Moskovasta, Heikki Heskanen. Kovin tiivistä yhteydenpitoa ei ole nähtävillä Venäjän johdon kanssa, niin jäiset nämä välit nyt ovat. Eli ei tarvitse pelätä, että Vladimir Putin uhkaisi onnittelusoitolla uutta presidenttiä. Venäjä pyrkii varmasti jatkossakin nyt näyttämään Suomelle, että tällä NATO-jäsenyydellä on hintansa, kuten tuo itärajan tilanne on näkynyt. Ja tosiaan Venäjän johto ja Venäjän johdon retoriikka näkee Suomen nyt ikään kuin Yhdysvaltain voimapolitiikan jatkeena. Venäjä on tavannut katsoa, että Yhdysvaltain liittolaiset ovat enemmänkin Yhdysvaltain vasalleja kuin itsenäisiä valtioita. Tämä on se kuva, mitä Venäjä maalaa. Eli varmaan se suuri vaikeus tulee olemaan jatkossakin, että miten hoidetaan suhdetta, kun suhteita ei oikein ole. Entäpä EU-kirjeenvaihtajamme Hannele Muilu, olet siellä EU- ja NATO-pääkaupungissa Brysselissä. No, Stubbin täytyy malttaa pysyä poissa EU-politiikasta, koska se ei presidentille kuulu, mutta hän voi kuitenkin aktiivisesti tavata EU-maiden johtajia ja heitä hän varmasti tunteekin jo ennestään, tosin monet ovat toki vaihtuneet. NATO- ja EU-asiat menevät osittain pitkälti päällekkäin. Niissä on sillä tavalla, että niissä on samoja johtajia. Yhdysvaltoihin varmaan Stubb suuntaa aika pian. Ja sitten presidentti, tärkeä tehtävä on edustaa siellä Washingtonin huippukokouksessa, NATO-kokouksessa. Ja mennään Washingtoniin tästä puheen ollen Yhdysvaltoihin. Iida Tikka, miten sinä näet, kuinka tiiviisti Stubb tulee Yhdysvaltoihin ylläpitämään suhteita ja olemaan yhteydessä? Suomen kannalta olisi totta kai hyvin toivottavaa, että tiivistä yhteydenpitoa harjoitettaisiin ja totta kai varmasti ainakin puhelu yritetään aika piakkoin järjestää. Ensimmäinen tapaamismahdollisuus, kuten tuossa Hannele mainitsi, niin tulee olemaan tuo Washingtonin huippukokous täällä kesällä ja silloin Suomelle olisi erittäin hyvä saada jonkinasteinen kahdenvälinen tapaaminen sovittua sitten siihen kokouksen yhteyteen. Se jää nähtäväksi, onnistuuko sellainen ja siihen saattaa totta kai vaikuttaa se, että miten kapulan vaihto nyt väistyvän presidentti Niinistön ja virkaan astuvan presidentti Stubbin välillä onnistuu. Ja Niinistöllä on ollut erittäin tiiviit yhteydet tänne Washingtoniin ja hän voi totta kai edesauttaa tällaisen tapaamismahdollisuuden järjestämistä. Otetaan sitten vielä maakohtaiset kysymykset kaikille ja mennään taas sinne Moskovaan. Heikki Heskanen, ensi kuussa myös Venäjällä on presidentinvaalit, mutta niissä ei ole todellista kilpailua, vaan Vladimir Putin tullaan vahvistamaan jatkokaudelle. Millaista politiikkaa häneltä on lupa odottaa? Kyllä Vladimir Putin tulee jatkamaan entistä uppiniskaisemmin luultavasti tuolla linjallaan. Nyt kun hän
saa noista vaaleista näytöksenomaisesti tuollaisen murskavoiton luultavasti, niin hän kokee, että hänellä on kansan tuki takanaan. Ja toisaalta Putin seuraa tietysti tilannetta, jossa näyttää siltä, että länsivaltojen tuki Ukrainalle on heikkenemässä, ja se varmasti tekee hänet itsevarmemmaksi tässä tilanteessa. Eli Putin jatkaa linjallaan ja helppoja aikoja ei ole odotettavissa, varsinkin kun tuolta sotarintamalta voi tulla aina kaikenlaisia ikäviä yllätyksiä. Ja Hannele Muilu, Brysselissä NATO-jäsenyyden sanotaan lisänneen presidentin valtaa. Naton päämaja sijaitsee siellä Brysselissä. Millaisia asioita uuden presidentin pöydälle on tulossa nopeastikin NATOon liittyen? Presidentin tärkeä tehtävä on muistuttaa Venäjän uhasta ja korostaa NATOssa sitä, että täytyy luoda pelotevaikutus Venäjää vastaan. Ja sitten täytyy myöskin pitää esillä tarvetta Ukrainan tukemiselle. Täällähän EU-maissa poliittinen tuki tälle Ukrainan tukemiselle on laajaa, mutta toisaalta monissa maissa nämä laitaoikeistolaiset puolueet ovat nousussa ja niissä on taas hyvin paljon Venäjä-myönteisyyttä. No sitten toisaalta Naton rakenteisiin liittyen niin presidentillä on lobbaustehtävä, että kun Suomi ja muutkin Pohjoismaat haluaisivat tähän Norfolkin komentoyksikköön, niin siinä voidaan vielä tarvita presidentin apua, vaikka siitä tuntuukin olevan Natossa suopeutta sitä kohtaa, että niin tehtäisiin. No sitten vielä Pohjoismaissa on haluja luoda semmoinen alajohtoyksikkö tänne johonkin näistä maista, josta voi sitten syntyä kisaa Ruotsin ja Norjan ja Suomen välille. Tässäkin tarvittaisiin sitten presidentin lobbausapua. Tämä lobbaus tietenkin pitää olla Natossa aika hienovaraista, koska nämä ovat herkkiä asioita. Herkkiä ja isoja asioita, joita Alexander Stubb saa hoitaakseen, kun hänen virkakautensa alkaa tuossa maaliskuun alussa. Ja tämä vuosi 2024 on oikea vaalien supervuosi. Nyt nämä Suomen presidentinvaalit, no sitten Venäjällä Putin jatkaa vallassa, europarlamenttivaalit kesällä ja sitten marraskuussa Yhdysvalloissa äänestetään seuraavasta presidentistä. Iida Tikka, mikä merkitys sillä, kuka USA:n presidentinvaalit marraskuussa voittaa? Mikä merkitys sillä on Suomen ja Yhdysvaltain välisille suhteille? Sillä on itse asiassa hyvin radikaali merkitys. Täällähän vastakkain tulevat olemaan istuva presidentti Joe Biden ja entinen presidentti Donald Trump, ja he ovat ulkopolitiikassaan aika vastakohtia, ja siitä syystä Euroopan kannattaa oikeastaan pidättää hengitystään tuonne marraskuuhun asti. Joe Biden edustaa tätä linjaa, jossa liittolaisilla on voimakas merkitys, ja jos hän jatkaa presidenttinä, niin Euroopan turvallisuudelle löytyy vielä sellainen selkänoja täältä valkoisesta talosta, sillä Biden haluaa tukea eurooppalaisia kumppaneita ja näkee Euroopan turvallisuuden merkittävänä asiana myös Yhdysvaltain turvallisuuden kannalta. Mitä sitten tulee siihen, jos Donald Trump astuu valtaan, niin siinä tapauksessa Euroopalla ei ole enää luotettavaa liittolaista täällä Yhdysvalloissa, sillä Trump harrastaa tätä kahdenvälistä sopimista ja on aika ailahteleva. Ja viimeksi eilen Trump on puheissaan vihjannut, että Yhdysvaltain tuki ei olisi hänen kaudellaan enää itsestäänselvyys edes NATO-liittolaisille. Eli se on hyvin huolestuttavaa. Ja jos tosiaan Trump valittaisiin presidentiksi, mikä tällä hetkellä näyttää itse asiassa hyvinkin mahdolliselta, niin silloin totta kai eurooppalaisten kumppanimaiden merkitys korostuisi, sillä silloin nämä luotettavimmat liittolaiset löytyisivät aivan Suomen lähialueelta Euroopasta. Kiitokset Iida Tikka Washingtoniin, kiitos Hannele Muilu Brysseliin ja kiitos Heikki Heiskanen Moskovaan. Virkamatkat ovat yksi osa presidentin työtä ja arkea, mutta mitä kaikkea muuta siihen liittyy ja millä tavalla nyt sitten Alexander Stubbin elämä mullistuu, kun hän Firenzestä professorin virasta siirtyy Suomen tasavallan presidentiksi, niin tästä keskustellaan kohta. Kiitos. Niin, uudelle presidentille koittaa arki virallisesti 1.3., mutta käytännössä aika lailla paljon jo sitä ennen. Meillä on täällä kaksikko, joka tuntee presidentin kanslian työtä. Katri Makkonen, presidentti Niinistön kabinetin jäsen, entinen viestintäpäällikkö, myös ex-toimittaja ja nykyisin työskentelet konsulttifirma Miltonissa. Ja Petri Hakkarainen, ulkoministeriön poliittisen osaston päällikkö, viime syksyyn saakka presidentti Niinistön neuvonantaja, sitä ennen uraa muun muassa diplomaattina.
Niin, Katri, miten se arki alkaa? Varmaan se on jo Alexander Stubbilla alkanut niin, että luulen, että siellä on jo henkivartijat tai poliisi hänen ympärillään tästä illasta lähtien. Ja totta kai sen lisäksi, että hän on ollut professori Firenzessä, hän on toki Suomen entinen pääministeri ja niin pitkään ollut Suomen poliittisessa elämässä, eli tuntee hyvin sen, tietää minkälaista on se presidentin työ tai arki, mutta luulen, että varmaan siinä tulee kuitenkin, mitä muut presidentit on sanonut, että se yksityisyyden menetys on kuitenkin niin totaalista, että se yllättää, koska presidenttihän ei ole työ, vaan se on elämä. Petri Hakkarainen, yksi ensimmäisistä asioista, mitä uusi presidentti tekee, on koota tämä oma kabinetti, oma nyrkki, oma lähityöryhmä. Siis kansliassahan on paljon väkeä töissä tai linnassa on paljon väkeä työssä, mutta sitten on tämä tämmöinen vajaan 10 ihmisen läheisten neuvonantajien työryhmä. Miten se kootaan? No, tämä kabinetti on tietysti presidentin itsensä valittavissa. Hän sen määrittää, keitä hän siihen ikään kuin lähimmiksi tukijoikseen, avustajikseen, neuvonantajikseen tässä substanssityössä haluaa valita. Ja varmaan siellä jotain pohdintoja on tästä jo valmiina pohjalla olemassa. Hyvä tosiaan muistaa myös tämä kanslian muu henkilökunta, joka toimii tietysti vähän pidemmällä työsuhteella. Eli siellä on adjutantuuria, hallintoa, turvaa, jotka osaltaan varmistaa sen presidentin arjen sujumisen. Ja kaikkia tätä varmaan on hyvin tarkkaan kansliassa mietitty, että mitä huomisesta alkaen sitten aletaan tehdä, että uusi tasavallan presidentti on tehtävänsä hyvin valmistautunut. Mutta Alexander Stubb on jo luodannut etukäteen luotettuja ihmisiä. Olisitko kiinnostunut, jos vaaleissa hyvin käy? Tällaisia keskusteluja on käyty. Pitäisin hyvin todennäköisenä, että tämmöistä pohjatyötä, jonkunlaista ajatusta varmasti valmiina on. No minne presidentti tekee ensimmäisen valtiovierailun? Mikä on se Ruotsiin on tyypillisesti tehty ja uskallan kyllä veikata, että sinne on, mutta Petrillä voi olla parempaa näkemystä. Ei minullakaan tästä varmempaa tietoa ole, mutta juuri näin. Ruotsi on yleensä aina ollut siinä keulilla ja varmasti muitakin läheisiä. Viro voi hyvinkin olla siellä alkupäässä. Niin, muistutetaan tuosta Virosta. Siellä on vähän sellaista ilmapiiriä, että onko Suomi unohtanut Viron. Se on tuossa yhtä lähellä kuin Ruotsi, rajanaapuri meren takana kuitenkin. Ja NATO-maa ja jossain vaiheessa Sanna Marinin pääministeriaikanahan Suomen puheet olivat hyvin Viron kaltaisia, aika jyrkkää sananpartta Venäjää kohtaan ja niin edespäin. Onko Viro unohtunut? Ei Viro missään nimessä unohtunut ole. Me ollaan tietysti, Suomi on yhtä lailla Pohjoismaa, se on meille tärkeä viiteryhmä, mutta kyllä tämä meidän NATO-jäsenyyskin meitä yhdistää tässä Itämeren ympärillä. Pohjoismaat, Baltian maat, me tehdään hyvin tiivistä yhteistyötä eri tasoilla, ei Viro missään nimessä unohtunut ole. Mutta sitten tuo suurin naapurimaa Venäjä, sinne ei mennä vierailulle. Mahtaako sieltä nyt tulla sitten sitä onnittelusoittoa? No onnittelusoittohan joko otetaan vastaan tai ei ja siitä toki sovitaan erikseen, että ei se puhelin ihan sattumoisin siellä, vaan sitten presidentin työhuoneessa soi, mutta en ota tähän mitään kantaa, koska en ole puhelun vastaanottaja enkä puhelun soittajakaan. No niin, moni presidentin työssä näkyvä asia on protokollaa. Ne ovat vierailuja, virallisia vierailuja tai työvierailuja, tapaamisia, mutta paljasta hieman sitä arkista työtä ilman varsinaisten salaisuuksien paljastamista. Eli se on arkista yhteydenpitoa valtiojohtajiin ja kotimaisiin poliitikkoihin ja niin edespäin. Kuvaile sitä vähän. No presidentin työhän on nimenomaan sitä, että on hyvät yhteydet sinne, mihin yhteyksiä pitää olla kunnossa. Ja siinähän nykyinen tasavallan presidentti on ollut erinomainen ja sitten taas kabinetin väelle se tarkoittaa sitä, että pitää olla koko ajan saatavilla. Ja kun sinne nyt avustajaporukkaa kootaan, niin tiedetään, että se on heillekin kova 6 vuoden puristus, niin kuin kuuluukin olla. Että se on kunnia-asia olla kuitenkin tasavallan presidentin kabinetin jäsen. Niin, kerrotaan Petri Hakkarainen, mitä ihan noin tiedossa olevia tapahtumia uudella presidentillä ja uudella ulkopoliittisella johdolla tulee eteen. Ainakin siis Naton huippukokous heinäkuussa Washingtonissa. Se toki, mutta ehkä tässä on syytä vielä painottaa sitä presidentin työn se on nimenomaan tämmöistä päivittäistä, jatkuvaa ulkopolitiikan johtamista. Kun perustuslainkin mukaan
todetaan, että presidentti johtaa ulkopolitiikkaa yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa, niin hän tekee sitä aivan siis päivittäin, päivästä toiseen, tunnista toiseen. Se vastuu, jota tässä Alexander Stubbkin on moneen kertaan tämän illan aikana toistanut, se vastuu ei lopu missään vaiheessa. Ja se työ ei suinkaan rytmity yksinomaan näiden näkyvien huippukokousten tai muiden tapaamisten kautta, vaan se on aivan jatkuvaa toisaalta sitä johtamista Suomessa, toisaalta sitä yhteydenpitoa maailmalla. Se NATO-huippukokous on tietysti selvästi kalenterissa oleva asia. Paljon tästä tulee varmaan näiden yhteyksien luomista, vierailuja, puheluja, erilaisia keskusteluja ulkomaailman suuntaan. Ehkä voisin mainita yhden vielä tietysti tärkeän asian. Suomen Etyj-puheenjohtajuus ensi vuonna 2025. Se on tietysti määritelmänomaisesti tällainen ulkoministerivetoinen järjestö ja organisaatio, mutta kun tasavallan presidentti sitä Suomen ulkopolitiikkaa johtaa, niin totta kai tärkeä osa sekin. Ja jos voin lisätä, niin näitä epävarmoja aikoja tietysti kuvastaa se, että täytyy olla valmis hyvin yllättäviin tapahtumiin, ja se on iso osa presidentin työtä. Ja lisätään vielä näihin, jos nyt ei kalenteriin piirrettyihin, niin ikään kuin pitkän aikavälin hankkeisiin, niin Suomen kestohaku ja pyrky YK:n turvaneuvoston jäseneksi. Se osuu tähän tämän nyt tehtävässään aloittavan tasavallan presidentin kaudelle, eli YK:n turvaneuvoston jäsenyys 29-30 on Suomen tavoitteena, ja siinä tietysti tehdään tasavallan presidentin johdolla. Ulkoministeriö tätäkin työtä tukee, niin kuin kaikkea muutakin tasavallan presidentin työtä, niin vahvasti siinä yhteistyössä. Eli työlle on tiettyjä runkoja olemassa, sitten ovat päiväkohtaiset kriisit ja sitten tällaiset pienemmät asiat tai keskisuuret asiat, joissa koko ajan luodataan yhteistyötä ja mielipiteitä verrokkimaista ja kumppaneista ja niin edespäin. Uusi presidentti astuu kuitenkin uudehkon NATO-maan johtoon. Petri Hakkarainen, mitä käytäntöjä tulee rakentaa? Tässä aikaisemmin muistutimme siitä, että kun Suomesta tuli EU-jäsen, niin tuli erinäköistä lautaskiistaa sun muuta. Eli kaikkea ei ole, että valtiosääntö sanoo, perustuslaki sanoo, että presidentti johtaa Suomen ulkopolitiikkaa yhteistoiminnassa hallituksen kanssa, ja siinä on se kuuluisa tauko välissä. Mutta on paljon asioita, joita ei ole määritelty. Mitä käytäntöjä nyt täytyy rakentaa? No kyllä ne käytännöt oikeastaan rakentuu tässä kaiken aikaa tässä meidän NATO-politiikan arjessa aika hyvin. Eli siinä mielessä se ei ehkä ole niin valtavan merkityksellinen asia näiden niin kuin johtamiskäytäntöjen kannalta, kuin herkästi voisi kuvitella. NATO-jäsenyys on valtavan suuri asia meidän puolustusratkaisuna, turvallisuusratkaisuna, mutta samaan aikaan se on kuitenkin vain osa meidän ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa. Sitä johdetaan näiden meidän vallitsevien ulko- ja turvallisuuspolitiikan johtamisen käytäntöjen avulla. Totta kai sitten tehdään paljon tiivistä yhteistyötä eri hallinnon alojen välillä, jotta varmistetaan, että me siellä Natossakin yhtenäisenä Suomena esiinnytään. Ja varmaan haittaa ei siitä ole, että nyt on tämä kokoomuksen värisuora. Tämä on minun toteamukseni, että se ei ole kysymys teille. Katri, nyt ihan kansalaisena arvioi, miten uusi presidentti painottaa sitten omaa maata ja omien kansalaisten tapaamista ja kuuntelua. Käykö hän maakuntamatkoilla? Alexander Stubb on kuitenkin hyvin kansainvälinen tyyppi. Hän on kansainvälinen, mutta hän on kuitenkin tämän kansan presidentti, että uskon, että tullaan näkemään Alexander Stubbia myös ympäri Suomea. Ja kyllähän hänellä on tietysti niin kuin kansa puolelleen voitettavana, ja hän on vaalikampanjan aikana matkustanut paljon ja ollut sosiaalisessa mediassa kansan kanssa yhteydessä, ja varmaan tulee sitäkin tapaa jatkamaan. Ei täydy aina olla fyysisesti läsnä, kun pystyy somen kauttakin terveisiä ja kuulumisia vaihtamaan. Kiitoksia Katri Makkonen ja Petri Hakkarainen. Tämä valaisi meille maallikoille presidentin arkista työtä. Kiitos. Kiitos. Ja Ari jatkaa kannatuskarttoja äärellä. Kyllä, kurkataan vähän, että miltä tuo Suomen kartta ja nimenomaan kuntakartta näyttää, kun laitetaan sinne ehdokkaiden kannatuksia. Eli tässä Alexander Stubbin kannatus, siis 51,6% koko maassa, ja hän on saanut yli 80% kannatusta joissakin kunnissa, ja erityisesti tuolla Pohjanmaalla, Etelä-Pohjanmaalla, Keski-Pohjanmaalla näkyy hyvin vahvoja sinisiä alueita, missä Stubbilla on ollut korkea suhteellinen kannatusosuus. Ja sitten katsotaan Pekka Haaviston tilanne vielä toisessa kaaviossa. Ja tässä Haavisto on saanut yli 60% kannatuksia suurimmillaan jossakin kunnassa. Lapissa on ollut hyvinkin vahvaa
Haaviston kannatusta. Ja nostetaan tuosta esiin nyt vielä Helsinki, joka ei ihan tuolta erotu, mutta siellä siis Haavisto oli suositumpi ehdokas kuin Stubb. Sitä ei tullut mainittua siinä alueellisessa tarkastelussa alkuillasta, mutta tuolla Pohjanmaalla vastineeksi Haaviston kannatus on jäänyt pienemmäksi kuin Stubbin, ja se on tietysti ymmärrettävää tässä kahden ehdokkaan vaalissa. Ja sitten mennään kuuntelemaan Turkuun tilannetta. Eipäs taidetakaan mennä. Ohjaamo sanoi, että puhumme täällä pöydässä kisan tiukkuudesta. Sitä jo hieman lähestyimme, mutta tuossa pikaa laskimme, että eroa olisi 98 663 ääntä. Nyt jos aivan hetki sitten on päivittynyt ääniä vielä järjestelmään, mutta että alle 100 000 ääntä eroa, kun verrokkina meillä oli vuoden 2000. Vuoden 2000 vaali, jossa Tarja Halonen voitti Esko Ahon 103 800 äänen välisellä. Samat prosenttilukemat kuin nyt, mutta... Yhden desimaalin tarkkuudella. Niin, yhden desimaalin tarkkuudella samat prosenttilukemat, mutta ilmeisesti voidaan sanoa, että tämä vaali on tämän suoran kansanvaalin 30-vuotisessa historiassa sitten lopulta kaikkein tiukin vaali. Ehkä otan kiinni siitä, kun Ari mainitsi tuossa lattialla äsken Helsingin, niin siinä on mun mielestä kiinnostava huomio, että Helsingissä Haavisto sai kuitenkin 57,7% äänistä, jos nyt katoin luvun oikein. Ja täällä pääkaupungissahan on usein tällainen vihreät kokoomustaistelu. Ja siinä esimerkiksi niin kuin paikallispolitiikassa kokoomus on viime aikoina voittanut vihreät, niin nyt kuitenkin selvästi tälle keskusta vasemmisto sitten vihreät ehkä sinne mukaan laskettuna niin voitto. Edellisessä eduskuntavaaleissa tosiaan tapahtui iso muutos. Vihreitten pitkään jatkunut nousu Helsingissä tyssäsi ja esimerkiksi Pekka Haaviston henkilökohtainen äänimäärä, en nyt muista sitä, mutta putosi huomattavasti aiemmista vaaleista. Siinä mielessä ilman, että tuli tällaista hypettävää Haavisto-ilmiötä, niin tuulahdus toiseen suuntaan. Hän kyllä nousi kovasti. Joo. Yksi asia, mistä ei ole puhuttu lainkaan tässä presidentinvaalikeskustelun yhteydessä, on se, että vaikuttaako hallitus-oppositioasetelma jollakin tapaa näiden ehdokkaiden kannatukseen. Ja tästähän meillä ei ole tutkimustietoa, mutta tosiasiahan on se, että voi olla, että se on yhtenä pienenä seikkana sitten myös tämän Haaviston kannatusnousun taustalla. Ja menemme kuuntelemaan Pekka Haaviston puhetta omilleen. Kiitos siitä, että olette tehneet tämän vaalityön mahdolliseksi. Alkaen sieltä kannattajakorttien keruusta kesällä, syksyllä 52 000 nimeä. Sen jälkeen kaikki ne siniset teltat, siniset liivit, laikkojen jako, tilaisuuksien se, mitä olette tehnyt, aivan uskomattomaa duunia. Ja mä oon nöyrästi kiitollinen teille kaikille ja kaikille niille, jotka tänään ei ole tässä salissa, mutta teki tämän työn mahdolliseksi. Suuri kiitos kaikille vapaaehtoisille. Valtava duuni. Ja me päästiin näin lähelle sitä lopputulosta, mitä me tavoiteltiin. Ja mä luulen, että jokainen voi olla itsestään todella ylpeä ja ylpeä siitä duunista, mitä on tehty. Me ollaan myöskin tuotu Suomi maailmankartalle tällä hyvällä kampanjalla, jota me on tehty. Kiitos, suuret kiitokset teille. Ja Antonio, mitä sä haluat sanoa tälle yleisölle? Mä oon ihan sanaton. Siis tää on koko kampanja on ollut aivan fantastinen. Siis sä oot ollut superhyvä. Kiitos siitä. Wow. Mun täytyy sanoa, että Antonio, kun tämä kampanja lähti liikkeelle, niin musta tuntuu, että Antonio koitti pysyä mahdollisimman kaukana tästä kampanjasta. Ja sitten se tuossa loppusyksystä rupesi vähän katsoa, että miten te oikein pärjäätte siellä kampanjassa. Ja sitten hän päätti, että hän ruksaa kalenterista yli pari viikkoa ja tulee täysillä mukaan. Niin kiitos siitä, että olet ollut täysillä mukana. Ja mä haluan kiittää kaikkia koko kampanjatoimiston väkeä. Meillä on ollut paljon ammattilaisia ihmisiä mukana tässä. Mä haluan kiittää kaikkia lahjoittajia. Pari viikkoa sitten mä olin tällä lavalla kertomassa, että meidän kaikki rahat on loppu. Ja silloin sen jälkeen tuli 900 000 euroa pieninä lahjoituksina. Valtava määrä rahaa. Kiitos.
Ja mulla on semmoinen olo tuolla monet noi toimittajat, jotka on pitänyt noita vaalitentejä, kysyä, että miltä nyt tuntuu, että oletko kauhean pettynyt. Ja mulla on semmoinen olo, että mulla on kaikkien niiden suomalaisten lämpö jotenkin varastoitunut sydämeen, jotka on ollut mukana tässä kampanjassa, tekemässä tätä kampanjaa, tukemassa kampanjaa, toivottamassa meille hyvää menestystä kampanjaan, jotkut toivottanut Jumalan siunausta kampanjaan. Hyvin monenlaiset suomalaiset on ollut tässä mukana. Ja mä luulen, että se kaikki energia, se kaikki lämpö varastoituu meihin ja me tehdään vielä suuria asioita kaikella sillä voimalla. Hienoa. Kiitos, kiitos. Kiitos, kiitos teille kaikille. Kiitos, kiitos. Ja yksi asia vielä. Tässä on ollut paljon nuoria ihmisiä mukana tässä kampanjassa. Moni semmoisia, joille tämä on ollut ensimmäinen kokemus vaalityöstä tai yhteiskunnallisesta vaikuttamisesta ja muuta. Ja mä toivon, että ne kaikki nuoret ihmiset, jotka on nähnyt tämän, kokenut tämän, tulee aina muistamaan, että tämmöinen kampanja on mahdollinen ja maailmaa voidaan muuttaa ja maailmaa voidaan tehdä paremmaksi tällaisten kampanjoiden kautta. Ja nyt mulla on teille pienoinen yllätys. Suomeen valittiin juuri näissä vaaleissa 13 tasavallan presidentti. Ja mä luulen, että onko hän tulossa tapaamaan meitä tänne. Pieni tekninen odotus ja sieltä tulee Alexander Stubb. Ja mun täytyy ensin, Alexander, sä saat tästä mikrofonin. Mun täytyy ensin kiittää Alexanderia, mutta myöskin sun koko kampanjatiimiä siitä, että tämä on ollut reilu kampanja, tässä ei ollut loanheittoa. Ja itse asiassa suomalainen demokratia perustuu tähän, että meillä on vapaaehtoisia ihmisiä, jotka tekee hyviä kampanjoita. Ja lähetetään lämpimät terveiset myös Aleksin tiimille, heidän vaalivalojaisinsa. Ole hyvä. Kiitos Tack. Me viime torstaina meidän 56. tentin jälkeen sovittiin Pekan kanssa, että kumpi tahansa tulee ensimmäisenä maaliin, niin tulee ensimmäisenä kakkosen vaalitilaisuuteen. Ja tästä pidettiin kiinni. Ja mä haluaisin kiittää, Pekka, sua henkilökohtaisesti siitä matkasta, mikä me ollaan yhdessä käyty. Me silloin sen särmin takana siellä Ylellä käteltiin ja vähän taidettiin halatakin, että tämä olisi ollut aika paljon kovempi matka meille molemmille, jos me ei oltaisi hyviä ystäviä, jos me ei toinen toisiamme kunnioiteta. Sä oot yksi hienoimmista ihmisistä, jonka mä oon koskaan tavannut. Mä haluaisin myös kiittää Antoniota tästä matkasta. Mä tiedän, että sulle ja Susannille tämä on ollut melkein niin kuin yhtä raju kokemus ja mä pahoittelen, että mä oon varastanut sun puolison. Mä oon hengannut sen kanssa enemmän viimeisen puolen vuoden aikana kuin tämän. Erityisesti mä haluaisin kiittää koko tätä joukkoa täällä, koko sitä liikettä, joka on ollut Pekan takana tämän kampanjan aikana. Jollain tavalla ajattelen sitä niin, että me suomalaiset voidaan olla hirmuisen ylpeitä siitä tavasta, jolla me viedään demokratiaa eteenpäin. Mulla on hirveän vaikea kuvitella mitään muuta maata, joka kykenee käymään tällaisessa maailmanpoliittisessa tilanteessa näin reilut, rehdit ja toista kunnioittavammat kisat. Te teitte ihan huikean kampanjan, teidän pitää olla siitä ylpeitä, mutta mä toivon, että me voidaan sopia yhdestä asiasta. Nyt meillä ei enää ole Aleksin tiimiä, ei ole enää Pekan joukkuetta, vaan meillä on vain ja ainoastaan Suomen joukkue. Alexander Stubb. Onnea koko tältä joukolta, Alex, ja menestystä tasavallan presidentin tehtävässä. Ja mä takaan teille, me ollaan Pekan kanssa molemmat aina oltu rauhan asialla. Ja mä tiedän, että me ollaan
käyty kovia keskusteluja konflikteista ja sodista ja Natosta, mutta tässä on yksi Suomen historian suurimmista rauhanvälitteistä. Hommat ei kuule lopu tähän. Kiitos oikein paljon. Kiitos Alex. No niin, hyvä yleisö. Mä otan vielä yksi asia. Vielä yksi asia. Tuolla TV-studiossa ja kaupungintalon vaalivaloissa kysyttiin monia kysymyksiä, mikä on hauskin ja mikä on dramaattisin tapahtuma vaalikampanjassa. Ja heti muistin, miten meidän kampanjabussi meinasi viedä yhden tamperelaisen parvekkeen mennessään ja kaikenlaista muuta. Mutta sitten kysyttiin yksi tärkeä asia. Meidän kansalaisvaltuuskunnan kokoonpano, jossa on paljon eri alojen osaajia, todella hienoja talousihmisiä, kuten Sixten Korkman ja poliitikkoja, Elisabeth Rehn ja Per Stenbeck ja monia muita. Mutta sitten kysyttiin, että miksi siellä on niin paljon taiteilijoita? Ja tämä on hyvä kysymys, mutta mun vastaus siihen oli ja on se, että taiteilijat aistii aikaa ja tapahtumia tässä maassa kaikkein herkimmin. Taiteilijat kokee sen, mitä Suomi on ja mitä Suomessa tapahtuu ja miltä Suomen tulevaisuus näyttää. Ja mä haluan, että me ollaan erityisen kiitollisia kaikille niille artisteille, taiteilijoille, jotka on tullut, kansalaisvaltuuskunta on tullut esiintymään tänne meille. Kiitos teille kaikille. Hommat ei lopu, totesi Alexander Stubb Pekka Haavistolle. Saiko Haavisto jonkinlaisen työtarjouksen uudelta presidentiltä? No itse arvioin tässä kampanjan aikana, että voi hyvin olla, että jos Stubb valitaan presidentiksi, hän tarjoaisi jonkunlaista ehkä rauhanvälitykseen liittyvää erityistehtävää Haavistolle. Haavistohan on aikaisemminkin hoitanut tällaista erityistehtävää. Hän on ollut Suomen rauhanvälityksen erityistehtävässä Afrikassa, erityisesti Sudaniin keskittynyt, ja mietin siinä, että sellainen kädenojennus ja pyrkimys nimenomaan tällaiseen kansalaisia yhdistävään symboliseen tekoon voisi ehkä olla yksi sellainen strategia, jota Stubb käyttäisi, ja vielä nimenomaan alleviivaten tämän rauhanvälityksen vankan kokemuksen Haavistolla. En tiedä, oliko vielä ihan työtarjous, mutta siihen suuntaan kuitenkin signaalia lähetettiin. Ari. Niin, yksi presidentin ensimmäisistä tehtävistä on pyrkiä saamaan koko kansa tuekseen, eikä vaan puolet kansasta. Yksi sen symbolien, että hän yleensä jättää puolueensa jäsenkirjan, ja oletan, että Alexander Stubb tekee sen myöskin, eli hän luopuu kokoomuksen jäsenkirjasta. Katsotaan, koska se asia kuullaan. Ja tällä eleellä, minkä hän nyt teki, hän aloitti sen kansan yhdistämisen itsensä taakse, vaikka ei tässä nyt repivästä kampanjasta ollutkaan kysymys, että kampanjahan ei ollut niin repivä, mitä se olisi voinut olla. Eli kansa ei sillä tavalla täysin kahtia jakautunut varmaankaan ollut. Niin. Alexander Stubbin vaalislogan oli yhdistävä tekijä, kun hän tuonne korjaamolle Haaviston vaalivalvojaisiin ilmaantui, niin Ari, sinulta tuli spontaanisti kommentti ovela veto, niin mitä tarkoitit tällä? Tarkoitin juuri sitä kansan yhdistämistä vaalin jälkeen, eli tavallaan päästään eteenpäin ja houkutella se toinen puoli kansasta itsensä tueksi presidentin tehtäviin. Hyvä. Ja tässä vaiheessa iltaa piipahdamme Suomen Turussa. Niin. Täällä Turussa Alexander Stubbin mukava joukko ihmisiä. Minna Arve, pormestari, miltä tämä nyt tuntui? Oliko tässä lainkaan jännitystä? Kyllä vaalipäivässä aina on jännitystä. Siihen tiivistyy se koko hieno kampanja, kun on saanut seurata ehdokkaita ja heidän näkemyksiä, heidän kiertämistään ihmisten parissa tuolla, niin kyllä aina liittyy vähän jännittävääkin. Ja kansanedustaja Sara-Sofia Sirén, sinä olet tehnyt yhteistyötä Alexander Stubbin kanssa. Minkälaista yhteistyötä odotat nyt jatkossa?
No mun mielestä on aivan upeaa, miten Alex on tehnyt tämän Yhdistävä tekijä-kampanjan ja nämä molemmat kampanjat vielä tässä loppuhuipennuksena tuli tällä tavalla yhteen Suomen yhteiseen joukkueeseen. Mä uskon, että se näkyy myös siinä, että millä tavalla Alexander Stubb tasavallan presidenttinä toimii. Pyrkii ottamaan kaikki mukaan. Sellainen hän on aina ollut ja sellainen hän varmasti on myös tasavallan presidenttinä. Mikä mielestä se ratkaisi tämän voiton? Se oli tosi tiukka. Mikä ratkaisi? No, me ollaan Suomessa tosi onnekkaita. Meillä oli upeat, toimivat, demokraattiset, vapaat vaalit, hienoja ehdokkaita ja molemmat kampanjat toisellakin kierroksella olivat tosi asiallisia ja rakentavia. Ulko- ja turvallisuuspoliittisissa teemoissa varmaan suuria eroja ehdokkaiden välillä ei ollut. Ja mä uskon, että tulevina päivinä kuullaan sitten tarkempia analyysiä siitä, että mitkä seikat on ratkaissut. Alexin kampanjassa oli koko ajan tosi positiivinen ja eteenpäin katsova tunnelma ja ihmisiä tuli kampanjan edetessä koko ajan lisää mukaan tekemään yhdistävää kampanjaa positiivisella mielellä, vaikka aika vakavien asioiden äärellä ollaankin. Niin, mitä Turku sitten ja Varsinais-Suomi odottaa uudelta presidentiltä Minna Arve? Minkälaiset ovat suhteet Alexander Stubbiin? Me odotetaan varmaan sitä kaikkea, mitä kaikki suomalaiset. Musta oli todella hieno ele Alexelta mennä Pekan kampanjan porukan eteen ja kertoa, että nyt on vaan yksi Suomen joukkue, on Suomi ja suomalaiset. Ja tämä on se asia, millä tavoin me päästään tässä maailmanajassa Suomena eteenpäin ja Alexander Stubb presidenttinä tulee tekemään yhdistävänä tekijänä meistä suomalaisista entistä vahvempia ja elämään tässä epävarmassa ajassa luottavaisella tavalla tulevaisuususkoa eteenpäin. Ja se on musta hienoa ja sitä me odotamme täällä ja toivotamme totta kai hänet lämpimästi tervetulleeksi myös tänne Turkuun ja Varsinais-Suomeen, kun on saanut asemansa vahvistettua ja asiat kohdalleen. Ja ainakin sitten kesällä Kultarantaan, kun se saadaan remontoitua. Silloin oma merkityksensä Kultaranta-traditiolla on oma paikkansa suomalaisten mielessä, erityisesti tietenkin täällä päinkin Suomea, mutta siihen liittyy sellaisia presidentillisiä traditioita ja uskon, että se varmasti sitten kun remontti valmistuu, niin jatkuu. Näin. Ja näin juhlat jatkuvat täällä Turun keskustassa. Me puhumme täällä hieman menneestä ja nykypäivästä ja huomisesta. Seuraamme ovat liittyneet Sirpa Kähkönen, kirjailija, uusin Finlandia-voittaja ja moni kirjoistasi on käsitellyt nimenomaan Suomen historiaa ja jakautunutta kansaa. Ja Perttu Pölönen, säveltäjä, tietokirjailija, keksijä, futuristi, lyhyesti tällainen moderni älykkö. Sirpa, tuntuu, että elämme kovia tai uhkaavia aikoja ja arvot tuntuvat kovilta. Totta, mutta nyt juuri tämän äskeisen uuden tasavallan presidentin ja hänen kilpakumppaninsa keskustelun ja yhteisen esiintymisen nähtyä, niin tulin yhtäkkiä hyvinkin toiveikkaaksi siitä, että ehkä kaikki arvot eivät ole niin kovia. Ja tämä, mitä nähtiin juuri äsken, niin on kyllä ihan merkittävä asia ihan koko Suomen historiassa. Joo, kyllä siinä oli sellainen aito yhteisen hyvän tavoittelu ja keskinäinen kiltteys. Mutta muutoin Jeesus ei olisi nyt kovin kovassa huudossa ja rauha-ajatuskin tuntuu kovin naivilta. No Jeesushan ei ollut omana aikanaankaan kovassa huudossa, että on tärkeää, kyllä luulen, että on tärkeää huomata, että johtajilta kaivataan ehkä tällä hetkellä palvelijuutta. Sitä, että palvellaan kansaa ja ymmärretään ihmisten tarpeet ja otetaan huomioon se, että kaikki eivät ole menestyjiä ja kaikkien täytyisi voida elää tässä maassa. Sitä haluaisin korostaa tosi paljon, että johtajuuden ikään kuin semmoinen uusi arviointi tulisi. Perttu, tunnistatko kuitenkin sen, että tuntuu, että sitten haikkaillaan niin kuin kovan johtajan ja käskevän johtajan perään? Vaikea sanoa. Yleensä kun puhutaan, että keskustelun tavoite ei ole voittaa, vaan lisätä ymmärrystä, niin ehkä tänä päivänä ja nyt varsinkin tämän vaalin myötä, niin kun presidentti tavallaan aloittaa tehtävänsä, niin tavoite ei ole enää voittaa, vaan nyt lisätä ymmärrystä. Ja ne aiheet, mitä käydään läpi, niin pitää päästä niiden yläpuolelle, että tässä on yhteiset asiat kyseessä. Olet puhunut siitä, että kunakin aikana arvot ja päätökset tehdään ikään kuin rationaalisen ajattelun kautta ja vallitsevan tiedon pohjalta, mutta aina tapahtuu myös virheitä. Niin, ja
kukaan ei tiedä tai tunne tulevaisuutta. Et on helppo aina jälkeenpäin sanoa, että ne olisi ehkä pitänyt tai voinut tehdä, mutta päätökset tehdään sillä tiedolla, mitä siinä hetkessä on. Ja niin kuin tiedetään, tulevaisuus on tällä hetkellä aika epävarma, on paljon epätietoisuutta, niin pitää osata siinä mielessä myös olla armollinen, että tehdään parhaamme tietenkin. Eli mokaaminen on väistämätöntä ja se pitää sallia. Se on osa elämää. Kun tarpeeksi vaikeita asioita ja vaikeita päätöksiä, niin se kaikki ei onnistu. Sirpa, tuntuu kuitenkin, mä jankkaan tästä ankarasta, pelottavasta ajasta, vaikka ilmapiiri tänä iltana on kovin kohottunut, toiveikas, niin elämmekö me aikaa, jolloin uskalletaan puhua ja sanoa? Vaalikeskustelut, NATO-keskustelu, kyllähän se jäi hyvin vaisuksi. Se on totta ja mä luulen, että sellainen erityisesti somessa, mutta muutoinkin ehkä ilmapiirin koveneminen näkyy siinä, että on vaikea uskaltaa ottaa kantaa. Ja näihin sananvapauskysymyksiin kyllä on syytä palata ja niistä keskustella jatkuvasti ja rohkaista ihmisiä olemaan sitä mieltä, mitä he ovat. Ja juuri näistä turvallisuuspoliittisista ja sitten toisaalta yhteiskunnan sisäisistä kysymyksistä pitäisi pystyä rohkeammin ilmaisemaan myös ristiriitaisia mielipiteitä. Niin, ja turvallisuus on sellainen kokonaiskäsite, että siihen sisältyy niin ulkoisia uhkia ja niihin varautumista kuin myös huolenpitoa ikään kuin omasta maasta. Sisäinen turvallisuus on myös tosi tärkeä asia ja sitten ihan helsinkiläisenä kadun kävelijänä olen havainnut, että meillä alkaa olla esimerkiksi hiukan ongelmia ihan avoimen huumekaupan kanssa ja muita tällaisia asioita alkaa näkyä yhteiskunnassa, joihin meidän pitäisi nyt tarttua. Perttu, oletko sinä lähtökohtaisesti optimisti vai realistinen pessimisti? Sekä että. Kun miettii, miten tulevaisuuteen on aikaisemmin suhtauduttu, niin on ollut semmoinen mieletön optimismi ja into siihen, että maailma menee eteenpäin, mutta pitääkö keskeyttää? Nyt pahoittelen, minä keskeytän. Siellä Alexander Stubb aloittaa vaalijuhlissa puheen omilleen. Palaamme tänne kohta. Suuri kiitos, että stort tack. Tämä on aika häkellyttävä tunne tällä hetkellä. Jokainen tietää, että tasavallan presidentti on ihmistä suurempi tehtävä ja se, että meillä on ollut näin huikea joukkue tätä tekemässä. Niin ensimmäisen asian, jonka mä haluan tehdä, on kiittää aivan jokaista suomalaista äänestäjää siitä, että suomalainen demokratia voitti tänään. Toiseksi mä haluan kiittää Pekka Haavistoa, hänen joukkuettaan tästä toisesta kierroksesta. On aivan uskomatonta, että Suomen kokoisessa maassa tässä turvallisuuspoliittisessa tilanteessa voidaan käydä näin rehdit, reilut vaalit. Demokratia on sellainen juttu, että jonkun on voitettava ja jonkun on hävittävä. Sanon edelleen sen, minkä sanoin ennen kuin tiedettiin tulos. Kävi miten kävi, niin Suomelle olisi käynyt hyvin. Mä haluaisin myös kiittää ihan teitä jokaista siitä, että olette olleet mukana tässä kampanjassa. Jokaista, joka on sitä omalla tavallaan tukenut Stubbilassa tai flaikkuja jakamalla tai kampanjaa rahoittamalla. Ilman teitä tämä ei olisi ollut mahdollista. Ja tietenkin suuri kiitos meidän urheiluseuralle, sen kapteenille, Petterille, jota ihan selvästi tämä toinen kierros ei jännittänyt, koska se vatsa ei ole sekaisin. Mä haluaisin tietysti kiittää koko ydintiimiä ja kaikkia niitä, jotka on viimeiset 6 kuukautta, käytännössä 7-24, jaksanut tätä kampanjaa vetää. Mä en ihan jokaista pysty kiittämään, mutta voisimmeko antaa ison käden kampanjapäällikkö Kristiina Kokola.
Sen skulle jag vilja avsluta med 2 tack. Den första går till min pappa, Göran, för allt det stöd du har gett åt mig under årens lopp. Och till samma kategori hör också förstås bonusmamma Pirkko. Mä haluaisin myös kiittää mun veljeäni Niksua siitä, että hän on kaikkien näiden vuosien aikana jaksanut tätä isoveliä. Hänhän on siis meistä se huomattavasti rauhallisempi, maltillisempi, fiksumpi ja paremman näköinen. Sen skulle jag speciellt vilja tacka Emily och Oliver, som jag alltid sagt åt er, ni är det käraste vi har, ni är det viktigaste vi har i livet med mamma. Och vi har aldrig velat att ni lever era liv via oss. Vi är otroligt stolta av det som ni gör, det som ni har gjort. Och vad som än kommer med livet kommer vi alltid att stödja er. Vi älskar er. And then there is one person in this room without whom not only would I not stand here, but without whom my life would be without meaning. And that is Suzanne. I fully realize that this is a huge sacrifice on your part. Your support, your love over the years, through the hard times, through the good times, has been remarkable. I remember you saying when we started dating almost 30 years ago that I always knew that life is going to be rather exciting with you. Sorry about this. Ja aivan tähän lopuksi, niin mä halusin tehdä teille 3 lupausta. Ensimmäinen lupaus on se, että seuraavan 6 vuoden aikana Suomen tasavallan presidenttinä tulen antamaan aivan kaikkeni, aivan joka ikinen päivä. Toinen lupaus on se, että tulen menemään koko Suomen etu edellä aina ja yhdessä. Ja 3. lupaus on se, että teen kaikkeni tämän tasavallan, tämän rakkaan maamme eteen, että olen yhdistävä tekijä ja että näissä rauhattomuuden ajoissa tässä maassa rauha säilyy. Miksi? Siksi, että minä rakastan tätä maata. Näin siis Alexander Stubb niin suomeksi, ruotsiksi kuin englanniksi esitti kiitoksia ja myös anteeksi pyytöjä kenties liian vauhdikkaasta elämästä. Ja kiitti myös perhettään, isänsä Göran Stubbia ja lapsiansa Emilia ja Oliveria, jotka olivat mukana tuolla valvojaisessa. Jos muistan oikein, niin Oliver suorittaa varusmiespalvelustaan ja oli siis ilmeisesti lomalla. Sirpa, nöyrä ja rakentava, poissa oli nariseva luennointi. Niin, no minä en ole ehkä ajatellut narisevaa luennointia, mutta mä olen nähnyt Alexander Stubbin joissakin tilanteissa, kun olin Penin puheenjohtaja ja jo vuosia sitten nähnyt hänessä juuri sen puolen, joka tänään on näkynyt. Eli olet toiveikas. Olen toiveikas. Että hän pystyy kahtia jakautunutta tai uhkaavan kahtiajaon torjumaan. Ja toivon erityisesti sitä, että rohjetaan puhua myös niiden puolesta, jotka ovat heikoilla ja joilla on tällä hetkellä vaikeaa.
Perttu, sinä olet ollut huolestunut myös kahtia jakautumisesta tulevaisuudessa, sen siis teknologisesta polarisaatiosta, tekoälystä, uudesta tekniikasta, niiden nopeasta tunkeutumisesta. Niin, jos ajattelee, mitä kaikkea tulee seuraavan 6 vuoden aikana tapahtumaan, niin muutosta tulee olemaan todella paljon, lähtien teknologian ja tekoälyn kehityksestä. Ja siinä, missä viime vuosina ja oikeastaan vuosikymmeninä, niin kehitystä ei ole enää ohjannut innostus, vaan huoli. Että me ei enää odoteta tulevaisuutta, me pelätään sitä. On isoja haasteita, isoja kriisejä jopa ja jossain määrin niin kun, me ei puhuta enää unelmista, vaan ongelmista, haasteista. Niin me tarvitaan semmoista toivoa, semmoista ajatusta, että sen sijaan, että mietitään, miten erilaiset tulipalot voidaan sammuttaa, me lähdettäisikin rakentaa sellaista Suomea, sellaista maailmaa, mitä me halutaan, mikä olisi upea paikka. Niin se on tärkeää, että me ei pelkästään niistä ongelmista lähtien rakenneta tulevaa, vaan myös mietitään, mitä me halutaan saada aikaan. Ja tässä mielessä mä toivon, että tämmöiset presidentinvaalit, tämmöiset tavallaan muutoskohdat on niin kuin loistavia toivon kipinöitä, että ihmiset alkaa suhtautua tulevaisuuteen niin kuin odotuksella ja innolla. Ettei mentäisi aina kriisin kautta ja siitä otettaisiin oppia, vaan otettaisiin ikään kuin, että meille on annettu mahdollisuus. Kun ajattelee Suomen historiaa, 150 vuotta sitten eliniän odote 40. Ja mistä ollaan tultu, missä ollaan nyt, niin kyllä moni olisi silloin aikanaan sanonut, että tommonen optimismi ja tommonen on niin kuin sinisilmästä, vähän niin kuin, että mistä se oikein tulee. Niin mä toivon, että me ei menetetä kuitenkaan, että nyt me ollaan hyvällä suunnalla ja nyt jatketaan. Seuraavan 2-3 vuoden sisällä maailmassa tullaan menemään tilanteeseen, missä yli puolet väestöstä globaalisti on syntynyt 2000-luvulla. Sen lisäksi joka vuosi tällä hetkellä 200-300 miljoonaa ihmistä liittyy internettiin joka ikinen vuosi. 6 vuotta on pitkä aika miettiä, mihin teknologia vie meidät. Yksi huoli, mikä mulla on muun muassa teknologinen polarisaatio. Jotkut saa valtavasti hyötyä, toiset jää kelkasta. Niin mä toivon presidenttejä ja ylipäätään koko maalta, että me osataan pitää kaikki mukana ja huomata, että tämä kahtiajako voi tapahtua monella eri tasolla. Sirpa, vielä virkkeen mittaiset toiveet presidentille ja kansalle. Koulutukseen panostaminen, sen ymmärtäminen, että kaikkien mukana pitäminen edellyttää sitä, että kaikille, myös senioreille, koko kansalle, koulutusta, panostusta kulttuuriin, ymmärrystä siitä, että kulttuuri on se, mikä yhdistää meitä kaikkia, jotka halutaan täällä Suomessa asua. Kiitoksia teille viisaat ja Pia jatkaa kornerista. Itse asiassa jatketaan seuraavaan haastatteluun, nimittäin haastattelussa on seuraavaksi Ruotsin entinen pääministeri ja entinen ulkoministeri Carl Bildt. Kuunnellaan, mitä hän sanoi Tulikukka de Freynin haastattelussa. Vieressäni on Ruotsin entinen pääministeri, ulkoministeri ja maltillisen kokoomuspuolueen entinen puheenjohtaja Carl Bildt. Carl Bildt, Sverige troligen blir NATO-medlem snarare eller senare. Hurdan partner får Sverige av nu president Alexander Stubb? Får ju en god partner. Nu har vi liksom så goda relationer mellan Sverige och Finland som man nästan kan tänka sig. Men det är klart att presidenten betyder mycket. Och att få en president som kan utrikes- och säkerhetspolitik och kan Sverige är klart, det är ingen nackdel. Det är en betydande fördel. I Finland har kärnvapentransport varit en fråga som har skiljat med kandidaterna. Finns det sådant diskussion i Sverige som vi har här? Inte mycket. Det har väl funnits i marginalen några synpunkter på det. Men det är väl den allmänna uppfattningen att detta är en högst teoretisk fråga. Som inte har någon, en högst teoretisk fråga som inte har någon relevans. Och därför har vi inte haft någon diskussion om det i Sverige heller. Alltså det är inte en fråga som likadan delar landet? Nej, det är inte en fråga som är aktuell. Det finns överhuvudtaget inga planer från NATOs sida eller tankar på NATOs sida på kärnvapen i vår del av Europa. Tack så mycket. Ja tiivistetysti käännös tuosta Carl Bildtin haastattelusta, eli toimittaja Tulikukka de Freyn kysyi, millaisen partnerin, kumppanin Ruotsi saa. Ruotsi, joka pian liittyy NATOon, niin Suomesta ja Suomen vastavalitusta presidentistä. Ja Carl Bildt kehui Alexander Stubbia ja sanoi, että
Ruotsi saa hyvän ja luotettavan kumppanin ja Suomi hyvän johtajan. Ja sitten toinen asia, josta Kukka kysyi, oli nämä ydinaseet. Ne ovat niin kuin kuulimme, niin ulkopolitiikassa Stubb ja Haavisto olivat hyvin samanmielisiä monistakin asioista, suurimmasta osasta, mutta sitten tämä ydinaseiden kautta kulku Suomen kautta, niin se jakoi ehdokkaita ja Carl Bildtiltä kysyttiin, että onko tämä kysymys ollut Ruotsissa ajankohtainen ja hän sanoi, että se ei ole ollut mitenkään esillä suuresti keskusteluissa, ei ole ajankohtainen ja hän piti tätä asiaa hyvin teoreettisena ja sanoi sitten, että asia on Naton käsissä. Näin siis Carl Bildt Alexander Stubbin vaalivalvojaisissa. Ja sitten mennään Töölön korjaamolle Pekka Haaviston vaalivalvojaisissa. Siellä haastattelussa yrittäjä Saimi Hoyer. Ja Haaviston tukena on ollut laajalti kulttuuriväkeä ja julkisuudesta tuttuja kasvoja. Yrittäjä ja malli Saimi Hoyer, niin mitä sanot siitä, että kun Pekka Haaviston tie nyt ei riittänyt presidentiksi asti, mutta millainen merkitys sillä on ollut, että tässä kampanjassa on ollut näin laajasti mukana julkisuudesta tuttuja kasvoja ja kulttuuriväkeä? Ei ainoastaan julkisuudesta tuttuja, vaan eri aloilta tuttuja. Ja se on ollut tämä rikkaus tässä, että tässä kampanjassa on ollut hyvin erilaisia tieteen, taiteen, ihan kaikkien alojen ja kaikenlaisia ihmisiä. Tiedätkö, mä istuin tänään taksissa ja taksikuski oli maahanmuuttaja Somaliasta ja hän sanoi, että voi että miten tuntuu hyvältä kun kuuluu johonkin yhteisöön. Niin mä kysyin häneltä, että millaiseen? Niin hän sanoi, että tämä on Haaviston, että uskallan sanoa tässä vaiheessa jo, että tämä yhteisö ei katoa. Ei tule katoamaan tästä mihinkään. Ja Alexander Stubbin onnea kannattaa ottaa tämä 50% mukaan tästä nyt. No Säveltä Tuomas Kantelinen, mitä sinä sanot, että millainen merkitys sillä on ollut, että tässä on ollut kulttuuriväkeä laajasti mukana? No tässä on todellakin laajasti kulttuuriväkeä, eli melkein kaikki. Joo, no se on viesti siitä, että meidän presidenttiehdokas on nimenomaan edustanut sellaisia kulttuurin arvoja. Ja taas viestinä sitten tulevalle presidentille on se tietysti, että kulttuuriala on mitä suurimmassa määrin iso taloustekijä ja toimii hyvänä vientituotteena. Se on miljardiala ja toivon tietysti, että presidentti nimenomaan kädenojennuksena ottaa tänne kulttuuripuolelle. Nyt laaja kysymys, mutta vastaus yhdellä lauseella. Mikä jälki tästä nyt sitten jää tästä Pekka Haaviston 3 kerrasta presidentiksi pyrkimisessä? Kokoava asia, yhdistävä asia, lämmin asia. Sitä Pekka on. Yhdellä lauseella Tuomas Kantelinen. Suvaitsevaisuus ja sydämen viisaus. Kiitos. Ja nyt vedetään yhteen vähän illan chattia, viestejä ja kommentteja. Kysymyksiä on tullut todella paljon. Kiitos kaikille jo tässä vaiheessa. Chat edelleen siellä jatkuu, mutta Arilla on somesta aivan tuore onnittelu uudelle presidentille. Kyllä, nimittäin tasavallan presidentti Sauli Niinistö on onnitellut Alexander Stubbia valinnasta ja tuo teksti menee kokonaisuudessaan näin, että puhelut Alexander Stubbin ja Pekka Haaviston kanssa, hienot ja rehdit kampanjat takana kaikilla ehdokkailla, keskusteluja on ollut ilo seurata. Onnittelut vielä kerran Alex Stubb, se on hänen X-tunnuksensa. Onnittelut vielä kerran Alexander Stubb valinnasta Suomen tasavallan 13. presidentiksi. Näin siis Sauli Niinistö viestipalvelu X:ssä. Ja tuolla on valvojaisissa vaalijuhlissa puolin ja toisin kiitelty hyvästä kampanjasta ja rehdistä kampanjasta ja siitä, että ei ole heitetty lokaa. Ja molemmissa puolissa puhuttiin juuri tästä yhdistävästä tekijästä ja siitä, että otetaan se toinen puoli myöskin mukaan. Ja chatissa on tullut itse asiassa tästä paljon kysymyksiä, että onko kansa jakautunut. Ja täällä on myös tämmöinen huomio, että saisiko Yleltä toimittajat ja asiantuntijat jotain kommenttia tästä. Se, että äänet ovat jakautuneet demokraattisesti, ei kai tarkoittane, että kansa on jakautunut. Juuri näin. Se ei tarkoita sitä, että kansa on jakaantunut. Se kertoo siitä, että meillä on moniääninen demokratia. Ja meillä on erilaisia mielipiteitä avoimessa yhteiskunnassa
meillä, jos me tarkastellaan näitä kahta ehdokasta, niin hän eivät edustaneet kahta vastakkaista vaihtoehdosta, jonka äärellä sitten kansa jakautuisi näiden kahden äärimmäisen vaihtoehdon välillä, vaan päinvastoin tässä oli kaksi hyvin samankaltaista ehdokasta, joiden välillä kansalaiset tekivät valintaa. Ja itse asiassa asetelma on hyvin samantyyppinen, mitä meillä on ollut presidentinvaaleissa aiemminkin Suomessa. Että aika tiukka ero siellä toisella kierroksella, aika tasaisesti äänet heidän välillään jakautuvat. Ja se ei kerro meidän demokratiasta mitään kielteistä, päinvastoin se kertoo positiivista. Ja erityisesti se, että jos me katsotaan, että millä tavalla häviäjä vaaleissa tunnustaa tappionsa, tunnustaa häviönsä. Se ei ole mikään itsestäänselvyys. Me tiedetään vaikkapa Yhdysvaltojen presidentin vaaleista, että häviäjä saattaa lähteä politisoimaan vaalituloksen. Meillä ei ole mitään siihen liittyvääkään Suomessa. Päinvastoin Haavisto hyvin tyylikkäästi ja hienosti tunnusti tappionsa heti, kun se oli varma. Ja Ari, ihan tiiviisti, mitä huomioita chatista? Mikä siellä on kiinnostanut tänään? Siellä paljon tuli tällaista niin kuin myönteishenkistä keskustelua siis ja kehumista puolin ja toisin ja sitten, että moni totesi, että äänestäjin kyllä Haavistoa, mutta tämäkin menee ihan okei. Eli tavallaan se tukee tätä Johannan sanomaa siitä, että sellaista huikeaa kahtijakoa ei ollut. Ja totta kai oli paljon pohdintaa siitä, että mistä sitten johtuu, että vajalla 100 000 äänellä Pekka Haavisto hävisi Stubbille. Kiitoksia Johanna ja kiitoksia Ari tästä chat-illasta. Kiitos. Alkaa olla aika vetää monia asioita yhteen. Tulos on laskettu ja katsotaan tätä kisan tiukkuutta nyt vielä Sami tarkemmin. Prosenteissa 51,6, 48,4 ja ääninä hieman vajaa 100 000 ääntä eroa. Eli historiallisen tiukka tällä vaalitavalla. Kyllä. Ero on todellakin sama kuin 2000 prosenttiyksikköä ja 3,2 prosenttiyksikköä. Kyllähän se tasaista on ja nimenomaan verrattuna näihin viimeisimpiin mielipidemittauksiin. Että ylempi viimeisin mittaus oli 56,44 Stubbille. Ihan selvästi tästä tuli tiukempi kuin mitä ennakointiin tästä toisesta vaalista. Ja on pääteltävissä, että näitä mielipidemuutoksia tapahtui tässä vielä Ylen viimeisen mittauksen jälkeen ihan tässä viimeisellä kampanjaviikollakin vielä. Toinen, mikä selittää tätä tiukkuutta, on tämä äänestysprosentin pienentyminen ykköskierroksesta. Nythän se oli 70,7 tämä kotimaan äänestysprosentti, ykköskierroksella 75. Ja jonkin verran on laskeskellut tuossa noita kuntakohtaisia äänestysprosenttimuutoksia ykkös- ja kakkoskierroksella ja huomasin, että siellä vaan näitä isoja romahduksia, yli 10 prosenttiyksikön romahduksia, oliko 500 kuntaa meidän kaikista kunnista. Eli ei näitä niin kuin todella, siis pelättyä todella isoa romahdusta tapahtunut hyvin tasaisesti sitä 3-5 prosenttiyksikköä vaalipiireittäin äänestysprosentti laski. Ja näyttää siltä, että se on pikkasen sitten syönyt sitä Stubbin kannatusta nimenomaan. Mitä luulet, mihin erityisesti kiinnitetään esimerkiksi tutkimuksessa nyt huomiota näistä vaaleista? Mikä on semmoinen kiinnostava piirre? No mä luulen, että yksi on nimenomaan tämä, että keitä nämä oli nämä, jotka äänestivät ykköskierroksella, mutta eivät enää kakkoskierroksella. Onko niin, että siellä oli erityisesti perussuomalaisia tai sitten keskustan kannattajia, siis Halla-ahon ja Olli Rehnin kannattajia näissä vaaleissa. Nämä valintaperusteet noin yleisesti ja sitten nämä tietysti vaalien puhutuimmat asiat, mikä rooli niillä ylipäätään oli. Se itse asiassa ne pitää todella kontekstoida ja miettiä suhteessa kaikkiin muihin valintatekijöihin ja perusteisiin. Silloin me saadaan tieteellisen tutkimuksen kautta sitten niin kuin asianmukaista tietoa siitä, kuinka tärkeitä nämä loppujen lopuksi oli nämä yksittäiset keskusteluaiheet. Tässä vielä kertauksen vuoksi tuossa ennakkoäänet Stubbin osalta, eli vaalipäivänä tosiaankin Pekka Haavisto voitti Alexander Stubbin, mutta tuo ero ennakkoäänissä oli ehtinyt venyä niin suureksi ja varsinkin kun ennakkoääniä annettiin noin paljon, eli Stubbilla ennakkoääniä tuplasti vaalipäivään nähden ja Haavistolla sitten noin
No hetkinen, kun nyt täytyisi laskea, mutta lähes 1/3 äänistä tuli sitten vaalipäivän aikana. Joo, molemmilla tosiaan nämä pylväät on tässä nyt näillä absoluuttisilla äänimäärillä. Noin katsojille myös tiedoksi, jos ne näyttää hassuilta, että minkä takia prosentit ovat noin lähellä toisiaan ja pylväät noin eri kokoisia. Eli siinä on nyt nimenomaan nämä äänimäärät. Ja tässä on nyt sitten se, että kuinka suuri osuus Stubbilla oli omasta kannatuksestaan mikä oli kannatus ennakkoäänissä, mikä oli kannatus vaalipäivänä ja sitten toisaalta Haavistolla ennakkoon ja sitten vaalipäivänä. Ja kuten vähän uumoilimme, niin tosiaan Haavisto niukasti voitti nämä vaalipäivän äänet. Paula, mitä Alexander Stubbilla on edessään? Monenmoista haastetta ainakin. No monenmoista, tietysti ihan näitä käytännön asioita, eli perehtymistä kaikkeen salaiseen tietoon, kuten jo puhuimme. Sen lisäksi valmistautumista muuttoon, ei Mäntyniemeen, joka menee remonttiin, vaan valtion virastotaloon. Valtion vierastaloon. Ja sitten ehkä tähän varsinaiseen tehtävään liittyen onnitteluja on jo tullut paitsi Suomen edeltäjältä Niinistöltä, niin esimerkiksi Ukrainan presidentiltä, Viron ja Ruotsin pääministereiltä, EU-komission puheenjohtajalta. Ja tuo on se kontaktikenttä, minne uuden presidentin pitää hyvin nopeasti astua. Ja edessä on tosiaan ulko- ja turvallisuuspoliittisesti isoja asioita Suomen NATO-roolista mahdolliseen tulevaan EU-laajentumiseen. Ja sitten vielä tämä iso kotimaan kenttä, kotimaan vinkkeli. Täällä on kiinnostava tilanne heti alkavalla viikolla, uudet lakot edessä, eli kotimaassakin myrskyää ainakin työmarkkinoilla. Ja on jännä nähdä, minkälaisen sisäpoliittisen reagoijan roolin Stubb sitten tulee ottamaan. Lakkouhka ja kiistelyt ovat varmasti sitten vielä edessä sittenkin, kun hän maaliskuussa virkaan astuu. No Paula, katsotaanpas vielä omaa nokkaa lähemmäksi tai sen matkan päähän. Median suhde muuttuu Alexander Stubbiin. Hänestä tulee instituutio, hänestä tulee tasavallan presidentti, häntä aletaan teititellä. Suhde muuttuu. No kyllä, varmasti Suomi saa kielitaitoisen, kansainvälisen, tuollaisen kansainvälisestikin mediaa kiinnostavan presidentin, somesukkelan ollut ainakin tähän asti, mutta jokaisella presidentillä on myös ikään kuin valta rakentaa mediasuhteensa ja mediapersoonansa omalla tavalla. Sitä ei oikeastaan mikään velvoite sääntele. Ainoa, mikä sitä voi säännellä, niin on se, että kun presidentti rakentaa tuon oman kabinettinsa, niin siellä yleensä on myös rooleja, jotka torppaavat median lukuisia haastattelupyyntöjä tai pitävät huolta, että tasavallan presidentti ei liikaa sinkoile julkisuudessa. Mutta kiinnostavaa on todella myös nähdä, kuinka hän pystyy tuota omaa henkilökohtaista aktiivista elämäänsä jatkamaan, johonka kuuluu vaikkapa triathlon ynnä muu kuntoilu todella paljon. Kyllä, hän on ollut hyvin avoimena persoonana julkisuudessa ja hänet tunnetaan paitsi EU-osaamisesta, ulkopoliittisista ansioista entisenä pääministerinä, niin jonkinlaisena huippu-urheilijana, ainakin ikämiesluokassa. Katsommekin sitten henkilökuvan Alexander Stubbista. Vuonna 1994, juuri ennen Suomen EU-jäsenyydestä järjestettyä kansanäänestystä, televisiossa nähtiin uusi kasvo. Alexander Stubb, sinä puhut, että sinulla saattaisi olla kunnianhimoja mennä töihin EU-hun. Sitä en tiedä. Mahdollisuuksia on monia sen jälkeen, kun olen opiskeluni loppuun saattanut. Alexander Stubb syntyi Helsingissä 1968 kaksikieliseen perheeseen. Stubb on opiskellut useissa maissa ja väitellyt tohtoriksi Lontoossa. Opintojensa jälkeen hän työskenteli tutkijana ja muun muassa ulkoministeriön ja EU-komission virkamiehenä. Suomen EU-edustustossa Brysselissä työskentelevä tohtori Alexander Stubb on yhdentymiskehityksen asiantuntija. Mun mielestä nyt pitäisi Suomessa aloittaa keskustelu myös siitä, millaista unionia me loppujen lopuksi halutaan. Vuoden 2004 europarlamenttivaaleissa Stubb keräsi valtavan äänisaaliin ensi yrittämällä. Englannista kotoisin olevan puolisonsa Susan Ines Stubbin tuleva presidentti tapasi opiskellessaan Belgiassa
Naimisiin he menivät vuonna 1998. Heillä on 2 aikuista lasta. Huhtikuussa 2008 Stubb sai kesken perheloman kokoomuksen puheenjohtajalta puhelun. Jyrki Katainen halusi nostaa Stubbin ulkoministeriksi. Aikaa päättää oli 24 tuntia. Eli kun ulkoministeriksi pyydetään, niin vastaus on yksiselitteinen kyllä. Kun isänmaa kutsuu, niin silloin mennään. Weißt du, was die gerechte Strafe für dich ist? Was ist? Du musst jetzt nach Helsinki ziehen. Ja, genau. Stubb nousi ulkoministeriksi 40-vuotis syntymäpäivänään ilman päivänkään kokemusta kotimaan politiikasta. Jo ensimmäisenä vuonna nuori ulkoministeri sai todellisen tulikasteen, kun Venäjä hyökkäsi Georgiaan. Elokuun 2008 hyökkäys vaikutti voimakkaasti Stubbin ajatteluun. Morjes, terve. Moi. Vuonna 2011 ulkoministerin erityisedustaja Afrikan kriiseissä Pekka Haavisto raportoi esimiehelleen ulkoministeri Alexander Stubbille. Tavalla, että keskitytään ensin Somaliaan. Kun pääministeri Jyrki Katainen päätti vuonna 2014 luopua tehtävästään, kokoomus valitsi uudeksi puheenjohtajakseen ja siten myös pääministeriksi Alexander Stubbin. Ootteko te nyt ihan varmoja? Stubbin pääministerikaudesta tuli kuitenkin haasteellinen. Vaikka ministerikokemusta oli jo paljon, niin kokemattomuus kotimaan politiikan asioista ja valtapeleistä näkyy. Kun olet pääministeri, hirveän moni ihminen haluaa, että sinä epäonnistut. Ja se on minun mielestä sairasta. Stubb lähti kuitenkin vielä seuraavaan hallitukseen valtionvarainministerinä. Yhteensä hän on ehtinyt olla erilaisissa ministeritehtävissä yli 3000 päivää. Valtiovarainministerinä Stubb joutui kovaan pyöritykseen annettuaan eduskunnalle virheellistä tietoa niin sanotusta hallintarekisteriuudistuksesta. Teillä on prosenttiluvut ihan pielessä hallintarekisterin viranomaislausuntojen suhteen. Pakko kysyä, menikö teiltä laskut sekaisin? Ilman muuta debatin tuoksinassa tekee virheitä, että laskea voi monella tavalla, mutta virhe oli ilman muuta minun. Sori siitä. Vuonna 2016 Stubb hävisi kokoomuksen puheenjohtajavaalin ja ilmoitti jättävänsä kotimaan politiikan. Väistyvänä puheenjohtajana annan istuvalle puheenjohtajalle 3 neuvoa. Ensimmäinen, ole tarkka prosenttilukujen kanssa. Toinen, käytä sortseja vältellen. Ja 3, jos lapsi pyytää, mene aina tikkatauluksi. Ministerikausiensa jälkeen Stubb on työskennellyt muun muassa Euroopan investointipankin varapääjohtajana ja johtajana Euroopan yliopistoinstituutissa Firenzessä. Alexander Stubbin tie on kulkenut hyvin kansainvälistä reittiä Suomen tasavallan 13 presidentiksi. Hän on suomalaiseksi poliitikoksi maailmalla poikkeuksellisen hyvin tunnettu ja vahvimmillaan juuri niillä osa-alueilla, jotka presidentin valtaoikeuksiin oikeasti kuuluvat. Näin ilta alkaa olla muotitermeillä sanottuna taputeltu. Käydään vielä pieni kierros. Johanna, mikä oli näiden vaalien poliittinen ilmiö? Nämä vaalithan jäävät historiaan siitä, että nämä olivat ensimmäiset presidentinvaalit, jotka pidettiin NATO-jäsenyyden jälkeen ja myös Venäjän hyökkäyssodan jälkeen. Ja näiden vaalien ilmiö oli se, että me nähtiin hyvin laaja ulko- ja turvallisuuspoliittinen konsensus tähän Suomen linjaan liittyen. Voisi hyvin olla, että tämä ulkopoliittinen murros olisi johtanut enemmän hajaantumiseen, mutta näin ei käynyt. Ja kyllä keskusteluja käytiin niin paljon, että kansa varmasti sivistyi ulko- ja turvallisuuspolitiikasta. Matti Pesu, mikä on presidentti Stubbin ensimmäinen urakka? Varmaan ensimmäinen urakka on sitten lähteä rakentamaan suhteita Suomelle tärkeihin maihin vierailujen kautta. Varmaan aloitetaan näistä lähitienoin maista ja sitten laajennetaan. Ja toki samalla Stubbin pitää luoda itselleen omalainen tyyli ja profiili tasavallan presidenttinä. Ja saappaat on monen mielestä varmaan aika iso. Sami on laskenut kynää savuten
taulukkoja. Mikä teki näistä vaaleista aivan omanlaatuisensa? Nyt voidaan Matti taulukot unohtaa. Mä haluaisin oikeastaan sanoa, että mä oon aloittanut kommentoimaan presidentinvaaleja 94, eli myös jo sieltä ensimmäisistä kaksivaiheisista alkaen. Niin kyllä nämä on selvästi sopuisimmat vaalit minun mielestä näistä. Jos mietitään kokonaan tätä kokonaisuudessaan ykköskierrosta ja kakkoskierrosta, ja se jollakin tapaa kulminoitui nyt tähän tilanteeseen, missä Stubb saapui Haaviston juhlaan ja he ikään kuin yhdessä puhuivat siellä. Se oli taitavasti suunniteltu tai spontaanisti, oivaltavasti tehty hetki, kohottava hetki. Paula, meillä on ollut leppoisia ja äksyjä ja vaikeatajuisia, fundeeraavia presidenttejä. Saammeko nyt sellaisen selkokielisen presidentin, joka pystyy kiteyttämään kaiken 3 pointtiin? No varmasti tietynlaista särmää ja arvokasta änkyryyttä Suomen kansa arvostaa ja niitä molempia puolia taitaa myös Stubbissa olla, mutta vastaus on kyllä 3 pointista. Hän ei varmasti luovu myöskään presidenttinä. Enkä malta olla siteeraamatta somessa esiin noussutta fingerpori-piirtäjä Pertti Jarlan ilahtunutta huomiota. Stubb, hänet on helppo piirtää. Kansanvallan juhlaviikonloppu alkaa olla tässä. Suomi on äänestänyt sekä seuraavan Euroviisu-edustajan että uuden tasavallan presidentin. Ja kaikki vaaleista Ylen verkkosivuilla osoitteessa yle.fi sekä tietysti radiossa ja heti huomenna Ylen aamussa. Ja tässähän on Suomen 13. presidentti Alexander Stubb. Hän astuu virkaansa 1. päivä maaliskuuta. Yle TV1 ja Areena näyttää virkaanastujaiset suorana lähetyksenä. Ja siteerataan vielä vanhaa kansanviisautta, tai taitaa olla raamatullinen viisaus, että kun luoja antaa viran, niin se antaa myös viisauden. Ja kiitos Matti vaaliviisaudestasi ja hyvästä yhteistyöstä. Kiitos. Kiitos. Näkemiin ja hyvää yötä ja hei hei. Hei hei. Hyvää yötä ja huomenna jatkuu sitten Ylen lähetyksessä ja verkossa tämä puinti. Viestiä niin kesken lähetyksen. Joo. Niin, kun se oli niin pidättyvää ja semmoinen